The first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 born is the King of Israel. They looked up and saw a star shining in the east beyond them far, and to the earth it gave great light, and so it continued both day and night. Noel, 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 born is the King of Israel. Noel, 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 born is the King of Israel. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Kilisee kulkuset loistehessaan nietosten. Joko siellä on tonttujoukko valmiina? Täällä pukki on jo paikalla ja valmiina aloittelemaan tämän illan lähetystä. Laittapas vielä nuo kuulottimet jotenkin päin tuohon, niin me saatan kuullakin jotakin. Ei nää oikein istu tälleen. Mitenkä ne istus? No, alkoon tuossa sitten. Ai niin. Pitäähän se tuo kuvakin laittaa tuolta tai ettään te välttämättä tarvitse. Heipä hei! Tervetuloa tänne Jonetsin pikkujouluihin. Hehe, kippis. Tästä se lähtee. Tää on sitä uutta mehua metsämarjamehua. Kovasti siinä on metsämarjainen bouquet. Erinomainen maku. Valtavan hyvä. Valtavan hyvä. Ei, kyllä minun pitää saada nämä kuulokkeet nyt itse asiassa päähän, kun siellä taustamusiikkia tulee kaikkea, niin tiedän nuo tasot sitten, että ne on suurin piirtein oikein. Käypä se näinkin. Näin se muuten käypikin. Tuo vielä vähän alaspäin. Näin. Jaha. Ketäs siellä on? Tommi vaan.
Morjes, Simppa, Finn. Mitäs meillä on luvassa tänään? Mulla on mitään havaintoa vielä, että mitä on luvassa. Niin kuin ei monesti muulloinkaan ole havaintoja näistä. Mutta edetään sen mukaan, kun mitä nyt tää kiertää jostakin kautta. Kiertääkö se tuolta? Joo. Tuolta se varmaan kierti. Niin, yleensäkään ei hirveästi ole semmoista agendaa näillä live-lähetyksillä. Nämä nyt etenee aina sen mukaan, miten työ ottaa innokkaita. Pistäpäs tuolla taustamusiikki niin, että se ei sieltä häiriä, mutta että se kuuluu kuitenkin. Tässä tulee soimaan tuommoinen jouluinen taustamusiikki. Se nyt on vähän varaillut muutamia tuommoisia esityksiä. Tietysti tulee sitten piilokuvakissaakin. Niitä on muutama lukku aukaisematta tai muutama pätkä katsomatta. En ole tehnyt uusia nytten. Joo, ja katsotaan tuo joulukalenteri. Minähän olen tehnyt joulukalenteria nytten toiselle kanavalle, eli Tarinatarhaan. Siellä on satuja, niin nyt otetaan tähän alkuun sitten tuommoinen joulukalenteripläjäys. Se lähtee, mistä se lähtee? Mistä se lähtee? Tuosta. Katsotaan tämän päivän joulukalenteri, avataan luukku numero 20. Joulupukin joulukalenteri, luukku 20. Juhlavalmisteluja. Heipä hei! Tervetuloa tämänpäiväisen joulukalenteriluukun aukaisuun. Tänään meidän sadun nimi onkin Juhlavalmisteluja. Lumisen metsän keskellä oli pieni tupa, jonka ikkunoista loisti kirkas valo. Tupa oli 7 kääpiön mökki ja siellä vallitsi riemukas tunnelma. Kääpiöt suunnittelivat parhaillaan joulujuhlaa, johon ne olivat kaikki kutsuneet Lumikin ja Prinssin. Tehtävää olisi vielä paljon ennen kuin kaikki olisi valmista. No niin, viisas sanoi, on aika jakaa tehtävät. Minä ja Jörö haemme kuusen ja koristelemme sen, eikös vain? Jörö murahti myöntymisen merkiksi. Vilkas ja lystikät paketoivat lahjat. Unelias keittää joulupuuron ja Ujo ja Nuhanenä esittelevät Lumikille ja Prinssille joululaulun, kun he saapuvat. Tuliko selväksi? Viisas kysyjä sai vastaukseksi epämääräistä murinaa. Kääpiöt ryhtyivät valmistelemaan juhlaa. Viisas ja Jörö löysivät lähimetsästä hienon kuusen ja raahasivat sen sisälle. Kuusi oli hieman liian korkea, mutta sen latvan sai taivutettua juuri sopivasti, jotta se mahtui kuin mahtuikin tupaan. Jörö pujotti tähden kuusen latvaan, mutta koska latva oli niin vino, tähti putosi lattialle kerta toisensa jälkeen. Niinpä Jörö lopulta teippasi sen kiinni. Vilkas ja lystikäs olivat innoissaan paketoinnista. He olivat jopa niin innoissaan, että paketoivat muutaman kerran oman kätensäkin lahjapaperin sisään. Lopulta he saivat työnsä valmiiksi ja asettivat ryppyiset ja muhkuraiset lahjapaketit vinossa kallistelevan kuusen alle. Keittiössä puuropata porisi jo iloisesti. Porinan lisäksi kuului myös tuhinaa ja kuorsausta. Unelias, lisäsithän muuroon pantelin. Ei vaan puuroon mantelin, viisas kysyi, ja silloin Unelias säpsähti hereille. Voi ei, puuro on palannut pohjaan, Unelias surkutteli. Mitä he nyt tarjoaisivat Lumikille? Viisaskin oli hädissään, mutta nyt ei ollut aikaa ratkoa pulmia. Lumikki ja Prinssi koputtivat jo mökin ovelle. Ujo ja Nuhanenä, alkakaa laulaa. Viisas huudahti ja avasi oven. Siinä samassa Ujoa alkoi ujostuttaa. Puna levisi hänen kasvoilleen, kun Lumikki heilutti hänelle tervehdyksen.
No, viisas hoputti. Jou, jou, jou. Ujo aloitti hiljaa. Joulupuu on. Atsjuh! Nuhanena jatkoi. Lumikkia alkoi hymyilyttää ja hän ryhtyi laulamaan Ujon ja Nuhanenän kanssa. Pian muut kääpiöt ja prinssi liittyivät lauluun ja mökki oli tulvillaan iloista joulumieltä. Viisas oli varma, ettei hyväsydämistä prinsessaa haitannut, vaikka kaikki ei ollutkaan sujunut aivan suunnitelmien mukaan. Tärkeintä oli viettää joulua yhdessä ja hyvillä mielin. Niin se on. Yhdessäolo on kaikista mukavinta joulun aikaan ja se, että pääsee rakkaiden ihmisten kanssa viettämään oikein rauhallista mukavaa joulua. Tämän pituinen oli tämän päivän joulukalenterin satu ja huomenna taas uusi satu. Muistahan tulla kuuntelemaan. Nyt toivotan sinulle vaan mukavaa iltaa ja hei hei! En minä lähde mihinkään, älkää säikähtelä. Voi, että oli kyllä kiva joulukalenterin satu tänään. Hehe. Arvatkaa, miten mukava noita on ollut tehdä. Vitsi, että minä olen nauttinut jossain mulla se kirja on, mistä minä olen lukenut. 24 satua ja älyttömän ihana ollut tehdä. Mutta hei, siellä on tullut viestiä, luetaanpas nää. Tommi vai Jones pääsee maistelemaan lähetyksen sisältöä, vaikka ilman tuttuja juomia onkin. Jaa, okei. En ymmärtänyt, mutta juomia on nyt aika paljon. Katsotaan kohta minkälaisia juomia tuli tänään lähetyksessä tuolta Alkostore 24. Alhanniemen Tero, moro Jones, akku loppu. Kysymys oli, että onko kinkku jo sulamassa ja vietätkö joulun yksin? Me on syönyt jo 2 semmoista kilon niitä kinkkuja, semmoisia pikkusia kinkkuja. En oo ostanut kinkkuu nytten. Saa nähdä, ostako tai sitten ehkä käy välipäivinä ostamassa alennuksesta kinkun. Joulupöytään me pääsen tyttären luokse. Eli meillä on aina, joka joulu ollaan jommankumman tyttären luona, vietetään joulu. Sinne tulee heidän äiti ja mummo ja velipoika ja tietysti tyttäret lapsinne on siellä ja semmoisella mukavalla lämminhenkisellä porukalla viettää, paitsi että minähän se on ravaamassa pitkin kyliä monta tuntia. 5 paikkaa on nyt joulupukin paikkoja. Enempää en ottanut tälle vuodelle. Viime vuonna oli 8 ja se oli kyllä pikkusen liikaa. Ja jouluaattona sitten mahdollisesti pistetään livet päälle, tarkastella, että minkälaisia lahjoja sitä on kukakin saanut. Miehän on lahjoja jo saanut ja lahjoja avannutkin. Me voin niitä esitellä vähän, mitä on tuossa jo avannut pakettia. Ihan sen takia avasin, koska mie tiesin, mitä sieltä on tulossa. Ja ne on tarpeelliset jo jouluaatoksi, niin minäpä näytän sitten jossain vaiheessa. Mutta yksin hirveästi tapaan porukkaa jouluaattona ja saan olla omien rakkaiden kanssa sitten viettää aikaa. Ja kyllä me varmaan on sitten niin kuin joulun pyhät, joulupäivän, tapaninpäivän, ne on nähtävästikin yksin täällä. Miten se oli sitten? Joo, sitten maanantaina on taas ruokajako, eli uuden vuoden aattoko se on? Niin se taitaa olla. Niin. Joo, eli aatto 30. päivä ja 23. päivä on kanssa ruokajako, eli niissä käyn kylläkin. Mutta yksin minä tykkään olla yksin. Kyllä täällä saa käydä ja varmaan käypikin aha, sinne Discordiin tuli
porukka. Pistetäänpäs tuo Discordi auki, jos sieltä saa sitten vaikka jutteluseuraakin tähän. Niin tykkään olla yksin. En ole yksinäinen, vaikka yksin asunkin ja yksin olenkin, niin niissä on ihan vissi ero. No, tuommoinen nopea vastaus tuohon lyhyen kysymykseen. Ollaan nyt varmasti K18 lähti, jos pukilla kilisee, kuuluuko se ihan näkyville? Aivan, eli disclaimeri tähän alkuun. Tämä tosiaan ei ole lapsille tarkoitettua lähetystä, vaikka pikkujoulut onkin. No pikkujoulut on kyllä aikuisten juttu, eikö ookin? Ei ne ole lasten juttu sinällänsä ollenkaan. Otetaanpas tuo Discordi, mistä me vedän sen tänne. Tämä on täällä tuossa ruudussa. Siellä on Ernolta tullut aika huikea hieno maalaus. Saanko me sen tuohon vaikka näkyviin? Saan. Eli Erno, onko Erno on varmaan katsotaan tuo kohta tuo. Sinne tuli viestiä tuonnekin. Jaha, Ilves Jyppi on alkamassa. Veikkaus TV:llä on jotain snookeripelejä myös, mutta nyt ei ole kahtelemaan Ilves Jyppiä. Toivottavasti iso kuva. Mikä iso kuva? No en tiedä. Haisuli 31. Hyvää iltaa, Jonas. Itse tässä olutta ottelen. Hyvä. Hyvää iltaa vaan sullekin. Ja kaikille muillekin, jos en ole kerinyt tässä muistanut sanoa. Emeli K. iltaa. Kake Ruipelin iltaa. Pekka Vesala iltaa. Ja Vesala sanoo nätisti iltaa kaikille. Sanokaa kaikki nyt Vesalle iltaa tuonne chattiin. Eikö Pekka Vesala? Pekalle, ei Vesalle. Hullumpi Esa. Sinulla on oikein vanhan ajan TV-chatin tyyliset raamit lähetyksessä. Rauhallista roudun suunnalta. Joo, niinpäs muuten onkin, kun tässä rupeaa miettimään niin siinä pitäisi vaan pyöriä nyt koko ajan sitten ja mikä piilosana nyt on, kuka siellä arvaa, 2 A:ta on jo paljastettu tuossa. Vähän laitoin noita lumia tuonne kopikkoon. Meillä muuten Joensuussa on lunta ihan mukavasti. Tulee valkoinen joulu. Hokosola, hojo. Xero, pukki vähän huppelissa sopii joulu. Ei ole pukki huppelissa vielä. Minä olen ensimmäisen lasillisen vasta ottanut. En tuossa ottanut aikaisemmin. Mitä ajattelin, että teidän kanssa on sitten kiva tissutella tässä samalla. Tämä on tätä uutta kotiviiniä. Eilen laitoin sen tuohon selviytymään. Makeutin ja laitoin selviytymään sitten ison kattilaan. Ja ollut tuossa ulkona oikein hyvä, kun se on kylmää. Koska teettää ruokaa ja juomaa, Harri Kainulainen kysyy. Milloin teen videoita varmaankin niistä? Koha kerkki. Me teen niin fiiliksen mukaan näitä juttuja, että paha mennä sanomaan. Ei tosiaan. Sauhut moro. Nurtsi 85 iltaa. Kaamo iltaa. Hyvin olet tehnyt vaivaa nähdä tähän kaikkeen, mitä nyt on. Pikkusen pitää vaivaa nähdä. Mutta nörtti kun olen, ATK-ihminen, niin minusta on kiva näitä kaikkia suunnitella ja tehdä ja tämmöisiä. Ja laittaa. Teitä vartenhan minä teen. Terho Lindgren kysyy, voisitko joskus tehdä uutteesta olutta? Se on vähän kinkkinen juttu. Sen takia, kun siellä pitäisi satsata sitten aika paljon.
koska pitäisi ostaa ne olutpullot. Minä en ole olutta koskaan pannu. Kaikkea muuta melkein on pannu kyllä, mutta enemmän semmoista liikkuvaa tavaraa. Olutta en ole pannut koskaan. Mutta kyllähän se olisi ihan ajateltavissa oleva. Siinä pullot pitäisi ostaa ja jos ei ole sitten semmoisella patenttikorkilla olevat, niin sitten pitäisi olla pullotuslaitekin. Tai siis tuo korkituslaite, en pullotuslaitetta tarvii. Mut. Pistetään harkintaan. Ei ole poissuljettu asia ollenkaan se, mutta siinä nyt on sekin vielä, kun me oluesta hirveästi tykkää. Kyllä me oluttakin juo, mutta sitten se pitäisi olla tosi vahvaa, että sitä niin kuin kehtäisi ottaa humaltumistarkoituksissa, koska nelosolutkin on siinä rajoilla, että sitä kun tissuttelee, niin enempi vaan niin kuin kusena valluu, eikä taho olla niin kuin semmoista nousuhumalan tuntumaa missään vaiheessa. Ja siihenhän se pyritään kuitenkin alkoholin otossa, eikö näin? Minä ainakin. Mulla ei ole noita huutomerkillä olevia siellä on Discordia koetettu, että jos sieltä löytyisi Discordin liittymislinkit. Ja eikä taida muuten YouTubessa ollakaan mahdollista. Ne on Twitchin asioita enemmän, semmoiset huutomerkkiä ja avainsana, mikä antaa sitten selvityksen, että paljonko sulla on pointseja tai muuta tämmöistä. Regina N, terve sinullekin. Reginakin sanoo terve kaikille. Sanokaapa kaikki nyt nätisti tuonne chattiin terve Reginalle. Harri Kainulainen, siinä on iso ero, onko yksin tai yksinäinen. Itsekin paljon yksin, mutta yksinäinen. Siinä on, siis se on ero kuin yöllä ja päivällä. Nyt on uutisoitu taas siitä, että mitenkä paljon on yksinäisiä suomalaisia. Yksinäisiä. Mutta siinä on kyllä minun mielestä se on virheellinen tapa uutisoida koska monellakin se on ihan tietoinen oma valinta, niin kuin esimerkiksi mulla, että minä asun yksin. Ihan varmasti pystyisin vieläkin vaikka vähän partaa siistisiä kainalot en ajas, vaan kainalot pesisin, niin varmaan tuolta seuraakin saisi sitten, että minkä kanssa voisi asua ja elää, mutta kyllä tämä on niin kuin tietoinen valinta ihan mulla. Janne Metsometsä taas Kiinasta laittaa terveisiä. Iltoja terveiset sinne Kiinaan. Teillä on yö siellä pitkällä. Kake kyselee, kilisee kassissa kilisee. Sitten 3 pulloa kossua. Ei kilise. Pukki kyllä tänään sai lähetyksen. Tuli 6 pulloa ihan alkomahoolia. No niin, Nurtsi sanoo Pekalle iltaa, vaikka niin. Missä ei synnyinpaikka? Se on tästä Joensuun Utrasta, niin olisiko 5 kilometriä. Keskussairaala on niin kuin Pohjois-Karjalan keskussairaala, missä kävin syntymässä, mutta Niinivaaralla on sitten Joensuussa, siellä on lapsuuden koti. Ja sitten nuoruuden koti on Reijolan puolella Haapaniemessä. Voitte kartasta katsoa. Voi aina katsoa kartasta jossain vaiheessa, jos muistutatte. Niin. Haisuli 31. Mulla Jonessa on synttärit 25.12. Mitenkä olet suhtautunut tuohon joulun läheisyydessä olevaan synttäriin? Mulla tytär on nimittäin 19. päivä, eli eilen oli hällä synttärit. Valitettavasti en päässyt menemään sinne. En lähtenyt tämän flunssan kanssa nyt liikenteeseen ollenkaan. Nokka ihan tukossa ja varmaan äänikin paineessa, koittakaa kestää.
Matalahan mulla on ääni muutenkin, mutta... Normilive olisi parempi, ei höpötyksiä. Mikä on normilive? Eikö tää ole tätä minun normiliveä, että höpötelee, kun eihän me mitään levyjäkään soittele milloinkaan. Mut vähän katellaan noita muita juttuja. Tarkoitit se että pakotin teidät kahtamaan joulukalenterin luukun aukasun. Äläpä. Linkatke joku Discordi. No siis muuthan ei pysty linkkaamaan Discordia kuin minä. Ja en vielä ottaisi sinne nyt keskustelu. Ei tää nyt oikein istu tässä. Olkoon tuossa olkapäällä. Kun on nämä kuulokehärpätteet. Niin en nyt vielä ottaisi kuitenkaan jutteluseuraa, että käydään nyt näitä alkuasioita ensin läpi tässä. Ja katsotaan sitten vähän myöhemmin tuo Discordi. Voidaan sitten höpötelläkin kyllä. Ja mulla Discordissa ei ole sisältöä oikeastaan mitään, että siellä on vaan kanava, mihin voi laittaa tekstit ja sitten on yksi puhekanava, pari puhekanavaa. En ole rakentanut sinne mitään avaruuksia vielä Discordiin. Joo. Normilive on aika tehdä koko vuosi. Tää on just hyvä Jones. Niillä lailla. Mulla oli muuten eilen oli tuo ruoanjakoporukan pikkujoulutkin. Sinne jaksoin mennä, kun kyyti oli mennen tulle ja sai puurot ja piirakat ja kinkkua ja oikein lämminhenkinen mukava. 50 ihmistä meitä siellä oli. Meitä on siellä ruokajaossa kaiken kaikkiaan niin kuin vapaaehtoisia. Muutamia on palkattuja ihan niihin tiettyihin hommiin. Sitten on palkkatuella, kuntouttavassa työtoiminnassa, työkokeilussa. Niin onkohan meitä joku 80 henkeä siellä kaiken kaikkiaan? Ajatelkaa. Aika paljon porukkaa. Suurin osa on vapaaehtoisia, niin kuin minäkin. Että käymme siellä ihan hyvää hyvyyttämme. No niin, Reginalle tuli terveet sinne monta kertaa. Hyvä. Te alatte oppia tää homma. Miksi olet työtön? Osaavahan olet. Miksi? Ei nyt lähdetä sitä puimaan tässä. Tässä on menistä omista ongelmistani niin monessa videossa ja monessa lähetyksessä kertonut. Ehkä myöhemmin sitten kunhan aletaan olla liikuttuneemmassa tilassa, niin mietitään noita syntyjä syviä. Mutta nyt on pikkujoulu. Pikkujoulussa on tarkoitus se, että pomolle vittuillaan. Koitetaan vongata työkaverin muijaa. Vetää semmoset lärvit, että ei enää tarvi hävetä omia tekemisiään, koska niitä ei muista. Siis sehän on normipikkujoulu suomalaisessa yhteiskunnassa. Se eilinen pikkujoulu, se oli ihan kahvittelu ja ruokailupikkujoulu, että kun se on uskonnollinen porukka, joka vettää sitä eli Viadia, entinen vapaakirkko. Minä en ole uskonnollinen ihminen, mutta ei nää enää mulle tuputa sitten sitä uskoa. Mä ajattelin, että ei mulle niinku haittaakaan tee niitä hartauksia kuunnella ja muuta tämmöistä että ei ole vielä saaneet käännytettyä. Ehkä liikaa olen semmonen tiedepainotteinen ihminen siihen, että lähtisi syvällisemmin uskomaan
johonkin. Ihan yhtä hyvin voi uskoa vaikka Musta naamioon, sekin on ihmiset kirjoittaneet sen asian. Mutta tästä ei ruveta nyt väittelemään. Ei tähän mitään teologiaa nyt sotketa. Tähän nyt vielä. Mitenkäs Janne olet Kiinaan astikin? Joo, Jannehan on siellä Kiinassa ollut jo pitempään. Pukki ottaa nyt kotiviintä. Pukilla ei vielä ole duunit. Niin mulla on 364 päivää vuodessa, että me pystyn juomaan, jos haluaa. Mutta sitten se 1 päivä pitää olla selvinpäin. Mutta illalla voi sitten jotain ottaa. Homma hieno, moi. Terve. Huomenta, Jonetsi. Mikä sulla on Jonetsin lempiolut, jos semmoista on, tai mistä oluesta tykkäät eniten? Niin kuin sanoin, en ole hirveästi oluen ystävä. Periaatteessa ihan sama, mitä olutta se on. Mieluummin vahvempaa kuin joku A-olut. Saa maistua alkoholikin siinä oluessa, niin silloin tietää, että siinä on jotain substanssia siinä jutussa. Hieno sana, anteeksi. Mutta ihan peruslaakeri kuitenkin, että ei tummat oluet, eikä nämä apako, se on vaan ape. Mutta niin. Regina kysyi, että onko ruokajaossa teille riittänyt hyvin jaettava vaikka kaupoilla isot ilta-alennukset? Kyllä. Täytyy sanoa, että jaettavaa on riittänyt. Lihatuotteet saattaa loppua joskus vähän kesken. Toista sattaa, että semmoinen, maanantaisin aina, silloin käy eniten porukkaa, niin sinne jakoon sisään tulee sitten jonoon semmoinen 160-170 henkeä. Yli 200 siellä yleensä on, ja mikä maanantaina ottamista tulee iso numero, niin tulee keskiviikkona tai perjantaina uudestaan sitten. Eli semmoinen 170 henkeä tulee ja kaikille riittää kyllä jaettavaa. Ja leipää on sitten yleensä aivan hillittömät määrät. Sitä on siis käsittämätöntä, miten kaupoilta sitä leipäpuolta tulee. Ei ole oikeastaan vähentynyt, vaikka nuo ilta-alet on tullut. Me on 4 vuotta ollut nyt tuossa ruokajaossa, nyt 5 vuotta että olla käynnissä nyt. Niin. Kyllä sieltä vaan sitä tavaraa tulee. Mikä on hyvä, että niitä saadaan eteenpäin jaettua. Pomo muijaa, näinkin on käynyt, Vekotin sanoo. Jos oikein tarkasti muistiani kaivelen, niin kylläpä on tainnut käydä niinkin. Mutta älkää kertoko kellekään. On ollut huomattavasti viriilimpi joskus kuin mitä nyt olen. Meneekö enemmät kirkkaat enemmän? Joo, mieluummin kirkkaita. Kyllä otan, että Mie en ole oikein semmonen niinku hirveä oluen. Viskit, kirkkaat. Katsotaan kohta tai itse asiassa kun me käyn tupakilla, niin sillä välin sitten päästä kahtomaan, että minkälainen satsi tuli tänään Alkostoresta viinaa. Joo, Regina kysyy, että miten uskovaiset selittävät lihasyövien dinosaurusten esiintymisen samaan aikaan ihmisten kanssa, jos maapallo ikää 6000 vuotta. No se teologiasta.
ne selitykset, mitä tulee, mitä nyt on jutellut just ihan vastaavista asioista, niin on niin ympäripyöreitä ja vetoavat vaan siihen, että se on Jumalan työtä. Se on Jumalan työtä. Ei sitä ei tarvikaan käsittää eikä selittää. No. Yhtään väheksymättä mitään ihmisryhmää, tai melkein mitään ihmisryhmää. Ihminen on lihansyöjä, minä ainakin olen lihansyöjä. Ja minä olen muuten leiväsyöjäkin ja minä olen muuten maidonjuojakin. Että galagluteista iltaa. Galangluteista iltaa. Galangluteista. Galangluteista. Hieno sana. Tää ei ole ihan niin kirkasta nytten tää, mutta miten hienoa joulunpunaista juomaa. Tää nyt näyttää aika mustalta. Otetaan tänne parempaan valoon. Ei, tuossa menee jo liian kauas. Niin, tää on tämmöstä ihan joulunpunaista. Oikein marjaisaa. Upeeta. Mahtavaa. Tietysti kun sisältöä teen tuonne YouTubeen, niin myöskin siellä sitten tietysti tulee katseltua kaiken näköistä. Ja laitoin sitten yhteen video, että saanko esittää tämän omassa livessäni. Tuli parin päivän päästä sitten vastaus, että ole hyvä, että kun vaan kerrot sitten lähteen, että mistä näitä löytää lisää, niin katsotaan ihan kohta yksi. Se ei ole pitkä video, mutta se on tehty niin mainio tarina ja nämä kundit tekee hyviä tarinoita. Osa menee vähän ylinäyttelyn puolelle, mutta ei se nyt tietysti ole sikäli ihme, kun kanavan nimi on Overacted Films. Suomalaisia kundeja, nuoria kundeja. Niin mitenkä olisi, jos tässä katsottaisiin nytten Overacted Filmseiltä semmonen kuin huulihörppykosta, ja se käypi hyvin tähän illan teemaan pikkujouluihin, niin olkaapa hyvä, nyt tulee huulihörppykostaja. Tänne jostain tulee. Mistähän mulle tulee nyt korviin jotain ääniä, mutta voi tulla, että ne tulee tuolta pään sisäpuoleltakin, mutta hei, huulihörppykostaja.
painutte puliukot vittuun meikäläisen soramontulta. Nää on meikäläisen maita. Tuohon suuntaan! Mokasin tuossa ja äsken ja toisen kerran mokasin kanssa. Ja kaikki menee nyt vähän. Katsotaan loppuhuipentumaan asti tää. Nyt painutte puliukot vittuun meikäläisen soramontulta. Nää on meikäläisen maita. Tuohon suuntaan! Nyt! Joo, mennään. Tuo Heikki, mennään. Mennään. Tulee tänne uuteen. Tuo. Nyt tarvii huutaa. Tulee tänne uuteen. Tuo kävis tuo vanha sanonta, että sullahan on kuseet housussa. Ja paskat! Minusta oli mainiosti tehty. Siinä on just sopiva ytimekäs ja rytmitys hyvä ja kaikki palikat kohdallaan tuossa. Niillä on muuten aika paljon muitakin hyviä jutskia noilla. Niin. Overacted Films, käyköhän kahtamassa. Siinäkin on muuten semmonen kanava, mikä pojat panostaa ihan tuohon hommaan. Niillä ei hirveästi ole vielä yleisöä, mutta jos saataisiin vaikka muutama nyt lisää, niin sehän olisi tosi mukavaa. Värin takia sitä viiniä juoda. Nimenomaan värin takia. Joo. Matti Vattikin on kylästä. Galentulesta. Matti Vatt on kylästä. Joo, tuo oli minusta aika hyvä. Maddo Vaddon kylästä. Goalta. Ahaa. Goalta. Galen kuteesta. Maddo Vaddon kylästä. Perhana. Kyllä olisi Goalla kiva olla nyt. Paljonko on lämmintä? Mahtaa olla ihan mukavasti lämpöä Goalla. Pokka pitää iltaa ja hyvää joulua kaikille. He hörppykostijat.
Mä voin katsoa se myöhemmin uudestaan vielä tuo. Minusta tuo on niin hyvä, mä oon katsonut sen monta kertaa ja aina se vaan naurattaa. Tai ei katsota vielä, älkää säikätä. Haisuli piti tilaa pizzaa, kun alkoi tekee mieli. Mikä on Jonetsin lempipizza tai mistä täytteessä tykkää? Mulla on 4 koota. Kinkku, katkarapu, kebab ja mikä se 4. koo? Koskenkorva. ei, kinkku, katkarapu, kebab ja no. Periaatteessa näilläkin pärjää jo, mutta ei se ollut korvasienikään. Mitä koolla alkavia ruokia on pizzan? Ja ei ole kalopeeno. Eikä 3 kompitsa. Pirkka-Pekka voi pyytää sitäkin anteeksi. Nukuttava ei onna. Kinkku, kepu, katkarapu. Kyllä se on semmoinen aika varma valinta. Ja sitten ehdottomasti valkosipulia. Ja ehdottomasti valkosipulia saa olla paljon. Ja sitten vihreätä tapaskoa. Vitsi, että me tykkään sitä vihreästä tapaskoa. Me vaikka joisin aina semmoisen pullollisen. Se vaan on niin perhanan pieni se suuaukko, ettei sitä oikein saa juottua. Olisiko siinä 10 000 tilaajan eikä oo. Aika nössö spesiaali olisi. Joo, kinkku, kepu, katkarapu. Kyllä se niillä pärjää. Mitähän me on sanonut mieleen, että 4 pitäisi olla. Mutta kun ei siinä tarvii. Ei siinä tarvii. 3 riittää. Ja sittenpäs nuo joulun taustamusiikit tuolta. Kun niitä kerran sinne teille valitsinkin. Nämä on nämä taustamusiikit, mitä on noin YouTuben kirjastosta. Eihän täällä YouTubessa uskalla mitään muuta käyttää kuin YouTuben kirjastossa olevia. 33 päivällä ja yöllä noin 25. Vesi 22 ja kalja 14. Siinä oli asteet. Tuosta tuli mieleen se naisen ihanne mitat. Älkää nyt pahasta kun kukkaa sitten miten ne menikään? Miten se nyt menikään? Miten se menikään? Ei se tullut kunnolla mieleen, mutta sehän oli aika hauska, että siinä loppujen lopuksi ne ei ollut niin kuin puhutaan, että 102, 68, 99, niin ne mitat sitten tarkoittikin ihan jotain muuta. 102 hehtaaria metsää, ikää 92 vuotta ja 107 astetta kuumetta. Tai jotenkin vähän niin kuin tuon tyyliin. Me on vähän huono kertomaan vitsejä. Voi että me ihailen niitä ihmisiä, jotka osaa vitsin kerronnan jalon taidon. Siis, muutamia semmosia, joita niinku jatkuvasti tulee. Toki se alkaa sitten niinku pitkässä illassa, jos iltaa istutaan pitkään iltaa, niin alkaa jossain vaiheessa jo tuntua siltä, että eiköhän nuo voisi jo loppua nuo vitsit, mutta niitä vaan tulee, niin aikaisen jaksaa kuunnella sitäkin. Kun muutama 5-6 ensimmäistä tuntia hirressäkin on kaikista vaikeinta. Ja vitsi tuli! Jee! 1 tilillä 95 ikää 42 kuumetta. Jotain tuommoista se oli naisen ihanen mitat.
Ukko puliukko, kaprisin kana, kumina. Kapriskana ja kumina. Ei kuminaa, eikä kaprista, ei välttämättä se. Vaikka tykkääkin kapriksen mausta, mutta ei se ole kuin semmoinen, minun mielestä se on vaan niin kuin mauste siinä, eikä mikään, niin kuin monikin myy sitä lisätäytteenä kaprista. No toki myyvät sitten lisätäytteenä myöskin valkosipuli. Nykyään ei muuta saa myydä pizzasuikaletta kinkkunimellä, ellei ole oikea kinkkua. Aivan kyllä, hyvä juttu, vaikka sitä itse koskaan ota paitsi kahdessa paikassa, jossa on oikea palvikinkku käytössä. Joo, kyllä aika paljon tiukentunut nuo säädökset siinä, että mitä saa ja mitä ei saa. Ja minun mielestä se on kanssa hirmu hyvä. Esimerkiksi Karjalan piirakkaa, niin siinä on tietyt kriteerit, että mitä piirakkaa saa kutsua Karjalan piirakaksi, että se menee siitä perinnekatsauksesta läpi. Mämmikihän on suojeltu, mitä se on, no kuitenkin jotakin. Niin, hei, tuossa muuten vilkastas tuo, minkä me laittoin se? No, eikö tuossa? Niin, tuo Erno Metalman, sehän on ollut tässä lähetyksessä useamman kerrankin mukaan, niin Erno maalaa niitä tauluja, eli löytyy sillä Erno Metalman yhteenkirjoitettuna YouTubesta kanava. Hän tekee tauluja. Tuossa näkyy yksi hänen taideteoksensa ja nämä on vähän erikoisempia juttuja, eli tuo on tehty tuolle rumpukalvolle. Ei sille, mikä on korvassa, vaan ihan tälle rummussa olevalle kalvolle. Sille maalaa akryyliväreillä ja vitsi, että on rentouttavaa katsella kyllä taiteilijatöissään. Niinpä se on melkein mikä tahansa taiteilija, kun tekee taidetta, niin niitä on kyllä siis niin hieno katsella. Käykäähän kahtamassa Erno Metalman. Ja siellä on rummunsoittovideo ja on muuta tuommoista. Aika tykkijätkä kaiken kaikkiaan. Minä olen niinku pienestä pitäen. Mulla on kirjoja ja on vihkoja ja on kaiken näköistä, mihin minä olen suttaillut sitten kaiken näköistä kuvaa, mutta siis minä niin haluaisin osata piirtää, maalata. Ei, se vähän niin kuin, mulla aivoissa on se kuva kyllä monesti, että mitä minä haluaisin, miten minä näen sen. Ja sitten kun lähtee piirtämään, vaikka miten hienon otteen ottaa siitä piirtovälineestä, niin ei vaan tule. Ei se vaan tule semmoinen, niin kuin, miten visualisoi sen päissään, tai vaikka selvinkään päinkään. Onko teillä muilla mitä taiteellisia lahjoja? Itsehän no taiteelliseksi lahjaksi voisin katsoa tuon valokuvaus. Siinä mielestäni on aika hyvä sommittelemaan. Ja tietysti tekniikan osaan aika hyvin valokuvauksessa, mutta sitten musiikkipuoli on aina ollut, soitan kitaraa, jonkun verran kosketinsoittimia, tämän tämmöistä, että se on sitä taiteellista puolesta. Laulan, joskus
laulan tuota hyvinkin ja olen jopa voittanut muuten karaoke-laulukilpailuitakin, en pelkästään yhtä, vaan useampia. Että kai laulan siinä mielessä, olen ainakin joskus osannut laulaa. Niin. Haisulle kysyi, oliko Jones milloin viimeksi käynyt baarissa ottamassa kuppia. Tänä kesänä jokilaivalla kävin muutaman oluen ottamassa. Baarissa siitä on varmaan 4 vuotta aikaa, jos ei ylikin, että on niinku baarissa iltaa istunut ja ottanut kuppia. Varmaan 4 vuotta taitaa olla kammarissa tuossa Rantakylässä. Joo, 4 vuotta syksyllä siitä tuli. Jusa, moi. Hyvin osattu, kyllä. Tuo on siis, meidän on niin ihaillen katson noita Bob Ross on yksi semmonen. Twitchissä ja taitaa YouTubessakin pyörii niin kuin jatkuvasti 24/7 Bob Rossin vanhat taidemaalaus, kun se on TVC:n tehnyt niitä 4:3 on vielä ne kuvasuhe siinä, mutta ja niin mukavasti kertoo vähän niin kuin Kyllitäti aikoinaan, kun piirsi ja kertoi satuja, niin Bob Ross. Pekalla sama homma piirtämisen kanssa ja laulamisen. Laulu on hyvä niin kauan, ennen kuin tulee suusta ulos. Ja on sitä niin kuin itse mielessään miettii kaiken, että ne nyt on asiat valmiita. Mutta jotenkin ne vaan sitten jää puolitiehen monetkin. Vaikka miten antaa kädellekin käskyjä, että piirrät nyt semmoista hienoa taidokasta siveltimen jälkeä, niin jumalauta suttua tulee ja sekuntaa. Ei sille maa mitään. Homma hieno yrittänyt öljyvärillä maalata, mutta ei. Ja kyllä me veikkaan, että sitten kun lähtee ootko Erno vielä linjoilla muuten? Haluaisitko kertoa vähän, että mitenkä ootko siellä kouluja käynyt vai ootko ihan itse opetellut, harjoitellut, katsonut videoita? Millä tavalla sulla on lähtenyt tuo käyntiin? Niin olisi ihan kiva funtsailla sitten sitäkin. Kerro, miten saat sen kääntäjän puhelimeen. Jossain videossa mainitsit siitä. Siis sehän pitäisi löytyä joka puhelimesta kääntäjä. Pistäpäs tuolta pois. Elikkä tuommoinen, näkyykö se kunnolla? Ei tää nyt oikein osaa tuommoinen kuvake kuitenkin tuossa. Tuo kuvake. No ei, nyt se lähti väärät sovellukset sieltä. Eli se on Google-kääntäjä nimeltään. Ja löytyy varmasti sitten tuolta Play-kaupasta. Mutta minun mielestä tämä pitäisi olla niin kuin Android, nimenomaan Android-puhelimessa, koska tämä on Googlen hommia, niin Android-puhelimessa se on valmiina, mutta jos sulla on nokialainen tai Windows-puhelin tai Applen omena-juttuja, niin niissähän ei ole. Tuo Android-puhelimessa on tuo kääntäjä. Ja vitsi, että on näppärä. Ja siellä on paljon muitakin sovelluksia sitten, mitkä on niin kuin, siis älyttömän hyödyllisiä. Esimerkiksi, onko se
Google Lasit vai milläs nimellä se olikaan? Tuolta. Google Lens. Eli tää on semmonen, se nyt näkyy tuommoisen, eli tää niinku tällä on tarkoitus kuvata niin, että osoitetaan se esimerkiksi johonkin mihinkä me nyt vaikka tuohon perhana menee hankalasti. Mulla on tässä rislapaketti, niin mä otan kuvan ja sitten tää lähtee sieltä näyttämään samankaltaisia sisältöjä. No nyt siinä jotenkin tuo vihreä heijastelee, että eli se on Google Lens nimeltään tuo. Tai voi sitten vaikka katsotaanpas tuossa mulla on tuommoinen pikkunen muumi. Muumi, jos me perään, että tää on hankala. Otas tuohon noin. Niin. Tää lähti sieltä, se huomasi, että se on pehmolelu ja antaa sitten monennäköisiä pehmoja sieltä. Aha. No, ihan jänniä leikki tuommoiset sovellukset. Tää voisi olla tässä istu itse asiassa. Ei se voi. Oppas siellä hyllyllä nyt sitten. Mutta se Google-kääntäjä, niin se, jos sulla on Android-puhelin ja sitä ei ole siinä, niin varmasti Play-kaupasta löytyypi. Ukko P. Puukko, naisen näppäily. Se on jäänyt vähän vähemmälle nyt viime aikoina. Tommi Vaaka, tuleeko siellä majoneesi automaattisesti pizzan päälle, jos ottaa kebab-pizza, vai onko vaan oululaisten juttu? Ei varmaan tuu missään. Ei majoneesia eikä kepukastiketta, jos ei erikseen pyydä. En ole tietysti kaikkia näitä Joensuun pizzerioita kokeillut, mutta ei ainakaan noista mitä tiedän, niin ei tule. Oulussa on muutenkin ihan omia juttuja. En millään pahalla en tykkään Oulusta. Minä on siellä itse asiassa aika paljonkin aikaa viettänyt. Serkkuja on siellä päin nimittäin. Haukiputtaalla ja Taivalkoskella ja Oulussa siinä myöskin. Rob Lock sanoo, Piposalmi, maksapaskana grillattu broileri. Tuliko maksapaskana? Ohut saunapalvi Dulano nam röyh. Aha. Terve vaan maksapaskana. Jusa, onko sulla Android-puhelin? Vai omppu vai Windows-puhelin? Omeena Igor Sarov-nimisellä kanavalla on kanssa maalausvideota tubeessa. Igor Sharov. Katsotaan tuossa mitä löytyy. Sarnov. Igor Saharov. Kirjoitapas oikein. Saharov. Joo. Tuolta katsotaan mitä siellä.
En oteta tuota HBO Nordicia. Taitaa olla Venäjän poikki tämä poitsu. Tässä tuokin. No niin, siellä on muotokuvaa, siellä on landscapeä, portreittia ja tuossa on pistänyt jonkun muijan maalaamaan. Itellä ei vai onko? On varmaan. Täälläkin on. No tuossa. Pikkujouluaiheinen kuva siitä. Oho. Ei näytetä tuon enempää. Mutta joo, kyllä paljon on. Mikäs oli se Rob? No. Rob Ross. Tämän näköinen tyyppi. Että miksei me ole tilannut mukaan tätä. Niin no se on kyllä vainaaja tämä. Täällä on älyttömän hyviä. No vielä tuolla tulee näköjään. Yksi päivä sittenkin tullut. Eli täällä on hauskoja nämä videot. Rob Rossilla. Ja tuo tekniikka on siis niin uskomatonta ja niin vaivattomasti, niin helpon oloisesti työstää, tekee näitä, että aivan siis ihan oikeasti jotain out of this world. Ja ei katsota pitkää pätkää aina noita, kun alkaa vittuilla tää YouTube sitten. Juha Patapura, minä kävin tästä tänä iltana kalastajatorpalla syömässä ja juomassa. Kalastajatorppa on lainausmerkissä. Mitähän? Kanapihvi ja Honey Beetä. Oliko Honey Bee siellä soittamassa? Ei varmaan. Minkä merkin tupakkia Jonetsi polttaa? No kaikista mieluiten vihreitä tätä polttasi, mutta eihän vihreitä enää saa, niin sinistä palmallia. Seprami kysyy, onko mun lahjoittamat muut komponentit toiminut niin kuin pitää, eli kyllä, kiitoksia, emolevy ja prosessori toimii vallan mainit. Tässä hönkii tämä kone. Mitä minä siihen näytönohjaamisen 1050 Ti:in hommasin ja itse asiassa nyt siinä on kaksi, siinä on se 710 ohjaajan kanssa tuossa, että sai 3 näytölle. Ennen kuin tulee sitten sovitin tuohon Tyhmä Pertti 22. Mene töihin. Aurinkojuoma. Tuo mene töihin on vähän saman vastauksen voi antaa kuin se, että haista vittu. Haista vittuun, sanon yleensä, että levitä eteen. Mene töihin. Homma se paikka, mikä on. Ei tämmöiselle 91 valmistuneille ATK-datanomille ole töitä tänä päivänä pilvin pimein tarjolla. Lapion varten mien enää tällä ropalla lähde. Tämä alkaa olla niin kulunut jo joka paikasta, että ei ole siihen hommaan. Tänään muuten soitti typistä työllistymistä edistävistä palveluista. Rouva soitteli tänään. Ei käydä sitä puhelua nyt enempi läpi, on se tuolla tallessa mulla, mutta. Sipuli kysyy, onko tehnyt aurinkojuomaa ja sanoo moro, Sipuli. Olen tehnyt aurinkojuomaa, mutta en ole tehnyt ihan vähän aikaa. Mulla itse asiassa taitaa olla tuossa, kunhan tupakille lähen ihan kohta puoliin, niin mulla taitaa olla tuossa aurinkojuoma-video oottamassa sitten ensimmäisenä.
eikö se pian olla tällaiset nytten pikkujouluteemaan käy hyvin alkoholipainotteiset videot sinne. Terve vaan, tyhmä Pertti. Sepra, onko mun lähettänyt muut komponentit, niin kuin, siis kysyt se toisen kerran vai luinko me sen nyt toisen kerran? Nyt luin tämän. On. Lahjoitetut on toimineet. Oletko syöneet joulupukkina aattona? Kyllä olen. Mulla on 5 paikkaa. 5. paikkaa käyn pyörähtämässä. 3 varttia menee aina niin kuin siirtymisineen. Semmoinen 15-20 minuuttia kerkii olla hyvin siinä aina läsnä. Että ei mitään 5 minuutin pikakäyntejä. Hyvä, että sun live-lähetyksessä sattuu ajoittamaan semmoille perjantaille, jolle YouTubessa on muuten hiljasta streamien kohdalla. No onhan tuolla Tontsalla taitaa olla lähetys päällä nyt. Lähetys päällä. Sepra kysyi, tuleeko tänään, että otat puheluita vastaan? En tiedä vielä. Katsotaan myöhemmin, ei vielä ainakaan. Ilta on vielä nuori. Ehkä sitten loppuhuipentumaksi saatetaan ottaa joku puhelukin. Googlen kaupasta ilmanen on Google-kääntäjä. Niin Google-kääntäjä on ilmanen, niin kuin pitäisi olla ilmanen tuo mikä, ei se ollut oliko se kääntäjä? Eikö niin Google-kääntäjä? Niin, Google-kääntäjä. Tämmönen sitä minun pää. Tommi vaan Kakeo huipentelematta kaikki rappio striimaa, mutta Jonetsilla on järkevää keskustelua. Onhan siellä varmasti striimejä paljonkin nyt. Mutta tää on paras. Onko se hyvä? Ei. Se on paras. Kummelisketsi. Se. Muistako sen, kun jätkä lähti ostamaan. Mitä se lähti ostamaan? Oliko rautakaupassa jotakin. Lopulta se lähti sitten, sieltä oli uusi vene, traileri, iso maastoauto siihen ja kaikki mahdolliset herkut. Ja onko tää hyvä? Ei. Se on paras. Joo. Anonymiteetin tarjoaa meidän huhteluita nuo mettöön. Niin on. Harvemmin, jotka kykeneet tekemään, ovat tekemättä omasta taudesta Itä-Suomessa tilannetta ajatellen poikkeuksia. Toki löytyy, kyllä näin on. Ruipeliini. Niin vittu, striimaahan toki johtajalaaksokin. Se on ainoa asiaukko Jonetsin lisäksi, mutta tällä hetkellä on upistriimeä. Mä en pidä. Vieläkö se upistriimaa? Mites tuo Tampereen Tero? Mä en ole nyt kahtonut pitkilleen sen kanavapuolta. Onko Tero vielä, onko se hengissä vielä? Tampereen Tero. Tontsalla ei ole nyt striimiä. Siis pitihän sillä tänään olla vai onko se sillä johtajan lakson? Emme ole niin varma. Moneen paikkaan se kaikki alkoholiryhmiä ainakin mainosti, että sillä on striimit päällä tänään. Ja omalle Facebookiin. Voisit kontentin vuoksi maistella nyt niitä, mitä tänään tuli. Hei! Nyt te pääsette kahtomaan, että mitä tänään tuli. Nimittäin tänään tuli niin hieno lähetys tuolta Saksasta, kun se tuli. Mistäs minä sen nyt löydän? Huulihörppö viinat tuossa. Elikkä Tonilla alkaa kohta vasta. Okei, sillä ei vielä ole se. Päästiin varaslähtö tekemään, niin saatiin kaikki katsojat tänne. Hyvä.
Joo, eli tänään tuli lähetys. Me on laittanut sen kyllä YouTubeenkin, moni on varmaan nähnytkin sen videon jo. Eli siellä miksiköhän tuommoinen on päätty piilottaa, en tiedä. Niin tuossa naapuri tilaili, tai sanoi, että hän tilailee viinoja. Minä kysyin, että pääseekö mukaan kyytiin, koska niissähän on tiettyjä rajoituksia. Eli Alkostoressa on se, että siinä on 12 yksikköä. Yksi viinapullo on aina yksi yksikkö. Oliko niin, että tuommoinen 5 litran viini, olikohan se 2 yksikköä, niin se taisi olla. Mutta kuitenkin niin yksiköittäin menee se. 12 yksikköä on 26 € maksut. Ja ei rahaa kyllä niin paljon ollut, että olisin pystynyt sen koko laatikollisen itselle tilaamaan. Niin tilasin 6 pullon satsi 70, vähän päälle 70 kaikkineen. Eli noin 10 per pullo. Tuli tuossa minun videolla sen kerron tarkemmin, mutta nyt pääsette sen videon seuraan. Se on muutaman minuutin, onkohan 5 minuuttia, mikään kusella tupakalla ja näin päin pois. Ja Tommi vaan kiitoksia. Kiitos, nöyrin kiitos. Pientä joulurahaa. Tiukkaa on kaikilla. Minä kiitän. Okei, eihän nuo tämän kuun rahat, ne tulee tammikuussa, mutta tammikuussakin tarvitsee rahoja. Elikkä alkoholilähetys ulkomailta. Voidaan katsoa tuossa sitten vähän myöhemmin, että miten se tilaus hoituu, jos kukaan ei ole tilannut. Mutta se vaatii sen, että siellä ei sitten me pyydä alaikäisiä poistumaan sitten. Mutta älkää vielä poistuko, saattaa olla vielä alaikäisetkin siellä. Nyt on kuitenkin alkuilta. Joulu tuli vähän aikaisessa tänä vuonna. Se kanssa tehtiin yhteistilausta, tai siellä oli useampiakin henkilöitä sitten tekemässä sitä tilausta. Eli tämmönen paketti. Sain nytten tilauksia, eli vähän erilaisia tämmöisiä hyviä juomia. Kato, sieltä ei ollutkaan. Se on täällä. Tässä on ensimmäiset. Rasputiinia ja Martini Rossoa. Näin. Sitten tuohon. Mitäs tuolla sitten on? Sitten on Rosnard Napoleon 5 vuotta vanhaa konjakkia. Joo, näillä nauraa nimittäin pitkä. Ai, tää se on aivan ihana. Black Velvet. Mustaa samenttia. Blended Canadian Whisky. Ne, jotka on seurannut kanavaa, ne tietää, että Jonet on kovastikin tuon whiskin ystävä. Sitten täällä on Cuerpo Gold Rum, rommia. Ja vielä on yksi viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä. Sambuca kahvilikööri. Tämmönen satsi. Minkä me tuolla laitan tuolla? Hehe. Siinä on pojat rivissä. Noin. Hienosti. Nää oli en nyt muista sitä kauppaa, mistä nämä tilattiin, mutta lukee tuossa ruudun alareunassa nytten
Se linkki, en suosittele kenellekään, ja alkoholissahan pitää olla se 18 ikäraja. Tämä nyt on lain mukaan vielä sallittua, että saa alkoholia ostaa ja tilata ja saa jopa juodakin, mikä on ihan sinänsä hyvä. Mutta älkää tehkää niin kuin minä teen, vaan tehkää niin kuin minä sanon. Älkää työjuoko. Se ei ole hyväksi teille kuitenkaan. Jos juotte, niin ihan iloon, ei suruun missään nimessä. Laitapas vielä tuosta toiseen järjestykseen. Tulee sille se kiva. Hehe, tuommoinen. Maksavat about 70, vähän päälle 70 kaikki ne kuluineen. Siinä oli useampi tila samaan tilaukseen, niin saatiin sitten ne laatikot täyteen. Eli 29 on aina per laatikko, se on 12 pulloa. Eli tässä tuli niin 13 € suurin piirtein noita matkakuluja. Eli 60, 10 per pullo noin about. Nämä. Näillä mennään. Siinä on pitkäksi aikaa Jonetsille nautittavaa. Nyt ehkä tänään saattaa lähteä tää rommitestiin, koska nuha vaivaa. Ehkä voi olla, että Black Velvetistäkin otan pikkusen snapsun. Joulun aikaan sitten ehkä konjakkia ja katsotaan. Mutta näillä mennään. Kiva kun katsoit, toivottavasti olit yli 18-vuotias, koska tässä oli ikäraja tässä videossa. Jos olit alle 18-vuotias, niin muistapa ensi kerralla, että nämä ikärajat laitetaan ihan tarkoituksella. Muista se. Näihin kuviin ja näihin ihaniin tunnelmiin tämä lähetys päättyy. Tästä tähän. Hei hei! Katsele vaikka jompikumpi noista videoista nyt. Joo, eihän siellä mitään muita videoita nyt ole. Tuommoinen lähetys tuli. Mitä olisit itse tilannut erilaista? Oliko jotain semmoista, mitä tuosta puuttu? Pitkään harkitsin siinä että olisin giniä tilannut. Ginistä tykkään. Ja sitten toinen, mistä tykkään kanssa, on nämä anispohjaiset juomat. Niin kuin Pernod esimerkiksi. Mutta päädyin nyt tuohon satsiin. Ja tää nyt voisi olla semmonen, tää Martini Bianco. Milloinhan me on viimeksi Bianco? Ei kun tätä Rossoa siis, ei Bianco, vaan Rossoa. Bianco on valkoinen ja Rosso on punainen. On muuten helkatin hieno pullo, täytyy sanoa. Tästä saapi tuohon kesällä sitten tätähän sivelee niinku vähän, niinku tiedätte. Ai, mitkä muodot. Saapi tuohon terassille sitten semmoisen laittaa yhden pitkän ruusun tähän. Tätä minä voisin maistellakin nytten tässä ihan teidän kanssa, niin ai niin, taas pitänyt tehdä tässä ihan mikrofonin vieressä, niin olisi tullut semmoinen ASMR-meininki myöskin tähän. Melko täys pullo, se on tuohon asti täynnä. Tää on. En me tuohon laittaa tämmöisen hienompaan lasiin. Näkyykö se? Mulla lasi häviää tuossa. It's a kind of magic. Noin. Tää on minun mielestä semmonen
semmonen nuotioviini. Notskilla istua ja tissutella siinä ja mihinkä me laitetaan? Tuo. Ja siinä se on ees. Pistä lattialla. Niin. Notskilla istua ja tissutella ottaa hörppyä. Siinä vähän semmonen syksyinen ilta, että selkään tulee kylmä ja etuosa on sitten lämmin, kun on iso nuotio siinä eessä ja paistellaan makkaraa ja höpötellään hauskoja. Niin semmoiseen iltaan tuo on erinomainen. Tämä on myös tämmöinen niin tosi tumma punainen. Ihan omalaatuisensa. Tämä ei voi... Ehkä miten tuota voisi märehtiä, niin on se, että semmoinen vähän niin kuin yskänlääkkeen omainen tuote. Itse tykkään tosi paljon. Ajaa Patapuro sanoi, Honeybee on goalainen brändi. Okei. Erno sanoo, että tammikuuta aina rahareikä. Mikä kuukausi ei ole rahareikä. Yellowstone Morista joko juomia maistella. Kyllä on. No nyt maistelin jopa tilattuja juomiakin. Tilattua juomaa, että kotiviintä ottanut tässä toinen. Itse asiassa mulla on vasta toinen lasillinen kaadettuna, että yhden lasillisen on juonut. Ei tässä vielä ole. Körkkö, oletko harkinnut joulupukkina esiintymistä perheille sivubisneksenä? No, jouluaattona olen käynyt, onko 5-6 vuotta käynyt joulupukkina. Nyt on 5 paikkaa tänä jouluna. En ottanut hirveästi paikkoja. Hullumpeesa, musta sametti on kyllä hyvää kielen päällä, mutta ai että omassa sarjassa painii pisimpään kyksynyt Pantteri, eli Meukovi XO. No, nehän on, Meukovi on konjakkia ja Black Velvet on viskiä. Ei pelkästään maistu kalliita, vaan on sitä myös. Kyllä Meukovi XO tykkään kyllä itse. Siinä on niin pehmyt maku. Se pullokin on niin kuin taideteos, semmoinen pyöreä muodolta ja pantteri siinä niin korkokuvioilla tehty. Aivan huikeeta. Alkoholi on, siis jotkut alkoholijuomat on tosiaan semmoista, niin kuin esimerkiksi tämäkin. Tätä ottaa niin kuin mielellään maun takia. Päinvastoin kuin sitten, onhan tässäkin maku tässä pikahiivalla tehdyssä viinissä, mutta tätä ottaa sen takia, että tulee se nousuhumala ja humala-olotila. Sitä myöten sitten krapulat ja kaikki, mutta niistähän ei murehita nyt. Kaikki, jotka ottaa alkoholia, tietää sitten, että omalla riskillä. Omalla riskillä. Patoporo, hyvää yötä. Okei, hyvää yötä sinullekin. Hyvin rusahteli kuitenkin. Joo, kyllä se rusahtaa aina mukavasti. Tuommoinen ihan oikea metallikorkki, että ei ole muovikorkki. Meukovi hyvä, kyllä, Meukovi on hyvä. Antti 1963. Erinomaista vuosikertaa, jos olet sitä vuosikertaa. Hyvää joulua sinne Joensuuhun. Kiitos. Kiitos. Kapteeni Suurille, joka terve. Mahtavaa jouluaikaa, Jonetsille terveisen Kapuleettos. Ootko kapteeni mites teillä on se ilotulitusbusiness myöskin, niin onko minkä verran tulitteita nyt tälle vuodelle tullut? Jotain on videoita katsellut tuosta sinun tarjonnasta ja sulla on mahtavia live-lähetyksiä myöskin. Kiva seurata.
Hullumpi Esa, X on vielä pidempään kypsynyt, oikein pehmeä ja toki kalliimpi pantteri, kyllä. Haasuli kysyy, että tykkääkö Jones tulisesta ruuasta? Joskus. Kyllä mulla mausteita löytyy niin kuin joka lähtöön, löytyy tulista ja löytyy enempi ja vähempi tulista, mutta minä tykkään mieluummin pitää perusmaut siellä, niin kuin lihanmaun, että liha tulee esille, kala tulee esille, mutta sitten esimerkiksi pizza, niin pizza saa minun mielestä, tuossa käytiin läpi äsken, että mitä täytteitä, mulla on ne 3K, kinkku, kebab, katkarapu, mutta kun nyt tarkemmin miettii asiaa, niin pizza on periaatteessa ihan sama, mitä siinä on. Kun siinä on vaan paljon valkosipulia ja paljon vihreätä tapaskoa. Niin, eihän silloin enää niin kuin ne perusmaut maistu sieltä. Vinksejä on joskus kiva vettää tulisia. Kyllä me niin kuin tykkään välillä sitä tulisuudesta, mutta minä tykkään enempi sitten ruuan alkuperäisistä mauista. Niin kuin liha esimerkiksi saa maistua minun mielestä lihalle, eikä millekään iljettävälle kastikkeelle, mikä laitetaan monesti kauppiaat, niin kuin broilerin koivet esimerkiksi siinä oranssissa kastikkeessa. Hyi helvetti. Mutta niistäkin saa hyviä. Minä olen tehnyt jopa videolle asti sillä tavalla, että niistä saa oikeasti hyviäkin. Joo. Kyllä. Mr. Captain, milloin pikkusikaritestiä? Kökkö kysyy. Körkkö. Tommi vaan. Esa Juon tullut luettua noista kaikille, mutta ehkä tumman rommin ystävää on enemmän. Me otin nyt vaaleita rommia. Isän lempijuoma oli, no oikeastaan 2, dry vodka oli toinen tietysti sitten paukkuihin tehtynä, mutta toinen oli Pekule rommi. Pekule. On kallista juomaa, mutta kyllähän se on hyvä sitten rommiksi, rommitoti. Sanotaan joku Bacardi, niin tumma kuin vaalea, niin niistä en rommitotia tekisi, vaan se on sitten kolan kanssa, Bacardi-kola. Mutta Pekule rommi, niin vitsi, me muistan, me oli varmaan 5-vuotias, kun ensimmäisen kerran pikkulusikan kanssa jonossa oltiin me 3 poikaa. Isä otti rommitoti ja sehän on aivan huumaava se tuoksu sitten, mikä siitä tulee koko huusholliin. Niin pikkusella lusikalla saatiin maistaa sitten sitä. Nykyisin joutuisi linnaan, jos 5-vuotiaalle antaisi lusikallisen viinaa. Ja, mutta tämmönen, siis ehkä siitä syystä minusta on juuri tällainen tullutkin. Voi perhana, kun olisi jäänyt nekin ryypyt ottamatta. Jarskille hyvää joulua myöskin, Arterille moi. Joo, konjakkia se on, eikä viskiä. On se mahtavaa, kun tulee joulu. On se mahtavaa. Mullehan niin kuin periaatteessa ei yhtään mikään tee mitään. Jouluaatto nyt on siinä mielessä, silloin ollaan läheisten kanssa ja sitten on tämä meikäläisen ainut NS-työpäivä. Mutta esimerkiksi niin kuin joulukalenterin teko, kun me on tehnyt sen nyt tuo lasten kalenteri, se on ollut aivan mahtava projekti. Siis tosi hienoa, että sain sen tehtyä nytten. Sen sisällön tuonne. Itse asiassa me on tosi ylpeä siitä. Ihan oikeasti ylpeä.
Niin oli kuitenkin ei tuommoinen 24 jakson tekeminen, niin ei se ole ihan tuosta vaan, että tehdäänpä näin. Tuo nyt oli siinä mielessä helppo, että siinä on alut ja loput ja keskiosa, ne on periaatteessa samoja, vain se tarina vaihtuu. Muut osat voi sitten pätkiä sieltä, että niin kuin teknisesti se on helpompi, kun se on kertaalleen tehnyt. Jakso 1 kun on tehty, niin loput jaksot tehdään samalla sapluunalla, mutta onhan siinä toki sitten se kaikki. Olen ylpeä. Olen ylpeä. Arthur, onko tupakalla paikkansa ja aikansa elämässä? Oletko miettinyt tupakanpolton lopettamista? Olen miettinyt tupakanpolton lopettamista. Minulle sillä on aikansa ja paikkansa. Toivottavasti ei kenellekään muulle. Kapteenina ei mulla ole mitään bisnestä paukkojen kanssa, mutta onhan noita hankittu, kiitos. Ai jaa, okei. Mä oon käsittänyt, että sulla on ihan niinku bisnestäkin niiden kanssa. Tommi vaan osti Kapteeni Morgania Virosta, eikä tykännyt ollenkaan, nyt en muista mikä versio. Eli Kapteen Morgahan on rommia kanssa. Ja niitäkin on useampia versioita. Mutta jos rommi on huonoa, niin tekee totiin. Eli lämmintä vettä, sokeria tai hunajaa ja siihen rommia sitten, niin ihan varmasti menee huonompikin rommi. Mitäs mieltä, Hullupi Esa kyselee, mitäs mieltä olet niin sanotusti kansan parantamisesta? Itsellä vaivasi iskias, joka ratkesi sillä, että niin sanotusti vedettiin jalasta ja sen päälle runsaasti tulehduskipulääkettä. Nämähän on niin sanotut kansan parantamistavat, niin nehän on vanhempaa perua kuin mikään lääketiede. Lääketiede on sitten lähtenyt kehittymään siitä ihan niin kuin tieteen alaksi, eli ensin oikeasti tutkitaan syy ja sieltä kautta lähdetään sitten korjaamaan asiaa. Kansanparantajat tokihan nekin on syytä koittanut tutkia, mutta niillä ei ole ollut välineitä sitten riittävästi. Ja aivan varmasti monessa kohtaa on hyvä. Täällä on esimerkiksi semmoinen kuin karjalainen jäsenkorjaaja, kun se oli nimikkeellä mainostaa itsensä tuolla eri ryhmissä. Karjalainen jäsenkorjaaja, niin se taisi olla. Niin se on niin kuin vanhakantaisen karjalaiseen hierontaan ja just tämmöiseen nivelten liikkeiden liikeratojen parantamiseen ja tämmöiseen keskittynyt henkilö. Ihan varmasti on paikkansa sillekin. Mutta kun näistäkin on niin paljon pahaa luettu ja kuultu ja uutisoitu, että ne, jotka ei osaa sitä asiaa, niin nehän tekee vaan niin paljon enempi hallaa sitten sille kohdehenkilölle, kuin mitä hyvää ne voisi ikinä tehdä kellekään. Olen sitä mieltä, että heillekin on paikkansa tässä maailmassa. Kiinalainen lääketiedehän pitkälti perustuu just tämmöiseen raaputetaan kilpikonnan kuoresta, otetaan sitten hämähäkin jalkoja, koopran viimeisen nikaman luut, onko niillä sitten mitään ihan tämmöisillä, sitä en osaa sanoa.
Joo, Tero Ryynänen sanoo, hyvää iltaa, hyvää joulua ja uutta vuotta, Jones. Mukava aina seurata sinun touhia, se Hammaslahden väki. Hammaslahteen oikein kovasti terveisiä. Itsehän vietin siellä monta vuotta Hammaslahdessa. Asuin Reijolassa, mutta 25 kilometriä kuljettiin aamuin ja illoin kouluun yläaste ja 4 vuotta lukiota. Että kyllä se Hammaslahtikin on tullut tutuksi aika monella eri tavalla. Monella eri tavalla. Mulla ei muuten noin joulumusiikit soi tuolla taustalla. Kuka ne on käynyt sammuttamassa? Hammaslahti on Joensuusta etelään tosiaan se reilu parikymmentä kilometriä. Joo. Hyvää iltaa Kadel Fistro. Mitäs Kadelille kuuluu? Hullupesä tällä hetkellä maistelen kapteeni Morganin kultaista mausterrommista. Kyllä vaan maistuu lumitöiden ja saunan päälle. No aivan varmasti. Toikin ottaa vielä hiljemmin. Joulumamikke ja ne valmismarineerit on ihan kamalia. Ne on siis kyllä siis täytyy ihmetellä, että miten semmoisia tehdään. Mutta onneksi ne saa pestyä pois ja jotenkin saa sitten pelastettua tilanteen omilla mausteilla. Ne on jotenkin, täytyy sanoa, että niin iljettäviä tapauksia. Etenkin näissä se oranssi kananjalkamauste, niin voi hyvä helvetti, en paremmin sano. Nyt on pikkujoulun lähetys, niin mie saan jopa täällä pikkusen kirroillekin, koska pikkujouluihin kuuluu vähän semmoinen ronskimpi meininki, eiks niin? Yleensähän mie pyrin välttämään semmosia, mutta... Sulla on hyvä ruokavinkkejä ja viinivinkki. Hieno juttu, Olavi. Minä muuten olen myös Olavi, minä olen Jouni Olavi. Eli Jonets Åland. Jonets Åland. No en oo Åland. Hieno juttu, että videot kelepaa. Ilolla mie niitä teenkin. Tomi vaan semmoiset, jotka syö vaan ravintona yön, eikä maku niin kiinnosta ostaa just noita marinoituja. Joo, kyllä niilläkin paikkansa on ja aikansa. Ja kaikki ei viiti panostaa sitten siihen ruoanlaittoon. Vaikkakaan se, sanotaan joku tuommoinen niinku, niiden valmiitten broilerin koipien muuttaminen herkullisiksi, niin se viepi 5 minuuttia aikaa. Pestään pois marinaadit, nostetaan nahka pois ja laitetaan sinne vähän hyvää maustetta ihan lihan ja nahkan väliin. Ehkä pikkusen voita, oikeata voita. Tai vaikka öljylläkin sivellä, ei sekään ole huono juttu. Ja pintaan sitten hyvät mausteet, niin jopas tulee herkkua. Antti, kyllä 63 on hyvä vuosikerta. 79 muutin tänne Etelä-Suomeen opiskelemaan klarinetin soittoa. Täällä tulee musta joulu, siellä taas tulee hiukan lunta. Meillä on semmonen 25 senttiä tällä hetkellä lunta täällä. Klarinetin soittoa. Soitatko jossain Helsingin kaupunkiorkesterissa tai muussa vastaavassa? Ehkä hirveästi ei niinku klarinetistille. No, tästäpä tulikin mieleeni. Puhuin siitä, että miten huono vitsinkertoja olen. Mutta nyt tuli mieleen vitsi sitten, että mitä eroa on pianistilla ja klarinettistilla?
No, klarinetisti soittaa pilli kuonon alla ja pianisti päinvastoin. Pilli kuonon alla. Osaatte siitä kääntää itse. Niin. Klarinetti on aika ovela soitin. Onko se se ei ole vaskipuhalin missään nimessä, mutta onko se tämmönen niinku lehti, onko se lehtisoittimeksi, kun niitä sanottaa, missä lehden avulla tulee se ääni. Tää on hyvä tää Martini Rosso. Nika Higa, hyvää joulua. Hyvää joulua Nika Higallekin. Peliuhkanen. Peliuhkanen. Mistä helvetistä työ keksitte näitä nimimerkkejä? No hyvä. No nettikassa nyt kauheita paikkoja. 700 € meni eilen ja euro jäi rahaan, niin sillä mennään joulua asti. Sama kaupan pelikoneessa monta kertaa hävinnyt se 500 € kerralla. Itsekin pelaan näitä kasinopelejä. Pienillä tuloilla niin eihän paljonkaan rahaa ole millä pelata. Minä olen tehnyt semmoisen tekniikan itselleni, että ensin maksetaan laskut, vuokrat, puhelimet, netit, muut kaikki mitä on ja sitten jos on jotain hankittavaa, niin kuin esimerkiksi nuo viinat oli, niin niihin pistetään rahaa syrjään ja kaikki muut tuommoiset sitten nostan tililtä rahana käteiseksi rahaksi sen, mikä tarvii siihen kuukauden elämiseen pienellä puskurirahastolla lisättynä. Ja sen jälkeen sitten, jos jää rahaa, niin kyllä ihan surutta saatan laittaa ne muutamat kympit sitten joko pokeriin tai enkä yhtään itke sitä, että häviän. Olen minä sitä voittanut. On ollut kuukausia, tosin niistä on aikaa jo aika paljon, että on saanut kameraa hommattua ja on saanut hommattua useamman sataisen voittoja tullut kuukaudessa. Niin me on sitten en ole suinkaan pelannut, vaan on sitten ostanut jotain mukavaa ylellisyystarviketta. No itse asiassa nuokin viinat on ostettu semmoisella kohtuullisella voitolla, mitä on tullut, mutta yleensä se menee se muutama kymppi, mikä 40 saattaa jäädä kuussa sitä pelirahaa, niin sanotusti pelirahaa. Niin kyllä se vaan tuntuu, että se menee sitten. En ole itkenyt niiden perään. Nee. Mutta nettikasinot en suosittele kenellekään, en surminkaan suosittele, että lähtisit koittamaankaan nettikasinoita. Mitä mieltä oot peliuhkanen? Suosittelitko sinä kenelle nettikasinoita? Pokka pitää paras romme on Barra. Leffoista, oletko katsonut elokuvan Pohjanmaa? Mikään noista ei sano mitään. Ei Barra eikä se Pohjanmaa. On varmasti melko varmasti on kahtonut kotimaisen, jos se on vanhempaa leffa-tarjontaa, niin melko varmasti on kahtonut kyllä. Mutta Hullunpeissa hyvänäköistä editointia oli tämänpäiväisessä luukussa. Huomaa, että olet ennenkin perehtynyt tällaisen tekniikan ja grafiikan kanssa. Arvostan suuresti. Kiitoksia Hullumpi Esa. Eipä hullumpaa. Me on niin kuin olen monesti sanonut, minä olen datanomi ja
No videoeditointia on harrastanut toistakymmentä vuotta. Enempi kuin mitä on tehnyt videoita tuonne, mutta nyt se alkaa olla niinku sillä tasolla, että itsekin alkaa pikkuhiljaa olla tyytyväinen siihen jälkeen. Paljon noissa olisi ollut hiomista, mutta perfektionistina niin sitä on ollut pakko oppia siihen, että se jossain vaiheessa vaan pitää lopettaa se hiominen ja antaa mennä sillä tasolla, vaikkei itse olisi vielä tyytyväinen, että jos se tyytyväisyysaste on jossain 85, niin se on ihan varmasti jo täysin hyvää katsottavaa, että 100% en varmasti pääse ikinä. Mulla on niin korkeat kriteerit noissa itsellä. Ja sitten toisaalta se vaatisi kalustoakin, ihan erilaista kalustoa. Niin kamerapuolelta kuin konepuoleltakin sitten vaatisi tehoja vielä lisää, vaikka nyt on hyvä kone. Mutta kiitoksia, kiitos. Kiitos. Tomi vaan peliuhkainen, mutta mulla meni kuukausi 1003 kyllä vituttaa, mutta oma vika. Joo. Kyllä varmasti vituttaa. On ollut semmoisia kuukausia mullakin, että ensin pelata ja sitten maksetaan laskut ja ups! Soitto vuokraantajalle on ehkä paikallaan tässä hetkessä. Ja hei, mikä kusella nyt? Miksiköhän mulla nuo on päässä, vaikka sitä kuuluu se tausta. Mikä on kusella äkkiä? Älkää häviä. Mulla oli mikki päällä. Kuuluuko niin kuin olisi norsu törähtänyt? Se ei ollut pieru, vaan se oli niistin nenäni, kun mulla on tää lunssa. Mistä me puhuttiin? Niin. Ne on petollisia nuo. No sen takia me oon itselle kehittänyt tämän. Se on vienyt aikaa kyllä, että on päässyt niin kuin niskan päälle tavallaan siinä pelaamisessa. Funno sanoo, Tomi vaan ei se ollut sun vikaa, vaan mun, kun asetin pahan silmän sulle. Ei saa asettaa pahoja silmiä kelleen. Hullumpi ei saa totta, ja esimerkiksi Intiassa edelleenkin paukutellaan nilkkoja ja niskoja, jotka tehdään aina brutaalina nykyään. Ja se hierotaan myöskin vanha perinne, mikä on tullut Novgorodin alueelta. Nämä menee nyt. Me on niin myöhässä teidän viesteissä tässä. Me otan nämä viestit äkkiä ja päästään tasoihin tuossa viestissä. Ja tuli tämmönen vähän mystisempi valaistus. Asiat elää just siksi yleensä vähintään 100-vuotiaaksi. Musti itse, morjonet mitä duunia on tehnyt ennen tietsikkahommiin valmistumista, koska tulee lisää ruokavideoita. Ruokavideoita tulee aina fiiliksen mukaan. Jotenkin kun etenkin noita arkiruokia kun tekee, niin totta, kun niitä on tehnyt niin paljon.
ihan, että tulee sitten niitä samoja, mutta nytkin kun tein taas tämän jauhelihakastikkeen, niin sehän on ihan siellä niin kuin ykkösvideoiden joukossa, mitä tähän muutamaan päivään on tullut, mitä yleensä tulee muutamaan päivään. Niille on tosiaan niin kuin, sitä tilausta olisi niille videoille huomattavasti enempikin. Mutta ehkä se niin kuin pitäisi aivot jättää narikkaan siinä vaiheessa, että niin kuin miettii sitä, että itse en tykkää hirveästi uusinnoista. Kun ne menee tavallaan niin kuin uusinnoiksi sitten että siinä pitäisi olla aina jotain. No nyt tuli ehkä se perunajuttu lisänä siinä, että kun peruna raastetaan sitten mikä olikin semmoinen ihan pro-tason vinkki. Mut. En tiedä. Teen videoita aina fiiliksen mukaan. Emme aseta itselleni mitään aikatauluja, koska minä on semmoinen ihminen, että jos minä jotain lupaan, niin minä teen sen vaikka päällään seisoen sitten. Mutta esimerkiksi terveys pitää aina miettiä, että sen takia ei koskaan voi olla varma, että pystyykö lunastamaan niitä lupauksia. Niin kuin esimerkiksi tämän päivänkin live, kyllä tämä on ollut mulla tiossa jo koko tämän viikon, että perjantaina pidän tämän live, mutta tänään vasta laitoin sitten muutama tunti ennen kuin tiesin, että mulla nyt on kohtalainen fiilis, tai hyvä fiilis on, mutta kohtalainen olotila tämän flunssan kanssa ja pystyn pitämään tämän live-lähetyksen niin sitten vasta pistin tämän niin kuin esille. Mutta tämän takia ehkä nämä on aina myöhässä nämä minun vastaukset, kun me rupean jaarittelemaan. Joo. Toinen kysymys, mitä duunia tehnyt ennen tietsikkahommien valmistumista? Minä olen ollut hyvin monessa eri työpaikassa. Kaljakuskina, apumiehenä, kirjapainoalalla on ollut semmoisessa pikakopiofirmassa, missä oli ihan painokoneitakin meillä mukana, tsupparina, eli autolähettinä. Mitäs kaikkea me on tehnyt? Baarissa on ollut töissä. Mitähän maatalouslomittajana on ollut palkattomassa hommassa. Tosin ne on ollut semmoisia keikkahommia vaan. No miten nyt aika paljon töitä. Kaiken näköisiä. Ne. Ja ATK-puolella sitten vielä enempi. Myyntihommia myyntipäällikkönä, koodausta, myyntiä yleensäkin, asennusta, koulutusta, eritoten painottaisin koulutusta niin monella eri puolella. Kouluttajana minä olen ollut olen tykännyt kouluttamisesta tosi paljon. Kun on nyt meni ohi. Terveisiä lenkiltä, Harrille terveisiä lenkin jälkeen. Harrihan on kohta Lidliin hakemaan evästä. Hyvä. Saatapa ostaa huurteestakin. Joo. Kyllä. Tommi vaan ostapa tänään 69-90 kilon poron kylmäsavupaistia jouluksi. Kallista, mutta parempia se arvosta. Me kun asuin Pudasjärvellä, niin yleensä aina kun tulin sitten takaisinpäin, siinä oli matkan varrella Pudasjärveltä Paltamoon sillä tiellä. Niin siinä oli semmoinen myyntipaikka, talo, mistä sai, oliko se jääkylmä paistia, tai poron jääpaistia se taisi olla nimeltään.
Oi jessus, että se oli hyvää. Mä ostin aina semmoisen 2 kilon köntsän sitä tullessa ja siitä sitten jakelin useampaan paikkaan vanhemmille ja sisaruksille. Ai että se oli hyvää. Siis se on kyllä niin hyvää. Puupuhalli. Kanasoturi. Mitä viinaa sulla on? Mulla on paljonkin viinoja nytten. Mulle tuli ulkomaan tilaus, mutta tää pääasiallinen juontiviina tänä päivänä on kotiviini. Eli tuo Metsämarja kotiviini, Preston tuotteita. 3 päivää sitten lopetti pulputtamisen, eli tuo on todella nuorta vielä. Ei passa, kato vaan livejä. Joo, mutta katsotaan tässä livessä vielä uudestaan se tämänpäiväinen video. Perkele Jonne. Onko tämä rappiotupea? Ei. Ei kai. Tää en tiedä. Melko varmasti on. Onko pukeutettavassa veetettä tänään? Veetteitä. Mitä on veetteet? Olisiko Pirkkaukko Vitski? Dodanoomilta se selittää paljon, kiitän jo nyt kaikesta. Audiovisuaalista ulosannista. PS itsellä on myös outo taipumus hioa kaikki julkaisukelvottomaksi. Siis näin se yleensä menee sitten, että kun riittävän paljon, esimerkiksi otetaan joku värinkorjaukset, videon värinkorjaukset. Se saattaa tehdä pätkässä yhdessä filessä puoli tuntia töitä hioo sieltä, hioo täältä, hioo tuolta ja loppupelissä sitten kahta, että ei perkele. Kaikki roskiin, peruskorjaukset, that's it. Video pihalle. Kyllä, tää on... Ai. Ei ollut Piero. Minähän sanoin, että ei ollut Piero. Jos paska haisee sinne asti, niin se on kyllä ihan itestä kiinni. Seison taikka kävelen, perse soittaa sävelen. Juoppopukki. Pukki ei ole juoppo. Pukkihan ei alkoholia ota, kun tälleensä off-seasonina korkeintaan. Eikö siitä sano hevosen kylmäsavupaistiakin? Eli tiedät paikan. En muista hevosta koskaan sieltä ostaneeni, mutta jos olisin tiennyt silloin, miten hyvää hevosenlihaa on, niin ihan varmasti olisin hevosen paistiakin ostanut. Siis hevosenliha on vielä parempaa kuin poronlihaa. Uskokaa, hyvät ihmiset. VT vieraileva tähti. Julmanikke. Niin, VTtä tulossa. Ei ole Tiossa olevaa ainakaan VTtä tänään. Mies Pukki oli armeijassa ja missä päin kävit? Me kävin tässä Joensuun lähellä, eli kaikki tietää Paloaukean. Se on tullut kaikille tutuksi. Sieltä lähti porukat Tuntemattomassa sotilaassa. Ja Paloaukea
on, no edelleen se varmaan se aukeaa on tuossa Ylämyllyllä. Eli siellä silloin milloin me kävin 80, pitäisi olla parikymppinen, jo 83, olisinkohan mennyt armeijaan silloin. Ja tykistöhän siellä on. Niin ensimmäisessä tykkikomppaniassa olin ja aliupseerikoulun kävin sitten siellä se oli meillä paikan päällä Ylämyllyllä sekin, ja sitten palvelin loppuajan varusmiestoimikunnan puheenjohtajana. Oli en ollut käskyttämässä ihmisiä muuta kuin kumipääkomppaniaa, koska asemapaikka mulla oli tuolla kumipääkomppaniassa, eli tässä, mikä vittu se nyt on. Siellä oli kuitenkin automiehet ja kaikki nämä. Äänetä pystynyt käskyttämään niitä kavereita. Ne oli kanssa 11 kuukauden kundeja ja en tiedä, kyllä omalla tavallaan hauskaa siellä oli, mutta omalla tavallaan en tykännyt yhtään koko armeijasta. Mitä homohommista en tykännyt yhtään. Pukki seisoo tuolilla. Ei, mutta seisoo. Hullunperässä kyllä tunnen tuskasi kromaa joka nurkkaan ja tajuu, että antaa valon vaan loistaa. Joo, näin on. Miten joulun odotus näkyy Joensuussa? Itse asiassa minä en ole käynyt tuolla keskustassa muuta kuin jouluavajaisissa silloin, mistä me videonkin tein. Onkohan sitä jo? Varmaan sitä taitaa olla kuukausi aikaa. Ei täällä meillä Utran perukoilla näy kyllä mitenkään, ja etenkään tässä Jonetsin kämpässä. En näe ainut, että tuo vihreä hursti on tullut tuohon taakse taas. Mutta ei täällä. Minä en rakenna tänne itselleni joulua. Mulla on tosin tuossa joulukortit on laittanut tuohon hyllyn reunaan. Montako noita nyt on? 1, 2, 3, 4, 5. 5 joulukorttia tullut tälle joululle ja sitten Nellin piirtämä kuva on tuossa. Ehkä näytän ne jossain vaiheessa, ehkä en. Tuntemattoman paloaukea, kyllä. Mistä homohommia armeijasta? Ettekö te tiedä? Niin työttää armeija käynyt. Tai että on ainakaan käynyt saunassa sitten siellä armeijassa. Niistä minä en oikein tykännyt. Onko Pukki käynyt Kuurnan kulmassa lounaspihvillä? En oo käynyt koskaan. En oo käynyt koskaan. Jouni T. kyselee. Terve Kaima. Noin muuten. Ja ei siellä oikeesti mitään homohommia ollut, kunhan höpöttelin. Tai sitten aika vaan kultaa muistot. Tää on vähän niinku Fingerporissa. Aina ei voi olla varma, että onko muistot oikein vai onko nyt oikein se, että miten itse sanoo. Joulu tulee, ota koppi. Op. Sain. Kiitos. Harry ho. Millainen joulua on? Millainenhan se on? Hullumpi se, mitä itse ajellut, niin Joensuu on hyvin hiljentynyt valkea lumipeitto. Ihmiset jännää ajelemista ja osa törttöilee kun sulan aikaan. Kai se koodit päällä ajaminen estää kuolemisen. Joo, siis valkoinen joulu meillä täällä on. Ihan varmasti, ei nuo pääse sulamaan nyt. Siellä on 20 senttiä lunta. Lunta. Mistäs minä nyt saisin? Saisin. Ai niin, mulla oli nämäkin täällä perhana. No, me unohtu kokonaan tuolla yksi homma tässä tehdä. Tai sitten en olisi kyllä kerinnyt. Lataukset.
tuolta lataukset. Onko mulla täällä nyt? Ei. Mutta lunta meillä on tässä ihan omiksi tarpeeksi. Arvasin, että se oli vitsi. No olihan se vitsi. Antti Pulkka. Hyvä Joona. Antti Pulkka. Miten te niinku kehitätte nämä Antti Pulkka esimerkiksi? En päivääkään usko, että sulla olisi Pulkka sukunimi oikeasti. Voi olla toki. Miten te kehitätte näitä nimimerkkejä? Esimerkiksi kommenvälitaattori, kanasoturi, julma Mikke. Kaikki sekaisin. Sokkiko ykkönen. Karvasta joulua. Joo, no vähän semmoista niinku karvaan olosta on täällä nytten vermuttia. Elikkä Vermut Rosso Martinin aitoa vermuttia. Vitsi, että tää on hyvä. En ota nyt enempää, kun minä otin jo yhden tästä. Tää pitää saastella. Se on semmonen, mitä voi niinku oikeesti ottaa vaikka yhden lasillisen illalla. Nimeni on Antti Evertti Pulkka. Se mitään. Mutta hei, eikö ollut hyvä keskusteluaihe? Ei millään pahalla. Mutta kun me aikaisemmin jo tuossa noita nimimerkkejä mietin, että miten tuommoiset nimimerkit tulee. Niin kuin esimerkiksi Hullumpi Esa. Niin haluaisitko avautua vaikka omasta? Anteeksi, jos pahoitin mielesi Antti. Ei missään nimessä ollut tarkoitus. En pahalla, vaan pikkujoulussa saa vähän leikitelläkin näiden asioiden kanssa. Hullumpi koodit päällä ajamista tarkoittaa niin sanottu kuulemattomia kuskeja, jotka lähtevät niitä audomista paikoista ohittamaan tai muuten hurjastelemaan liikenteen sekaan, kyllä. Itse en käsittää tätä surumista, vaikka isolla autolla ajankin. Isolla autolla on siinä mielessä hyvä, että sillä nyt ei tarvitse edes välttämättä survokka. Saako pukkia vetää parrasta tosiaan? Me kun käyn aattona monien lasten luona pukkina olemassa, niin kyllä siellä vaan niitä parrasta vetäjiä on ja ne ihan oikee, ei se lähde irti. Siis se on niille yllätys. Sen takia mulla onkin pikkusen kalliimpi tuo hinta, koska mulla on tää oma parta. Tässä on nimittäin oma työnsä tämän parran kanssa. Piru Parko joko sanoi mulle joskus, että sinäkin. Kommentaari. Aikaisemmin olin omalla nimellä, mutta eräs mulkerotubettaja esti kanavansa kommentoinnin, niin muutin nimeni. Joo. Niitä on niitä mulkeroita tubettajia. Ei pahalla, vaan hyvällä. Kyllä. Antti Pulkka, no minä olen viimeinen, joka se ja onko se minun mieleni pahoittaisit? Näin me ymmärrän. Hyvä juttu. Ei pahoiteta pikkujoulussa kenenkään mieltä. Tässä on, sikäli nämä on hyvät pikkujoulut siinä mielessä. Koska pikkujouluihin, mitä minä nyt tuossa luettelin jo, sinne kuuluu niitä tiettyjä asioita. Pomolle vittuillaan. Työkaverin muijaa kähmittään. Mitäs siellä on muuta? Vetää ne helvetimoiset änkyrät päälle.
Ja sitten loppujen lopuksi tapellaan oikein urakalla. Tappelemaanhan tässä ei pysty. Me pystyn kaikki... Ai niin, emme pysty sitä... Pomolle en voi eikä tietysti en pysty kenenkään muijaakaan pokottelemaan, kun ei täällä ole. Niin emme pysty oikeastaan mitään tekemään. Täällä pitää pikkujouluihin kuulus muuta kuin vetämään ne änkyrät, mutta katsotaan nyt niistä änkyröistäkin, että jääkö ne pelkästään tissutteluksi. Luultavasti jääpi. Mutta katsotaan. Onko jo juolutunnelma siellä? Kyllä täällä alkaa juolutunnelma olla pikkuhiljaa. Hullunpeisä nyt STP-synnyaikoja. Naaras Jonne. En sanonut pahasti, sanoin hyvästi. Joulua sinne pukille, nyt on oikea pukki. Nyt on muuten oikea pukki, tää ei lähde nimittäin vetämällä. Sanoko se pahasti? Ei. Siis emäntä. Ei se sanonut pahasti. Sano hyvästi. Naaras Jonne, pannaan kopeokone huoneessa salla. Ai niin, se unohtui. Ja nimenomaan sitä pomon muijaa vielä kaiken lisäksi. Ootko ottanut kirkollisviinaa? No, siunaamatonta sellaista. Eli tätä kotiviiniä. Ja sitten pikkusen maistelin tuota vermuttia Biancoa, mitä tänään tuli. Niin sitä maistelin tuossa vähän sen. Harry Ho lähtee kohta Lidliin ja minä lähden ihan kohta Tupakille. Ja mitäs me olin varannut teille nyt tälle tupakkitauolle, niin katsotaanpas tuosta ihan pikkuhetken päästä. Tuossahan mulla on huulihörppykosta ja sitä ei laiteta nyt vielä uudestaan, laittaa se myöhemmin, kun siellä on porukka vaihtunut. Mulla on noita vanhoja joulukalenteriluukkuukaan, en pakota teitä kahtomaan nyt toista kertaa vielä. Se pistetään sitten loppuun. Itse asiassa se muuten pistetään, eiköhän se ole 21. päivän puoli silloin, niin minä laitankin teille jo ennakkoon, pääsette kahtomaan huomisen sadun sitten iltasatuna tuossa puolen yön jälkeen, jos tää kestää sinne asti tää live. Eihän me tiedä. Saatahan minä pahoittaa mieleni jostain, joku siellä sanoo mulle pahasti ja minä pistän sitten uksit umpeen täältä. Tää on joskus niin herkällä päällä. Mutta, mulla on noita vanhoja, ai niin joo, minä laitan noita vanhoja filmejä teille Ja aikaisemmin viesti välistä, ei mitään, Jonas tekee hyvää levyä, hieno juttu. Kyllä me koitan kaikki lukea täältä, mutta kyllä te ymmärrät. Saattaa joku en tarkoituksella jätä välistä kyllä yhtään viestiä. Tää on sosiaalinen tapahtuma mulle. Siis harvoin, jos koskaan, reaalielämässä juttelen samanaikaisesti, niin kuin tällä hetkellä on 57 ihmistä, samanaikaisesti näin monen ihmisen kanssa. Kyllä ne on enemmän niin kuin face to face, one to one, tai 2 tai 5 ihmisille korkeintaan jutellaan kerralla. Niin nämä joskus vaan sattuu tuommoisia. Harri sanoo, Jones tekee hyviä lähetyksiä, pitää sun rauhallista ja tyylistä. Kiitoksia. Ne kanavat, joilla on 1 000 000 yleisö, niin nehän tulee niinku vauhikkaasti kuvaa ja no niin, tänään teemme tämmöstä ja tämmöstä. Ruvetaan katsomaan. Hei, oletko valmis siellä? Oletko valmis? Oletko varmasti valmis? No niin, nyt ruvetaan katsomaan. Ehkä niillä on niinku miten tuon kauniisti sanois. Mie jaksan 2 tai 3 videoa
kahto tuolla tyylillä tehtyjä sitten loppuun, mutta niille on aivan selkeästi on niinku tilausta semmosillekin. Minä en rupea tähän kanavaan ainakaan muuttamaan. Jos joskus teen jonkun vauhtikanavan, niin sinne sitten ehkä lähdetään vauhdilla tekemään niitä juttuja, mutta en usko, että tulee ikinä. Mieluummin panostan sitten tuohon tarinatarhaan ja teen satuja sitten vielä rauhallisemmin niille lapsille kuin mitä teille puhun täällä, mutta aivan yhtä ystävälliseen sävyyn kuitenkin. Sinäkin Jorma siellä. Sinunkin Jorma siellä. Niin. Kiitoksia. Kiitos maininnasta. Naaras Jonne, Vermut Rossosta vedin ekat kännit 14-vuotiaana. Me vein 12-vuotiaana sekamehuun tehdystä kiljusta. Joo. Rassoa tuli juottua nuorempana useinkin. Mie tykkäsin. Samulikin vielä, katon Naaras Jonne, voi pärkele morjesta. Voi pärkele morjesta. Käärikö pukki aromisätkää tosiaan? Ei kääri aromisätkää, vaan palmallia. Palmallisätkän käärisi pukki. Onko ne tosiaan kanasoturi pukkimielestä kokoon lisäännys? Pukkimielestä kokoon lisään. Vaatii suomennosta. Ei vanha ei ymmärrä oikeasti. Tämähän on hyvä kanava, sanoo Soikkiko. Kyllä, ja siellä on muuten sisältöä itse asiassa aika paljon. Yli 1500 filmiä löytyy sieltä, eli tunteja saat käytettyä aika paljon, jos rupeat kahlaamaan kaikki läpi. Samullekin vielä morjestas, sanoo Naaras Jonne. Löysin kanavarsin Viruvalkeen videosta. Emin Tapio. Siis kannattaa tehdä kyllä laidasta laittaa noita videoita, niin kuin minä olen tehnyt. Yllättävistä paikoista niitä löytyy. Ja siis suosituin videohan mulla on tää appelsiinikilju. Syystä tai toisesta. Ja arvatkaapa paljonko tulee maileja viikkoon ja kysymyksiä viikkoon. Saati sitten kuukauteen jostain, mitenkä sitä viiniä tehdään. Mutta hei, älkää hävitkö vielä, mulla taas kusettaa. Mikä äkkiä. Ei se haittaa, sanoo hullu vielä. Tämä on live ja siinä kuuluu myös viestiä, missä meni näytä hyvää. Nauti illasta, hyvää mies. Meillä on mahdollisuus nähdä Joensuussa face to face. Kyllä, ihan milloin vaan. Minun yhteystiedot löytyy minun joka ainoasta videosta. Siellä on ihan kotiosoitetta myöten. Niin kyllä minun saa yhteyden. Sipulikatku. Voi kiitoksia.
Muchas gracias. Kaikki otetaan vastaan. Olen oikeasti otettu. Hyvää illan jatkoa sinulle, sanoo Hullunpesä kaikille muille chattitolta. Itse lähden nauttimaan iltaa eteenpäin. Palataan oikein mukavaa iltaa. Ja ota yhteyksiä. Nähdään ilman muuta jossain nokakkain, niin kiva sitä on haastellakin ihan nenäkkäin. Mikäs ikähaitari Joenitsin kanavalla? Piru Parkasena on 52. Sokkiko join omenaviiniä 12-vuotiaana, sanoo. Pukkia kusettaa niin virusti. Tää on hauska, kun mulla on tää striimaus puolen chatti tässä, joka on niin tarkoitettu vain sille striimaajalle. Niin tämähän näyttää heti, että mitkä on niin tarkoitettu piilotettavaksi. Niin tulee julkisesti, minä ihan tarkoituksella tein tämän, koska nyt on pikkujoulu live. Tässä saa olla vähän hävytönkin ja semmonen, saa tulla siellä se vaikka pillu sanottu jo kauheeta jollakin. Jouni tää Pukki on se oloinen isännys, ettei oo pissavehkeet ihan pienimmästä päästä. Hienosti ajateltu. Lorina vaan kuuluu. Ei muuten kuulunut Lorina tuolta kun kusin, koska tässä iässä, ja suosittelen jo nuoremmillekin, että mullahan on jo 760 vuotta ikää, mutta nuoremmatkin kannattaa ehkä niinku miettiä, että pissikö sitä vaikka istualtaan, jolloin se ei sitten lorisuta niin paljon kuitenkaan sinne. Oi, tää on Chipulin katku. Ne on kyllä niin otettu. Haisuli 31. Onko Jones käynyt koskaan savusaunassa? Itse en ole, mutta semmoinen kun pääsi, kyllä savusauna pesee sähkösaunan ihan 100-0, vaikka en ole koskaan käynytkään. Joo, olen käynyt montakin kertaa toki savusaunassa ja savusauna on siinä mielessä jännä, että monesti sieltä tulee likaisempana ulos kuin mitä menee sisälle. Eli kun se lämmitetään sisään, eli savut kaikki on sisässä, niin sehän on nokiset paikat siellä. Toki nykysavusaunassa mitä tehdään, niin siellä lauteet nostetaan vasta lämmittämisen jälkeen. Mutta seinät on nokiset, kyllä niihin pitää varoa. Se on semmonen savusauna tai esimerkiksi turvesauna on semmoinen, että ne pitää ottaa sitten semmoinen niin kuin kokonaisvaltaisena kokemuksena. Että savusaunankin, että siihen niin kuin kokonaisvaltaiseen pääsee, niin älyttömän hyvä olisi päästä siinä lämmitysvaiheessa, siinä sytytysvaiheessa jo. Melkein jo siinä vaiheessa, kun puita katkotaan, puita käydään metästä, käydään ne leppäpuut hakemassa ja halotaan sitten ne oikein, pätkitään oikein mittaisiksi, halotaan ja että se kokemus olisi semmoinen kokonaisvaltainen, mutta siihen ei pääse muuten kuin sillä, että omistaa semmoisen paikan. Mutta vähimmäismääritys siinä on se, että kuitenkin pääsisi jo siinä sytytysvaiheessa ja pääsisi nuuskimaan ja pääsisi avaamaan ja sulkemaan luukkuja ja muuta semmoista, että se on semmoinen elämys. Sitä ei pidä miettiäkään niin kuin saunominen esimerkiksi. Minä käyn saunassa täällä, taloyhtiön saunassa, niin siitä kun minä rupean tässä, heitän vaatteet pois, pistän kylpytakin päälle, otan kamaat mukaan, menen saunaan, tulen takaisin, puoli tuntia ja mulla on jo kahvikuppi kourassa. Niin tuommoinen savusauna-elämys, niin se
kun se alkaa siitä, että sitä saunaa ruvetaan lämmittämään, lämmitellään ne, otetaan kaikki ylimääräiset höyryt pois sieltä ja eläytään pikkuhiljaa, laskeudutaan siihen kylpymeininkiin ja muuta, niin siinä on 6, 7, 8 tuntia mennyt aikaa. Että se on, jos semmoiseen kokemukseen pääsee mukaan, niin siitä kannattaa jo nauttikin sitten, ja sitä kannattaa jo pikkusen vaikka maksaakin. Me tiedän hyviä savusaunoja täällä Joensuun seudulla, mitkä on vuokrattavissa paikkoja, yleishyödyllisiä. Esimerkiksi partiokämppää tiedän Kiihtelysvaarassa, minkä saa vuokrattua sen partiokämpän, missä on nukkumatilakin taitaa olla 10 hengelle. Ja löytyy savusauna ja löytyy muuta, että jos kiinnostaa, niin jos kiinnostuit, niin ota yhteyttä. Maksua vastaan sinne saa toki sitten myöskin sen saunan lämmittäjä ja vaikka ruoan tekijänkin. Kullia ei saa näyttää miehille. Aha. Ja tosi hyvää kalaa se Snowbelander. En ole ikinä maistanut, mutta näin on. Hei, älkääpä ruvetko kiusaamaan ihmisiä tällä kiusatkaa omalla kanavalla ihmisiä, jos haluatte kiusata, mutta täällä ei kiusata. Mielipiteitä saa esittää, mutta ei ruveta kiusaamaan ketään. Nyt me lähden tupakille ja sillä välin työ saatte katsoa pikkusen vanhaa filmitarjontaa, mitähän siellä nyt on tarjonnassa. Saattaa olla, että tulee tämän kesän aurinkoviiniä. En ole yhtään varma, mutta katsotaan. Sehän siellä tulee. Tehdäänpä sitten semmonen kesäinen sangria-tyyppinen juoma. Vähän niinku tässä nyt ei sangriaa ole lähellekään, mutta semmonen kesäinen raikas juoma. Pohjana käytetään tätä aivan ihanaista appelsiini aurinkoviiniä, eli appelsiinimehukiljua. Muut tarvikkeemme ovat Ekströmsin mustaherukkamehu, Red Orange limonaadi, Rainbow, sitruuna ja appelsiini. Ja sitten tulee vielä persikoita. Tässä on persikkaa ja tätä persikan imelää lientä. No niin, ja jäät tietysti puuttuvat. Ja siinäpä on jäitä. Hiukkasen sulaneita jo, mutta eipä se haittaa. Laitetaan tuonne kannuun. Siellähän ne sulaa sitten loppuun. Kannun nuo jäät, mitä vesiä en tuonne. Alkaa vielä kalada. Ja appelsiini. Aurinko. Viini. 0,5 litraa tuonne nesteeksi. Se on just sopiva annos tuo 0,5 litraa. Sitten pistetään pikkusen tätä mustaherukkaista Ekströmsin mehua. Tää on älyttömän hyvä mehu. Tän ei todellakaan tarvi paljon laittaa. Se antaa hyvin makua sinne. Joka tapauksessa. Ja pilkotaan sitten vähän noita juureksia. Eli puolikas appelsiini. Sen voi nyt laittaa vaikka lohkoiksi tai miten sen haluaa tuonne sekkaan. Me pessyttään kuumalla vedellä tuon kuoren. Mutta jos joku ei
Pöpö Pelkonen siellä epäilee, että pöpöjähän siitä tulee, niin siitä vaan ei kun kuorimaa appelsiini, mutta näin on niin Pöpö Pelkonen. Ja kaikki mehut tuosta. Sitten sitruunaa, puoli sitruunaa. Tätä mie en laita tuota, tämmöntää vaan pelkästään tuo sitruunamehu on puolen sitruunan mehu. Se antaa mukavasti kirpeyttä siihen juomaan. Noin. Siinäpä meillä on nuo sitrusaineet. Ja tätä minä en ole ennen kokeillut, mutta täällä on näitä tämmösiä aika mukavan makuisia makeita. Makeita laittaa noitakin tuonne muutama. Sitten nyt ei paljon tarvii per annos äännää tästä. Liiskantoa. No, on hyvä olla ihan olla joku haarukka tai pikkulusikka, mutta kyllä näinkin menee. Ja sitten vähän siirappia sieltä, siirappilientä, eli sokerilientä. Laitetaan sinne myöskin, niin se ei antaa makeutta. Makeuttahan tähän tulee tietysti tuosta mehusta ja limonadista myöskin, mutta ei se lisämakeus siellä haittaa ollenkaan. Ja limonaadiksi, tää käy älyttömän hyvin tämä limonaadi, mutta mikä tahansa, mikä tuossa nyt on niin se idea on se, että saadaan vähän hiilihappoja siihen ja mukavaa pirskahtelua aikaiseksi. Sotketaan pikkusen noin. Ja mulla ei ole mitään lasia tässä. Otetaanpas tuosta puhas kippu. Tehdään tää tällaisen japanialaisittain pieni maistiainen. Kampai. Niin kuin japanialaiset sanoo. Erinomaisen raikasta. Tähän olisi, jos olisi vähän vaikka rommia heittää tuohon. Makeutta voi laittaa esimerkiksi ruskeata sokeria, sulattaa. Sitä voi vaikka vähän paahtaakin. Joo, ei yhtään haittaisi. Hunaja, erittäin hyvä makeutusaine. Eli tätä voi varioida, mutta perusaate on tuo, että joko viiniä tai jotain puolet about. Punaviini käy erittäin hyvin, ihan peruspunaviini, vaikka huttunen. Ja sitten limonadia, makeutusaineita ja hedelmiä. Hedelmiä voi olla sitten marjoja ja muuta, eli monet laittaa mansikoita näin kesäiseen juomaan ja näin päin pois. Joo. Hei. Hei. Sitten käymme lasin hakemassa ja rupeamme nauttimaan. Tässä alkaa kohtapuolin entisten nuorten sävellahjakin. Eli lauantai juhannuspäivä on nyt oikein rattosaa juhannuspäivän jatkoa teille. Mussukat ja mössykät kaikille. Pitäkää lippu korkealla ja tankoliukkaana. Ja nauttikaa kesästä. Suosittelen. Ja tälle arvosana, koska siinä on alkoholia, lempijuomaa, niin 4,5/5. Punaviiniä, jos olisi ollut tuon appelsiini tuoremehu juoman sijasta, niin kyllä se olisi saanut sen 5 ihan selkeästi.
näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Moikka! Jaha, se on sitten siivottua tämä. Semmonen video tuolla kertaa. Voi että mulla on ikävä kesää. Tulisi jo äkkiä. Vaikka heti mieluummin. Eiks niin? Mie en oo yhtään, siis aina yhtään, mutta mie en tykkää talvesta. Mie on kesäihmisiä. Voisiko joku ystävällinen taho, vaikka jos sieltä Teneriffalta joku katselee nytten lähetystä joku viehättävä naisihminen, niin minut saa kyllä kutsua sinne ja ihan vaikka omalla kustannuksella tulen sitten sinne ja jos vaan ylläpidät minua. Se on ylläpidätty mies. Olisi se mahtavaa. Mulla on nyt seuraava 3 kuukautta taas tässä semmoista, että kun ei tuo typpi osannut mitään nyttenkään taas tehdä minun suhteen. 3 kuukauden päästä on uusi yhteydenotto heiltä. Niin myös tää on niin mutta tästä tulee videota vielä, että mikä on tää naurettavuus tässä näissä hommissa. Joo. Ja taas on tullut paljon viestejä. Siellä sitten saunasta käydään keskustelua. Hyvä juttu. Hyvä on Nobelen kärjistys. Kärkkästi, joo. Joo, ei kirjoita kärkkästi, tai saa kirjoittaa kärkkästikin, mutta otetaan kaikki huomioon tällä kertaa. Pidetään semmonen hyvän mielen pikkujoulu. Eiks niin? Hyvän mielen pikkujoulu. Voisiko sangriaa tehdä kotiviinistä tosiaan? Kyllä voi. Kyllä, siis yleensä mie käytänkin kotiviiniä siihen sangrian pohjaksi. Kyllä. Onko sahdit tilattu jo jouluksi? Meidän sahtia harrasta. Kotiviiniä valmistuu, sitä on vielä, me on 2 lasista juonut, eli sitä on vielä 24,5 litraa. Vähän reilu. Se Tomik, hyvää juhannusta kaikille. Eikö ole kiva katsella noita kesäisiäkin filmejä välillä tuolta? Niin, Pukkiville vissiin tutustunut Marko Poi 87 Niilo 22 tuotantoon. Kyllä olen molempien tuotantoon. Totta kai sanotaan näinpä, että kuinka voisi välttää, ei mitenkään voisi välttää tutustumasta. Marko ei ole tilauksessa, mutta kyllä me Niilon videoita kahtelen. Niilohan on osallistunut jopa näihin meidän live-lähetyksiinkin välillä ja ollaan Facebook-kavereita ja näin päin pois, että siinä mielessä tapaamista odotellessa. Että kunhan vaan sinne Lempäälään päin milloin tieni vie, niin ihan varmasti käyn Niilon kanssa tapaamassa. Katsotaan mitenkä meillä juttu luistaa. Miksi jätkä asuu Suomessa sitten? Ai siis minäkö? Niin, hyvä kysymys. Eikä ookin hyvä kysymys. Asun Suomessa sen takia, että mulla on asun täällä Joensuussa nimenomaan sen takia, koska täällä mulla on rakkaat omat lapset, omat lapsenlapset. Ja haluan olla, siis mulla on nytten virka, ukin virka.
Mikä on, siis se ei ole mikään virka, vaan se on arvonimi olla ukki. Isäksi pääsee kuka tahansa, mutta ukiksi pitää olla ja sitten enempi merittejä. Toki niihin ei itse pysty enää vaikuttaa ihan kaikkeen, mutta, mutta ei saa myöskään haulikolla ajaa kaikkia niitä tyttärien kosioitakaan pois, että pääsee ukiksi koskaan. Rakastan olla ukki. Ihan vilpittömästi ja oikeasti. Täällä on lunta, kyllä. Mikä pontikaseka on parasta? En lähtisi pontikkaa sotkemaan oikeastaan mihinkään. Jos on pakko, niin sitten kolaa. Pudasjärvellä, kun asuin, niin. No, sanotaan näin, että siellä oli pontikkaa tarjolla. Ja kyllähän sitä kokeiltiin mitä tahansa siihen pontikan sekkaan, mutta kun ei se kertaalleen tai 2 tai 5 tai 15 kertaa poltettu pataa, niin siitä kun yksinkertaisesti ei vaan se maku lähde enää pois, niin se oli aivan sama mitä siihen sekaan laittoi. Kaikista paras oli ottaa se jäähdytettynä snapsina, niin silloin mahdollisimman vähän joutui juomaan sitä, sai nopeasti suun tyhjäksi, niin kyllä näin oli. Hyvä pontikka on sitten, käy vaikka mihin tahansa drinkkiin pohjaksi, eli kyllä. Huono pontikka, niin sitä ei hyväksyä millään. Ei millään. Mikä on Jonetsin vahvin alkoholijuoma, mitä oot juonut? No, kyllähän te kaikki olette varmaan nähnyt videota, kun viruvalkeeta raakana otan, mutta se ei ole vahvinta, vaan Spiritus Fortus. Mitenkä paljon me uskallan kertoa tästä? Sanotaan näin, että erään lääkärin poika oli lapsuuden ystäväni ja sieltä nyt silloin tällöin sitä Spiritus Fortusta 98% tuli sitten jollain ihmeellisellä tapaa juniori-iässä. Ja sitäkin raakana olen ottanut, mutta se on jo pikkusen liian kuivaa. Tai ainakin oli lapsen tai nuoren, erittäin nuoren suussa se oli melkoisen kuivaa ainetta. Joo. Spiritus Fortusta. Laslo, terve. Terve. Pärnäsiinen juoma pontikan sekaan peittää maun hyvin. Siis huonon pontikan makua ei peitä kyllä yhtään mikään. Ei yhtään mikään. Et se on kyllä taivahan tosi. Ja silloin se kannattaa niin kuin vetästä ihan oikeasti raakana. Mutta ehkä päärynäsiideri voi olla semmonen, mikä vähän peittää sitä. Kanasota, niin näin tehdään, pitääpä kaikki riipasta tonttulakit pääkähän tosiaan, kyllä. Joo, niin teidän Laslo, mitä isäntä on joulufiiliksissä? On hyvä. Hyvä Laslo. Hei, Laslolta pitää kysyä, sulla on se kennokamera. Niin. Mie en ole ihan sisäistänyt sitä ideaa vielä.
Eli Lasula on kuvaamassa koko ajan samaa kohtaa, ei edes mitään semmoista mitään liikekohtaa, vaan siinä niin kuin suuri osa taivasta ja osa taivaanrantaa ja vähän mettää näkyy siinä ja muutamia pikkuvaloja. Niin mikä on pointti? Onko se siinä, että siellä niin kuin käydään sitten sitä keskustelua tavallaan chatin välityksellä? Kerropas, avaa mulle tää asia, Laslo. Hyvä kanava muuten sulla. Ihan mielellään kahtelen. Hip hei, Finland, Morojones, mä käytän alkoholia vain humaltumistarkoituksessa ja ikää on vasta 52. Kuulehan nuorukainen, sinä olet oikealla jäljellä näissä asioissa. Näin pitääkin, ei sitä ole tarkoitettukaan sillä tavalla nautinnolliseksi. Toki nyt kun tilasin noita juomia ja sainkin niitä, niin ja just otin vermut biancoa tätä näin, niin kyllähän täytyy sanoa, että hyvähän se on. Siis todella hyvää maultaan. Ja tätä saattaa jopa tehdä sillä tavalla, että ottaa lasillisen, ehkä tuollaisen niin kuin, esimerkiksi raskaan ruoan jälkeen, ottaa sitten se snapsilasillisen vähän niin kuin ruoansulatusta edistämään. Ja kyllä minäkin otan humaltumistarkoituksessa alkoholia. Ja silloin maku on niin kuin aivan sivuseikka siinä. Haisulle kysyi, jos pitäisi valita, niin kumman ottaisit, pontikkaa vai kilju? Pontikkaa ihan niin kuin 100-0. Ei mitään. Kiljusta saa tehtyä sen pontikan kyllä. Mitä sangria maksaa viinakaupassa? Kehtaisiko joku kahtoa? Koska siellä nämä miedot, siellähän on sangria löytyy esimerkiksi. Mulla taitaa muuten olla, ottakaapa pikku hetki. Ai ei tää ollutkaan. Tää oli Gato Negroa. Mä muistin, että mulla on tuossa hyllyssä tämmönen litran pönttö. Mä muistelin, että se oli sangria, mutta tää onkin Gato Negroa. Siellä on niin pimeä siinä nurkassa, missä kamera on, niin mä noita valoja vähän siirsin eri paikkaan, ettei ne perkele polta koko ajan tonne minun silmiin. Niin mitähän tää sanoo? Tästä on tullut punaviinietikkaa. Tää on ollut nimittäin kesästä lähtien mulla tuossa hyllyssä. Pistetäänpä syrjään. Se käy vielä mahdollisesti ruoanlaittoon. Mut. Ottakaapas minä kaivan vähän löytyisikö mulla. Joo, ei mulla ole tallessa
tallessa mutta niin kuin vastaavanlaisia tuommoisia litran purkkeja on myöskin sangriaa olemassa viinakaupassa. Siellä haisulikahto Penasol Sangria 7,99 euroa. Joo, okei. Eli 8 euroa litra, eli tuommoista niin viinin hintasta, mutta minä veikkaan, että se sangria on, kun sehän on juomasekoitus, mikä on viinipohjainen juomasekoitus, niin jos se on tehty esimerkiksi paljon Catonegro on, mitä tässä on prosenttia, tässä on joku 2,13 varmaankin, missähän se yleensä sanotaan tässä. Cabernet Sauvignon, red wine, Chilessä tehty. No oli mitä oli, ei tässä nyt äkikseltään löydy, en minä ainakaan näillä laseilla näe. Niin. Mutta jos se on esimerkiksi 14%, ja sinne laitetaan sitten muuta sekkaan, niin sehän äkkiä tipahtaa sinne 7%. Toki jos se tehdään oikein, niin sinne laitetaan sitten myöskin esimerkiksi rommia, joka saattaa olla 40%, niin sitä laitetaan sitten, että se lopputulema voi olla joku 8% juomasekoitus. Eli tuommoinen niin kuin tuplasti vahvempi kuin A-olut. Tai tuplasti vahvempi kuin keskiolut itse asiassa. Niin. Mutta kyllä niitä saa ihan kaupasta ostettunakin. Dikko tykkää Kenno Livekamista. Jones, terve. Jonets sanoo terve sulle. No, näkevähän säätilaa ja chatissa voi hupattajat hupattaa. Aivan oikein, eli sitä me niin on siinä käsittänytkin, että näin se Laslo menee. Houkosole ja täällä on ryyppäjäiset, huono teoria. Jaa, mikähän teoria se oli? Mistä aineksista hyvä booli? No se on kyllä niin makuasia, että ja tilanteesta riippuen, porukasta riippuen, minkälainen on. Jos sulla on moottorikerhon häät, niin ehdottomasti pohjaksi sinne laitetaan pirtua tai viruvalkeeta tai jotain älyttömän vahvaa alkoholia ja sitten joku Maria Helmek siihen. Tuo riippuu niin monesta eri asiasta. Mutta hyvään makuunhan siinä niinku koitetaan tähdätä ja boolissa taas sitten, kun se riippuu niin siitä tilanteesta, että alkoholin määrä koitetaan saada niinku tilanteeseen sopivaksi. Maku mahdollisimman hyväksi ja sitten viinalla tehdään se joko jonnekin 5% tai 15%. Ehkä ei korkeammalle kannata edes tähätäkään. Riippuu tietysti tilanteesta. Siihen löytyy ohjeita tosi paljon. Mie en hirveästi booleja harrasta. Ehkä nyt menee booleista nuo sangria-hommatkin. Ne on vaan niinku pienemmälle ryhmälle tehty aina se sangria, kun se on yksityinen homma. Itse kanssa kannattaa sangria tehdä. Kyllä itse saa niin kaikista edullisin. Penasol sangria hyvä sanoo Kakeruipeli.
Minäkin muistelen, että minä olen sitä nimenomaan maistanut. Sisuviinaa nyt juon ja kyytipoikana lonkero, siis ensin sisuviina ja lonkero päälle. Lonkero chaser. Vai sisuviina chaser. Hookosolla valkoviini, joka on pistetty pulloon reilut 10 vuotta sitten, niin mitä se on tänä päivänä? Jos se viini on ollut koko ajan kiinni, niin se on 10 vuotta ikääntynyt valkoviini. No nyt se Jorkke soittaa sitten tänne. Otetaanpas tää puhelu nyt äkkiä tässä. No terve. Terve. Ihan vaan lähin tuossa pari WhatsApp-kuvaa ja ihan lähin vaan nyt näin joulualla niin kun ajattelen viestiä ystäville, niin ihan sullekin myös. Joo. Hyvää joulua sinne tässä näin, kun ollaan aika niinku lähellä kohta tuohon hetkeen, niin ihan hyvää joulua myös sulle sinnekin ja kaikille muillekin. Kiitos, kiitos. Oot muuten live-lähetyksessä juurikin. Ihana totta. Live pyörii, se on tähän aikaan perjantaina. Mitä? Et mä oon tässä varmaan live pyörii tähän aikaan jo. Joo, pistin tänään nyt päälle tuossa. Viime viikolla ei liveä ollutkaan kertaakaan. Niin. Joo. Aika vähän vähemmän on jäänyt tuo YouTubeen katsella, mutta aina ilta niin aina katsella ja sunkin noita videoita ja sun muita. Niin. Ne. Nyt kun on tää tämmönen perhe-arkielämä, niin sit on vähän jäänyt vähemmälle, kun ei ole enää poikamies, niin on kaikkea muuta sitten siinä ohjelmaan. Niin. Joo, sullakin sielläkin aina välillä akotut ja sitten poikamiehenä ja nyt sulla on taas se akottumisvaihe. Joo, ja oikeastaan niin toivottavasti niin tällä hetkellä näyttää siltä, että on niin semmoinen niin loppuelämän sitten vaihetta, ei enää semmoista poppimista, että on vaimo ja tuleva vaimo ja elämä vie eteenpäin ja hyvissä merkeissä mennään ja kaikki on hyvin. Niin. Joo, tällaisena vannoutuneena poikamiehenä sanon, että otan kuule Jorkke osaa, että... Niin, kato, kyllä mä pitkään poikamies ja reissuja tein, mutta sitä oikeastaan tuntuu vielä oikein löytyvän, niin kyllähän nyt on kohilleen tullut. Joo. Aikaisemminkin vei. Joo. Sitten monta mutkaa käydä. Niin, näin se meni. Näin. Tuossa sen verran sanon kuuntelijoille, katselijoille, että härän kylmäsavupaistia on siellä Jorkella ollut aika mahtavan näköistä lihaa, että... Tää on tää... Sainkohan me tuon... Tuo on ihan leikkelettä ja sitten tämmöisen lihakönti, mikä on barbacoalla maustettu ja paittoon parisataa asteesta puoli tuntia ja tuli roseeta ja sitten laitoin vielä puoleksi tuntia uuniin, niin tuli sitten kypsää, että on niinku molempia. En mä tykkää kypsästä ja mä tykkään kypsästä ja vähän roseesta. Aivan, niin tuossa näyttää olevan. Vähän molempia. Joo, ihan niinku menee vaikka tuolla niinku suolat palana iltaa kun istuu, tai sitten vaikka leivän päälle, tai miksei hampparin väliinkin. Nee. Se on toimii. monikäyttöinen liha. Tässä aikaisemmin keskusteltiin tuossa chatissa niin näistä valmismarinaadeista. Esimerkiksi broilerin koivet siinä oranssissa kastikkeessa, tiedät kyllä tapauksen, niin onko sinun suosikkisi? No kyllähän se menee, jos se nyt sanotaan, niin kuin sanotaan, että menee pahan päivän varalle semmonen. Joo. Mutta kyllä mä aika useasti pesen marinaadit pois ja sitten laitan uuniin tai sitten mä tein joku oman marinaadin päälle tai mä täytän ne. Mä vedän viilon veitellä sinne broilerin siivuun, sinne nahkaan ja täytän ne sitten jollain hyvällä. Aivan. Joo, näin minäkin neuvoin ihmisiä tekemään, että jos ei muulla osaa täyttää, niin vaikka kimpale voita. Esimerkiksi antaa sitten maun. Kyllä. Et sitä voi laittaa sinne tai mitä nyt vaan keksii, mutta kyllä mä usein pesen ne marinaadit pois ja se työnnä sinne uuniin. Ja sitten on tietyt lihat, semmoisen on se lihapiivi tai lihaköntti. Mutta piiveistä tietysti mä pesen on marinaadit pois ja marinoin ne itse. Joo. Ne ei ole kaikki ne marinaadit niin hyviä niissä lihoissa kuin ne on. Joo, kuunnelkaapas nyt työ siellä, ketkä olette seuraamassa tätä lähetystä, niin näin sanoo toinenkin puoliammattilaisia me ollaan molemmat tässä ruoanteossa, mutta me ollaan Jorken kanssa helvetin hyviä syömään molemmat, eikö ollakin? Kyllä, siitä mä en lähde
muuttamaan eikä kiitämään eikä Ne. tinkimään, että mä oon kova syömään ja tykkään syödä ja hyvä ruoka, Ne. parempi mieli. Aivan, näin tekee. Näin tekee. Ja liharuoka on mulle semmonen, että mä teen niinku lihasta lähes melkein mitä vaan. Kyllä mä kun kauppaan mä kävelen, niin kyllä mä lihaosastolla menen ensimmäisenä katsoa, että olisikohan siellä mitään hyvää tälle päivään laitettavaa. Joo, ei, minustakaan ei niin kuin kasvissyöjää saa. Kyllähän me kasviksia syö, mutta pelkästään kasviksen syöjää, niin vaikka miten kukaan hehkuttelisi niillä terveysvaikutuksilla ja tois helvetimoisen pinkan todisteita nenää eteen, niin en mie siltikään, mie vaan yksinkertaisesti tykkään lihan mausta ja siitä tuntumasta, niin kun se pureutuu hampaisiin. Ja On, ja sitten, että kyllä mä niinku salaattia mä tykkään syödä, teen niinku salaattia usein, mutta sanotaan, että niinku mitään niinku rehusyöjä musta ei tuota. Kyllä se liha on ollut aina kun pikkupojasta asti mulla ja Ne. isä oli hyvä ruoanlaittaja, niin kyllä ne opinahjat on niinku ihan sieltä pikkupojasta asti tullut. Että ja sitä rillaaminen kesällä on mulle semmoista niinku se, kun mä savutan lihaa savupönttössä ja rillaan lihaa ja monessa muodossa voi lihaa tehdä ja se on ihan sanotaan niinku taivasovaa rajana rillaamisessa. niin, ehkä niinku mielikuvitusrajana. No sanotaanko näin. Niin. Mä vaan voin kokeilla ja sit mun tulee aika usein sillä, kun mä otan jotain liharuokaa tai mitä vaan, niin sit mä kokeilen. Pieniä mausteita, miten tää toimis ton kanssa ja teen pienen annoksen ja vitsi tähän toimii tohon. Ja se yksi mauste voi antaa sen maun siihen, että on niinku kruunaa kaiken. Aivan, näin on, näin on. Et kokeilemalla, vaikka tuntuu hullulta joku resepti tai mauste, että vaan tota ja tota tohon noin, niin se voikin hyvää. Niin, näin Se on. on ihan se, mun mielestä niinku ruoanlaittaja, mäkin olen varmaan niinku, no, amatööri ruoanlaittaja, mutta rakataan ruoanlaittoa. Ja totta kai sen sitten syömistäkin totta ilman muuta, niin se on vaan ihan niinku, mitä sulle päähän tulee mieleen. Niin. Ja sit on joskus niinku ajatellut, mä joskus oikeastaan kokeilinkin tämmöstä, mulla oli jotain lihaspiimejä naturellia ja siinä mä laitoin sinne öljyä ja rasvariimia ja pikkusen laitoin konjakkia sinne ja annoin sen marinoitua semmoisen tunnin pari jääkaapissa ja sit mä löin sen tonne uuniin ja siitä tuli helvetin hyvää. Siihen vaikka joku pienet perunat salaatti, niin se on siinä. Mm. Näin on, näin on. Mutta Mm. mä taidan tossa lyödä kans vähän niinku, kun meillä on televisio päällä, niin taidanpa lyödä tossa, kun se on lives päällä, niin läppärin tuohon sivuun ja seurataan lähetystä. Aivan, niin, pistä telkkari hiljaiselle ja Jonetsi striimit sieltä kovalle sitten. Ämöreitten kautta ihan sieltä Ai niin, semmoinen on pakko mainita. Ensimmäistä kertaa elämässä emännän kanssa tehtiin me tehdään viiniä, mutta me ei viiniä juoda, miksi me tehtäis sitä. Ne. Tehtiin ensimmäistä kertaa olutta, 23 litraa ja ostettiin ne aineet ja annettiin viikon käydä, se kävi loppuun ja sitten mä toissaisena pullotin ne 1,5 litran pulloihin ja panin sokerit pohjalle ja sitten mittasin niin paljon kun se on polttaa, niin nousi siihen 5 ja 6 välille. Ja niin siitä yhtä pulloa maistoi, kuten testipulloa, niin eihän se ollut semmoista niinku hyvää, mutta sanotaan, että juotavan makusta. Joo. Mulla on pikkuinen sitruunamehua, ihan vähän sen, niin kyllä se hyvä oli. Joo. Sitten oli tämmöinen testi, ja nyt tuli 12 pulloa. Et teit vähän niinku meksikkolaistyyliseksi sitten sitruunan kanssa. Joo. Et yksi pullo, kun ottaa testiä ja se päähän menee, niin silloinhan se on onnistunut. On. Tuossa nimittäin oli tänään chatissa juttu tuosta oluen paneemista. Se on paneemista. Eikä tekemistä. Siekin oot päässyt kuule Jorkke paneemaan nyt. Ja emännän kanssa vielä. Jumalauta. En mä tiedä, siis se maistuu niinku semmoselle niinku väljähtyneelle kotikaljalle. Joo. Mutta kyllä mä uskon sillä, jos siinä 5-6 volttia on, niin eikö se panna hattutelineeseen myös. Aivan, ja silloin maku on täysin sivuasia siinä. Oh. Ne, näin on. En mäkään niinku mauta hän juo. En minäkään. Kyllä mulle päähän menee, niin mulle riittää, että okei, tää toimii ja hyvä fiilis ja mikäs siinä. Joo. Mullakin 3 päivää sitten lopetti käymisen tää viini. Eilen makeutin sitten tuossa ja laitoin 5 litraa
kattilassa makeutin, nostin sinne 50 reiluun lämpöasteet, eli hiiva kuolee silloin, ja sitten laitoin sokeria sinne ja makeutin ja pistin nyt se on ollut vuorokauden tuossa partsilla, just sopiva lämpötila silloin, nyt on 0 astetta justiinsa ulkona, niin täysin kesken käynyttä, mutta kyllä juo ja päähän se nousee. No, Ja se on alkoholin tarkoitus. eihän se, niinku se maku aina niinku se varmaan se paras. Mutta kun se päähän menee, että se toimii, Ne. niin tässäkin nyt kun oluet on mulla ollut tuossa pulloissa, niin sanotaan 5 päivää viikko. Ja sitten vaan kylmään antaa siellä olla pari päivää. Ne. Ja sen mäkin on kuullut, kun sokerit pannaan just sen takia sinne pullon pohjalle, että sinne tulee sitä hiilihappoa ja vähän niinku makeutta siihen. Joo, eli saahan taas siis uudestaan se hiilihappopitoisuus siinä suljetussa tilassa sopivaksi. Joo, ja sitten kun mä letkulla vedin toisen säiliön ja sitä on pullottama, niin sitten kun mä pullotin, niin sinne aina tulee pikkusen sitä hiivaa ja pitääkin kuulemma tulla. Joo. Mutta ei saa niinku liian täyteen laittaa, koska se vähän niinku pikkusen jatkaa se, kun on sokerit, niin se jatkaa pikkusen sitä käymistä vielä siellä. On siellä saat kyllä pommin tehtyä, ainakin jos muovipulloihin laitoit, niin Sanotaan tuossa mennään, kun 2000 pulloa tuossa meidän kauppakompassa, niin mä saan kuunnellaan sitten ensi yönä, mitä alkaa posahtelemaan. Että kyllä, niistä saa nimittäin oikeasti pommeja tehtyä, jumalauta, se on, mulla on kerta, joo, mulla on kertaalleen tuota selän takana noin reilun puolen metrin päässä räjähtänyt mahlasta tehty ei se kiljuukka edes ollut, vaan mahlasta tehty juoma, joka oli sokeripitoinen, joka oli tuommoisen 2 litran venäläiseen limsapulloon, muovipulloon laitettu. Ja ne on pikkusen ohkaisempia ne venäläiset muovipullot kuin mitä suomalaiset on. Ja se saatana, siis me on tykistön mies ja me tiedän miten tykki räjähtää. Kun se pamahtaa, kun tykillä ammuttaa, miten paljon se pamahtaa, niin se oli jumalauta, niin kun tykillä olisi ammuttu siinä puolen metrin päässä selän takkaan, niin mulla menisi mennä huonot housuun. Joo, tykkimiehenä pikkusen rupesi jöpöttämään tietysti, mutta kyllä, otti tosi koville. Mutta hei, niin. Jatketaan, hei, mä laittelin tuosta seuraamaan ja sun live-lähetystä ja Joo, ei mitään, oli kiva tässä turistaa joutsi, niin ei muuta kuin jatketaan iltaa. näin tehdään. Ja sano emännälle oikein lämpimiä rakkaita terveisiä tietysti, niin kuin me aina laita emännille rakkaat terveiset. Totta kai. Mutta palaillaan, on hieno kuulla sinusta. Palaillaan, kiitos Jouni, jatketaan iltaa. Jatketaan, okei. Moi, Joo, moi. moi moi. Ihana kuulla ihmisistä. Tää on en kerro sen enempää, mutta koskaan ei ole tavattu, mutta meistä on minun mielestäkin tullut sillä tavalla lämpimiä ystäviä. Ja ihan varmasti tavataan Jorgen kanssa vielä joskus jossain vaiheessa. On semmoinen tyyppi, että johon haluan tutustua ihan oikein. Tekee musiikkia itse, soittaa kitaraa, on niin kuin, hyvin lahjakas, monipuolinen ihminen ja aika rankkaakin elämää siellä takana. Mutta niistä ne helmet oikeasti sitten suodattuu. Joo. Ei ruveta herkistelemään enempää. Nyt meillä on pikkujoulut täällä. Jee! Niin vietetään pikkujoulua. Katsotaan mitä teillä on tullut viestejä. Tässä on tullut paljon viestejä. Harry Ho on Lidliin päässyt hyvä. Haisuli näyttää chili out red sangria 2 litraa hanapakkaus 18,99 eli 9 € litra. 9,5.
15% ehdoton minimi, koska jos tekee 20%, niin porukka kahtuilee saman tien. Eli nyt puhutaan siitä sekoitus viinistä. Tekila aika paha, mutta voimakas. Litlin kotumainen on ollut hyvä ja edullista hyvää. Milloin Jorkke veetteeksi? Kanasutinen. Milloin Jorkke veetteeksi? VT:ksi. Toivottavasti Jorkke olisi jossain vaiheessa VT:nä. Jorken toivoisin tänne. Ehkä tässä alkuvuodesta niin voi olla, että saamme tänne, tai ainakin hän on pyytänyt, että pääsisi tulemaan, niin Jahnukainen, Jahnuradio kautta Yöradio, Jahnukainen olisi tulossa tai on tulossa jossain vaiheessa tuossa ensi vuoden puolella. Katsotaan vaan aikataulut, että sopii. Niin tulee VT:ksi tänne ja päästään tekemään semmoista yhteislähetystä sitten oikein nettiradio-ammattilaisen kanssa. Jahnu on tehnyt nimittäin sitä radiolähetystä, radiopuolen lähetystä nimenomaan älyttömän pitkä, varmaan 10 vuotta, ehkä toistakymmentä vuotta, mutta siitä tulee sitten lähempänä kun se sitten alkaa toteutua, niin sitten pidetään semmoinen juhlalähetys, että Jonetsin ensimmäinen oikea VT, onhan näitä vosuja ollut täällä, mutta vittuako niistä. Joo. Ruokavideot on 10/5. Okei. Hyväksytään. Lidli ollut 77 senttiä purkki. Oho, plus pantti. Suomen halvin ollut. Varmaan. Jorkke on mukavan kuulunen isäntä. Jorkke on siis vitsi, että siinä on mies paikalla. Paljonko maksaa kilon sokeri? Onko tämä niinku KOMPA, että se maksaa kilon? Tokmannilla oliko 58 vai 59 senttiä kilo? Ei se ollut mikään kompa. Antti Pulkka, ootko koskaan reenannut, tehnyt lainausmerkeissä ruumiillista työtä? Todella hyviä ruokia raskaan työn päätteeksi. Olen reenannut, on nostanut painoja esimerkiksi ja useamman vuoden ajan. Ja minä olen ollut juniorina silloin kun täytin 16, 17 ja 18. Näin 3 kesänä olin Hartwallilla apukuskina ja sitten viimeisenä kesänä olin myös kuskina. Ja se on todella ruumiillista työtä. Et siinä on hieno seurata sitä kehitystä, että kun aloittaa silloin kesäkuun alussa 4 koria kantaa ja helvetinmoisella puuskutuksella, niin sitten elokuun alussa 8 koria on päällekkäin ja ei minkäännäköistä hengästymistä tapahdu. Se oli mieletöntä treeniä. Vitsi, että minä tykkäsin. Siis todella tykkäsin siitä hommasta. Se oli siis aivan sika hommaa. Ja etenkin kun apukuskina on nuorena kundina, niin kyllä siinä jätkä laitetaan hyppäämään. Mutta oikealla asenteella kun on töissä, niin siitä nautti ihan todella paljon. Nyt tätä nykyään niin en rupea enää rääkkäämään itteeni. Eihän sitä tiedä, joku päivä tulee sekin mieleen vielä, mutta en ainakaan näe flunssassa. Paukku Raatala ottaa tänään käymään viinit jouluksi. Kyllä vielä kerkki. Uusimmat kiljunteko-ohjeet. Sokki on ykkönen kysy.
En miete kiljuja, mieteen laatuviinejä. En voi antaa kiljuteko-ohjeita. Vettä, sokeria sekä hiivaa. Siinä se no siinähän se tuli. Paukkurauta on. Toki makua voi sitten vaikka marjoista tai vaikka no enpä kehtaa sanoa. Taatelit. Kyllä käy, taatelit käy kyllä. Nykyään on laillisesti tehdä vaikka ilman marjoja YMS. Kyllä näin on. Volumet kaakkoa. Jäädytettyä tuoremehua. Mie teen, tai ainakin yritän tehdä taas kertaalleen appelsiiniviinin, kunhan nyt pakkaset tulee ulos, että saa ulkona jäädytettyä töntsät. Ei nykyään kukaan laita. Plakua Doktori, hyvää joulua Jones täältä Jyväskylästä. Siis minkähän takia tämäkin oli niin kuin määritetty tarkastettavaksi? Kyllä nämä algoritmit on aivan perseestä välillä. Hip hei Finland ja ainut oikea PSTK ja Huikkavaara 3/87. Panssarin torjunta. Rykmentti. Jesse Soranen, morjens Jones Okkonen Oulusta pelkäkänä poliisi. Toripoliisia olen jopa halannut Oulussa. Olen Oulussa aika paljon käynyt ja viettänyt aikaa. Siellä on sukulaisia Oulussa Haukiputaalla. Siellä suunnalla muutenkin tuttavia ystäviä paljonkin. Ja en ole Oulusta, me on Joensuusta. En pelkkää mie en pelkkää mitään. Mie en muuten oikeasti pelkkää mitään. Ainut mikä on mulla, niin minä en halua itselleni kipua, mitä en pysty hallitsemaan. Että ehkä se voisi olla semmoinen pelko, mikä mulla on, mutta minä olen päättänyt jo kauan aikaa sitten, että minun ei tarvitse pelätä. Ei mulla ole semmoista asiaa, mitä minun pitäisi pelätä. Ja näin ollen emme pelkää mitään. Miksi pelkäisin? Mikä on pahin, mitä voi tapahtua? Mulle pahin oikeasti on se, että me joudun sitä kipua kokemaan. Kuolema ei ole niin pahaa, koska siitä ei enää niin kuin tiedä nähtävästikään mitään, mutta no okei, hei, me ollaan pikkujoulussa, ei mennä näin syvällisiä asioita vielä. No. Dysi dissatisfaction. Terve Jonas, katso sun läskisossi-videoa ja musta tuli heti fani. En ole koskaan itse syönyt läskisossia, mutta söisin kyllä kaikki läskisossit, jos sä tekisit ne. Hienoa. Jorkke täällä ollaan, Jorkke Linna, terve. Sait muuten Jorkke tuossa positiivisia lausuntoja, että mukava mies kuulostaa olevan siellä linjoilla ja mukava mies se siellä onkin. Kiljunteko on niin helppo, ettei tarvitse edes ohjetta. Kyllä näin on. Haisulle kysyy, missä Jonetsokainen armeija itse kävi Haminassa. Toisen kerran tänä iltana olen käynyt Ylämyllyllä. Tykistössä olen tykistön kersantti. Alikessuna tosin kotiuduin sieltä, mutta sitten kertausharjoituksessa on ylennytty kersantiksi. Eli minä olen herra kersantti sinulle. Juuri sinulle. Desinfaction, ootko tehnyt jotain sun paralle jotain retusointijuttuja, no vai onko se oikeasti vaan noin hyvä? Tää on ihan oikeasti vaan noin hyvä. Ja sitten kun tämän vielä pikkusen laittaa vähän valkosta peliin tuossa kun lähden
joulupukihommiin, kun nämä tahtoo tupakasta mennä keltaisiksi nämä viikset, niin kyllä tää on kyllä ihan oikeasti. Kesäkuussa viimeksi ajoin, olikohan kesäkuun alussa, niin ajoin posket paljaaksi ja kaulan. Että kun on antanut täältä kaulastakin, niin kuin että täälläkin on sitä tuuheutta, niin kyllä sitä vaan niin kuin oikeasti tulee puoleen vuoteen tämmönen hyvä. Mutta tää on vähän semmoista kidutusta tää puoli vuotta kasvattaa. Ja sitten kun mulla on nyt vaan 5 paikkaa, niin mie en tiedä, että korvaako se sitä kaikkea kidutusta, se ei saatu raha. Mutta siinä on onneksi sekin, että mie saan siitä nautintoa jopa siitä lasten kanssa ja toki vanhempienkin kanssa olemisesta, siitä lahjojen jaosta. Se on niin erikoinen päivä, erikoispäivä. Ei millään fingerporillisella mielellä, vaan ihan vilpittömästi. Minä rakastan sitä joulupukkina olemista. Just niiden lasten ja just niiden aitojen reaktioiden takia. Se on jotakin niin uskomatonta, että te olette pojat puoletkaan, etteikö tytöthän ei tule sitä koskaan kokemaankaan, mutta pojat puoletkaan ei sitä neljännes, ehkä 10% saattaa joskus kokea sitä. Joo. Jorkke sanoi, saisiko kohta lähettää yhden kitaran soittolaulun? Nauhoitettu, jossa laulan ja tuttu sulle ja monen nautin 3 kuukautta sitten. Tuo on vähän kaksipiippunen juttu. Toki minun puolesta käy vallan mainiosti. Ja laitetaan se pätkiin niin, että YouTube ei pistä sitten bannaan tätä koko minun kanavaa, koska ne on kuitenkin kaupallisia kappaleita, jonka oikeudet omistaa joku muu, vaikkakin ne on sitten esitetty täällä, koska en nyt kokonaan halua sitä niin kuin monetizationia tällekään videolle sitä, kun tämäkin saattaa elinaikansa aikana tuottaa mulle 3 euroa tää video. Nekin on tähdellistä asiaa. Laita vaan. Ja miten sulle käy? Ehdota mulle tapaa, millä tekisit sen laittamisen. Mutta hei, minun pitää nyt välillä käydä tyhjentämässä itseäni ja mulla on tää sätkäkin valmiina tässä, niin minä laitan teidät taas vähän aikaa kahtomaan noita vanhoja videoita. En edes kysy, että jos passaa, koska se nyt on aivan sama passas tai ei. Tää on minun kanava ja minä hoidan tätä. Tehdäänpä sitten semmonen kesäinen sangria-tyyppinen juoma. Vähän niin kuin tässä nyt ei sangriaa ole lähellekään, mutta semmonen kesäinen raikas juoma. Pohjana käytetään tätä aivan ihanaista aurinkoviiniä, eli appelsiinimehukiljua. Muut tarvikkeemme ovat Ekströmsin mustaherukkamehu, Red Orange limonaadi, Rainbow, sitruuna ja appelsiini. Ja sitten tulee vielä persikoita. Tässä on persikkaa ja tätä persikan imelää lientä. No niin, ja jäät tietysti puuttuvat. Ja siinäpä on jäitä
hiukkasen sulaa niitä jo, mutta eipä se haittaa. Laitetaan tuonne kannuun. Sillähän ne sulaa sitten loppuun. Kannun nuo jäät, niitä vesiä en tuohon nyt. Antakaa vielä kaada. Ja appelsiini. Aurinko. Viini. 0,5 litraa tuonne nesteeksi. Se on just sopiva annos tuo 0,5 litraa. Sitten pistetään pikkusen tätä mustaherukkaista Ekströmsin mehua. Tää on älyttömän hyvä mehu. Tän ei todellakaan tarvi paljon laittaa. Se antaa hyvin makua sinne. Joka tapauksessa. Ja pilkotaan sitten vähän noita juureksia. Eli puolikas appelsiini. Sen voi nyt laittaa vaikka lohkoiksi tai miten sen haluaa tuonne sekkaan. Ne pessyttään kuumalla vedellä tuon kuoren. Mutta jos joku ei pöpöpelkonen siellä epäilee, että pöpöjähän siitä tulee, niin siitä vaan ei kun kuorimaa appelsiini, mutta minä en ole niin pöpöpelkonen. Ja kaikki mehut tuosta. Sitten sitruunaa, 0,5 sitruunaa. Tätä minä en laitakaan tuota, tämmöinen vaan pelkästään tuo sitruunamehu tuonne 0,5 sitruunan mehu. Se antaa mukavasti kirpeyttä siihen juomaan. Noin. Siinäpä meillä on nuo sitrusaineet. Ja tätä minä en ole ennen kokeillut, mutta täällä on näitä tämmösiä aika mukavan makuisia makeita laittaa noitakin tuonne muutama. Niitä nyt ei paljon tarvii per annos äännää tästä. Liiskantoa. No, on hyvä olla ihan olla joku haarukka. Minut haastoi yksi joo. Tuo näytti nyt se, että mulla oli sekoitettu lista siinä, että se nyt on sekoittanut ne listat. Aina niin näytti ne kaksi samaa nyt tuossa pyörittävä heti alusta uudestaan. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus rasittaa teitä samoilla jutuilla montaa kertaa. Mutta mulla on sekin mahdollisuus. Itse mulla tuli hyvä asia mieleen tuossa, mitä mä olisin sanonut teille. Mihinkähän se liittyy? Se liittyy johonkin näissä aikaisemmissa jutuissa. Mutta en nyt muista. Mennäänpä eteenpäin. Ehkä se tulee mieleen vielä tuossa. Plague Doctor kävin tuossa viikko sitten silmäleikkauksen. Nyt ensimmäistä kertaa moneen vuoteen näen. Varmaan kaihi oli kyseessä, harmaa kaihi, eikö niin? Sinikaihiahan ei käsittääkseni pysty leikkaamaan. Molemmat peukut ylös. Mä muistan, kun minun isä kävi harmaa kaihi leikkauksessa. Sitä ennen se niin kuin, jos se jotain, niin kuin esimerkiksi se tykkäsi tehdä ristisanatehtäviä. Se laittoi tällä tavalla näin. Ja tästä sitten pienestä aukosta kahteli, eli silloin se niin kuin katse terävöityy, kun aukko pienenee. Niin silloin se näki siitä, mutta voi että senkin, siis minä muistan sen, miten se oli niin kuin, että vau, tää on niin kuin, jee. Otetaan isän muistolle, minun isän muistolle, mulla oli hieno isä. Opetti kyllä niin paljon kaikennäköistä
hyvää ja tarpeellista. Kyllä. Mutta vielä hienompi mulla oli äiti. Se opetti sitä, että miten rakastetaan. Ja se on vielä tärkeämpää elämässä. Black Doctor, muistatko, kun kerroin silloin puhelussa, kun oltiin, että en pysty ajamaan autoa tai mitään ajoneuvoa? Muistan kyllä. Ja nyt varmaan pystyy. Ja nyt pystyy, niin. Ihan mahtava homma. Kyllä lääketiede osaa tehdä ihmeitä. Saiko ne sitten linssikorjauksetkin tehty, eli varmaan et laseja tarvii mihinkään lukemiseen nyt enää. Marjut Mäntylä, hyvää iltaa. Okei, hienoa, että saadaan tänne naiskauneuttakin. Naiset on aina kauniita, eikö ookin? Mitä mieltä pojat on? Onko naiset kauniita? Siis mie tämmöisenä niin kuin umpiheterona miehenä paljon mieluummin tykkään katsella. Esimerkiksi kun juttelen ihmisen kanssa face to face, niin kyllä minun mielestä paljon mukavampi on se, että siinä on nainen vastapäätä, koska minä saan myöskin nauttia siitä imeä sitä kauneutta sieltä itseeni ja muuta kuin, että tämmönen partasuu karju. Noin niin kuin vähän kärjistettynä. Jorkki Jonetsilla komea parta, itsellä on pitkä parta ja toivon, että vanhana on samanlainen. Kyllä se siitä vaalenee. Siis mehän en ole vielä 70, me on 56-vuotias. Isälläni oli vaaleat hiukset jo joskus reiluna 40-vuotiaana. Ja niin on mullakin sitten vaalentunut tää kaikki, mikä on ihan mukava. Joo, se liittyi tuohon joulupukkihommaan se ajatus. Kohta se selviää tuossa, että mitä minä mietin, koska se ei ollut niinku pelkästään positiivista, vaan no, katsotaan jos se sieltä tulee. Sokkelo, kun Koivumalla on viikon kanistissa, sen tulee mahlakaljaa. Tosi laimea, mutta se on siis hiivoja on villihiivoja, joita on niin kuin meillä ihan täällä ympäri, ihan niin kuin homeitiöitä, niin hiivaitiöitäkin, hiivasienen alkioita on myöskin leijumassa. Esimerkiksi täälläkin voi olla. Ja koivun mahlaan niitä hiivaitiöitä, hiivasienen alkioita, sinne pääsee kyllä. Ja kun koivun mahla on makeaa, eli siinä on hedelmäsokeria tai koivusokeria, onko se ksylitoli ja sitten mitä siitä jalostetaan, niin tämä hiiva alkaa käyttämään sitä mahlaa ihan spontaanisti. Ja kyllä se alkoholisoituu siinä jos kasvuvaiheessa oleva koivu kaadetaan, pistään poikki, jää kanto jäljelle, niin
siellä juuret vielä luulee, että täällä ollaan hengissä ja juuret työntää edelleen mahlaa, eli ne sieltä maasta ravintoaineista tekee sitä sokeria ja työntää sitten menemään sinne puiden lehdille, joita ei enää ole, eli ne pysähtyy siihen kannon nokkaan. Ja pikkusen aikaa, muutama päivä, kun annetaan tätä tapahtua, niin se menee semmoista purppuran väriseksi. Se tulee semmoista niin kuin vaahtomaista purppuran väristä töhnää siihen, joka on hiivan aiheuttamaa se purppuran väri. Eli siinä on ruvennut jo käyminen tapahtumaan siinä ja siitä johtuu se purppuran väri. Näin olen ainakin antanut itselleni kertoa tämän asian. Härihän on Jonnella miehinen parta, kyllä. Näin on. Ottakaapa päästään joulusta ohi tuohon ehkä uuden vuoden. Sitten tulee semmoinen moottorimiehen pärräpajan parta. Ymmärrän säännöt ja jutut. Se on semmoinen laulu, kun päättyneet on päivät, mutta ymmärrän Jouni tilanteen juutimen. Päättyneet on päivät, jotka tää on kenestä? Onko tää Dan? Ei tää Danin ole, vaan tää on kenes biisi se on? Sanoppa. Kenes biisi? Siellä Harry Hou sanoi, että otetaan taas kippis. Kippis. Piruparkat, terve isän muistolle. Totta kai naiset on kauniita. Kake Rupelin vetää rynnäkkökännit. Rynnäkkökännit. Hyvä. Bueno. Bueno. Mutta hei, mulla oli jotain varattuna teille. Otetaanpa tästä tähän väliin nytten sitten jos me laitan nämä päähän, niin joulu on tulossa. Ja jouluhan on semmoinen hyvän mielen juhla. Niin otetaan vähän muistutusta siitä, että mitä se on kun lapsi ajattelee sitä joulua. Joskus illalla mun isä on tosi kiva, kun se leikkii mun kanssa. Isä on gorilla ja mä oon sen poikana. Me miekkaillaan yhdessä ja leikitään viidakkoa. Sitten se kaatuu ja suuttuu mulle. Siitä mulle tulee tosi paha mieli. Joskus äidin tai isän outo käytös voi järkyttää lasta. Miten sinä käytät alkoholia lasten seurassa? Muodosta mielipiteesi osoitteessa lastenseurassa.fi. Toivoo Alko. Tärkeitä asioita. Ja niin kuin oikeasti pitää miettiä sitä, että minkälaisen joulun kukakin haluaa lapselle antaa. Lapsuus on hirveän tärkeä asia ihmisen elämässä. Etenkin tämä aika, me ollaan semmoisessa murroksessa vielä eletään, että ei niinku oikein tiedä, että mitenkä aikuiset on, lasten vanhemmat on kasvaneet tähän multimedia-aikakauteen ja tähän tämmöiseen aikakauteen, että niinku pitää olla se kännykkä esillä ja pitää olla yhteydet sitten joka paikkaan. Että tulee hyvä mieli itselle. Siihen kun vielä vetästään sitten kunnon känät, niin
kyllä siinä on lapset aika ihmeissään. Ei tää on mikään uusi juttu. Kautta aikaan on niin pitkään kuin alkoholia on ollut elämässä, huumeista puhumattakaan, niin aina, mutta koittakaa tehdä lapsille semmonen hyvä joulu. Tässä tulee tämmönen Jonetsin joulusaarna. Otetaan nyt vielä tähän sitten tuommoinen Äiti ja Alko. Musta on tosi kiva, kun mun äiti aina välillä tanssii mun kanssa. Mun äiti on tosi hyvä tanssija. Se pyörii nopeasti niin kuin tällä tavalla ja nauraa hassusti. Sitten se halaa mua liian kovaa. Se tuntuu musta tosi kurjalta. Joskus äidin tai isän outo käytös voi järkyttää lasta. Miten sinä käytät alkoholia lasten seurassa? Muodosta mielipiteesi osoitteessa lastenseurassa.fi. Toivoo Alko. Joo. Nämä on tärkeitä asioita. Koittakaa muistaa, te jotka lasten kanssa olette, ei pelkästään jouluna, vaan milloin tahansa, niin yrittäkää muistaa tämä asia. Ajat on muuttuneet ja ajatukset on muuttuneet. Ja meistäkin että sanotaan minun ikäluokan ihmisistä, moni sanoo, että so not, ainahan sitä on otettu ja aina on tupakkaa poltettu ja aina on. Mutta ei se tarvii välttämättä olla sitä, että itsekin olen tehnyt sen, en tiedä virheen vai miten tämä nyt sanoisi. Toki olen nyt sitten jälkikäteen omilta lapsiltani kysynyt, että oletteko te saanut hirveitä traumoja siitä, kun isi on ollut kännissä joskus teidän kanssa, niin vastaus on ollut, että ei, mutta onko se vastaus sitten niin kuin vilpitön? Ei, sitähän minä en voi tietää. Asioita ei saa tekemättömäksi, mutta jos minä saan vaikka niin kuin yhden illan pelastettua tälläkin, niin silloinhan tämä on ajanut asiansa. Ei tästä se enempää. Tämä oli semmoinen tietoisku tyyppinen juttu. Ja minun mielestä se kävi tähän pikkujouluaiheeseen tosi hyvin. Koska näissä pikkujouluissa niin näissä ei kukaan kähmi pomoemäntää eikä vittuille työntekijöille eikä muuta. Nämä on tämmöiset pikkujoulut. Miksi ei tullut viime viikonloppuna liveä? Ihan täysin johtuu siitä, että ei siitä, ettäkö en pystyisi selvinpäin tekemään. Ainahan minä aloitan selvinpäin. En minä ota ennen mitään. Ja ihan hyvin voisin vetää selvinpäin koko live-lähetyksen. Mutta mulla oli paljon tärkeämpää tekemistä kuin työ. Anteeksi vaan. Paljon tärkeämpää tekemistä kuin työ. Siis te. Mulla oli Nellikylässä viime viikonlopun ja kyllä se on semmonen asia, että silloin keskitytään vain ja ainoastaan ja pelkästään siihen, että ollaan yhdessä ja tehdään ja askarellaan ja piirretään ja katsotaan leffoja ja nautitaan siitä yhteisolosta. Nelli P, 6V,
Sillä hartain toive on se, että pääsis muuttamaan ukin luokse. Vaikka kotiolot sillä on aivan uskomattoman hyvät. Siitä tulee ukille tosi hyvä fiilis sen takia, että tietää, että ukki on tehnyt asiat ihan oikein. Joo. Niin kuin olen aikaisemminkin sanonut jo tässäkin lähetyksessä, niin se ukki on arvonimi, mikä on tienattu, saatu arvonimi. Isä on, kuka tahansa voi tulla isäksi, mutta ukiksi pääsee vain arvonimellä. Hehe. Tai vaariksi, tai fammuksi, tai miksikä tahansa muksi. Mutta hei, teet on tullut viestiä taas tosi paljon. Ottakapa niskasta kiinni, jos me rupeaa herkistymään. Tässä ei ole tarkoitus siihen. No. Voiko laittaa WhatsAppin kautta? Joo, voi laittaa WhatsAppin kautta, Jorkke. Rynnäköinen Matti ja Teppo. Tapani kansa. Soita joku joulubiisi. No mulla joulubiisiä kuuluu tuossa taustalla koko ajan. Mie en voi soittaa mitään Maria Kerryä nytten esimerkiksi. Koska YouTube sitten pistää koko videon, että sillä ei voi tienata mainostuloja. Sehän ei ole se pointti, millä minä teen, mutta se on hyvä plussa. Haisuli sanoo, oma sotilasarvo on vänrikki. Hienoa. Et ole sitten päässyt siitä nousemaan ylöspäin. Pokka pitää, en itse käytä enää alkoholia laisinkaan, lapsille raitis joulu. Hienoa. Lapsuus on ihmisen parasta aikaa. Kyllä, ja lasten pitää saada olla lapsia. Laittaisiko tuliset siivet uuniin? Laita vaan. Vai olisiko Hawaii pakastepizzan paikka? Tuliset siivet. Ehdottomasti. Hullumpi ei saa, anteeksi kun lähti pelkkä linkki, mutta kyse oli siis Pede-sketsistä. Prosenttiostaja, joka käytti lopuksi olutta 100%, kun hän kyllästyi asiakkaan toimintaan. Linkkihän ei koskaan ole tänne asti tullut, eli linkkejä tuohon chattiin ei voi laittaa. Jos haluatte laittaa jonkun linkin, laittakaa se mulle mailina tulemaan jonets.fin@gmail.com. Se löytyy joka ainoan videon descriptionista mulla tuo mailiosoite, ja sitten laittakaa tähän, että laitoitte tulemaan, niin katsotaanko. Milloin nautit enää tupakan polttoa? Jos aamu ekat tuhat tuntuu euforita, niin mikä sinä? Mutta jos röökin mättäminen on vaan jatkuvaa ja jatkuu koko ajan, niin ei siinä ole mitään perää. Piti ihan katsoa välillä, että kuka tää on laittanut, oliko tää Marko Repairsi laittanut tää viesti. Ei ollut Marko laittanut. Markolle vaan terveisiä. Markohan ei varmaankaan pysty kommentoimaan tänne minun videoihin millä tavalla. Jorkke sanoi, minä kävin Kessulla ja nyt sopii, niin pistän Jounisen laulun WhatsAppin kautta ja muistan mitä sanottiin YouTube-jutuista. Jotain tuli johonkin. Iltavisa, eli mikä on punainen ja päästää äänen. Punainen ja päästää äänen. Koittakaapa visailla tuo. Mikä on punainen ja päästää äänen. Piruparkka, hyvä ajatus ja omantunnon puhdistus. 3 pisteen vihje, tää saa Lidlistä.
Mikä kalja siellä on punainen? Mie en tiedä. Arto, terve. Terve Arto. Naapurikin herännyt siellä. Mekotin 2 peukkua pystyssä. Silloin voi olla ukki vaan ylpiä. Itse oli enemmän mummolassa kuin kotona. Ei tosiaan enää ole ukkia, kun syöpä vei ja toinen kuoli aikoja sitten. Tämänkin YouTube määritteli, että se pitää tarkistaa. Siis tämä. Itse oli enemmän mummolassa kuin kotona. Ei tosiaan enää mitään ukkia, kun syöpä vei toinen kuoli aikoja. Olen todella... Tämmöistä tämä elämä on. Kuolema vie. Jorkke siellä sanoo kaikki nuo mitä näette. Marko Pollari, hyvää joulua. Jones, hyvää joulua. Marko Rouhikselle, hyvää joulua. Jones Sinatra. Kappaleella tulee kohta muista, aikuiset ei tarvii lahjoja, se on lastenjuhla, lapset niitä tarvii eniten, mutta silti joulu on ihan kaikille. Minä olen saanut jo tänä jouluna ainakin 3 lahjaa. Ja nyt äkikseltään osaa ajatella enempää, mutta siis me on niin otettu ja annettu yhtä aikaa. Mä oon niin yllätyslahjoja saanut tälle joululle, että huh. Mutta hei, jouluaattona johonkin aikaan silloin ehkä sanotaan, että saattaa olla, että 8 aikaa alkaa. Yhtään en osaa sanoa. Sitten kun tuun kotiin, niin sen jälkeen, niin ruvetaan kahtamaan, että mitä joululahjoja kukakin saanut. Tehdään joulupukin joululahjakatsaus lähetys. Se voi olla seuraava, voi olla, että tässä vielä välissä tehdään joku lähetys, semmonen hätäinen, pikainen, nopea. Mutta ainakin jouluaattona tulee seuraava lähetys. Muista olla kanavilla. Onko Jonetsilla autoa? Ei ole. Autosta luovuin varmaan 10 vuotta sitten ja en ole pätkääkään kaivannut autoa. Nyt tuli laulu WhatsApp. WhatsApp sanoi, että siellä on yksi chipale tullut tänne. Erittäin hyvä pukki tuo Jones. Kiitos. Santtoman moikka sinullekin. Onko Jonetsilla kinkku vai kalkkuna? No, sanotaan näin, että Jonetsin joulupöytään ei tule kalkkuna. Me vaan tässä niin kuin mietin, että mitenkä mietitään tämän Jorken kappaleen. Saankohan me sen tuohon se on tuossa. Tänne. Saankohan me sen ikkunaksi tänne? Tänne. Ei se tule tuota kautta. Ottakaa ihan pikkuinen hetki. Ihan pikkuinen hetki. Monitori. Ja tänne ei monitori. No niin, monitorina mies saan sen tietysti
Tietysti täältä. No, mihin se meni? Mihin se hävisi? Se oli tuossa. Ja tästä otetaan kiinni. Ja tän, kysymys, Jorkke. Haittaako, jos sinä näyt tässä videolla? Eli saako laittaa kuvan kanssa myös menemään? Saa näkyy kasvot myös. Okei. Eli siellä on vastaus tullut jo. Eli tästä lähtee lisää oleva pieni Samsungi tuosta. Pikkusen sitä kuron tästä umpeen noin, niin. Eikä se ole tuohon, kun minä laitan sen tuossa lumikinoisten keskellä. Onko se siinä? On. Niin otetaanpa nyt Jorgen biisi tähän. Ainakin osa. Chai. Hienoa! Anteeksi, minun pakko oli hypätä tuosta tuonne loppuun. Ihan mahtavaa. Aikaisemmin jo puhuttiin tuosta taiteesta ja siis sitten miten kukakin kokee, minkälaisia taidelahjoja on kelläkin. Minä halusin ja haluan edelleenkin, että mulla olisi paljon enempi lahjoja piirtämiseen. Okei, mulla on kanssa musiikki, mulla on valokuvaus, mulla on monia muitakin semmoisia lahjoja, joita näen taiteellisina lahjoina. Se on siis uskomattoman hienoa kuulla musiikkia ystävän tekemänä. 5/5, ehkä 7kin, tai joku mikä tahansa. Mikähän mulla on tässä niinku menossa? Tuota otetaan nyt tää. Mikä meidän pitää tuolta pois? Ei tuo. Tuo. Tää. Noniin. Päästään takaisin alkuun. Mitä? Ei kuulunut. Ajaa. Sieltä ei kuulunut. Sittenhän tuo meni just niin kuin YouTube haluaa. Elikkä YouTube haluaakin, että mitään ei kuulu. Jotenka otetaan nyt uusiksi tää homma ja tuolta WhatsApp uudestaan päälle. Siis mullahan nää ei ole jatkuvasti päällä, jos joku ihmettelee, joka on minun kanssa tekemisissä, että miksi minä en vastaa välittömästi. Mulla ei ole nämä aina päällä, mutta hei, nyt tulee se Jorgen laulu uudestaan. Pistää ilman kuvaa. Kuvan näitte jo äsken. Te voitte katsella minua nyt tässä, kato.
me voin laittaa itse asiassa, että se olisi niin kuin vielä autenttisempi, niin pistetään tähän ja kasvatetaan kuvaa, niin te ootte katsella minua isompana. Nyt tulee Jorgen biisi. Ihan kohta tulee. Toivon aina, että vältyn kaltaisilta tytön tuon. Tunnen poistatuksen taas, kun hänen katseen mä vain luon. Taashan kyynel silmin saapui, luulen, anteeksi hän saa. Ennen päätös ainakaan, on päivät oppi poikaolostain. Kestäneet ei kai teet enää leikkikehässäin. Kiiltävät on raiteet, jotka löysin edestäin. Sai. Chai. No, oli hyvä esitys. Nyt mulla meni tämän myötä mulla meni nyt sitten tämä sekaisin. Mitäs tuo pitää? Ei, tuo on väärä sellainen. Täältä pitää ottaa tämä sellainen ja sitten ottaa. Miksi mulla ei ole? Tuli täältä kumoa värien sulkeminen. Ei. No, ei se mitään. Laitetaan tuo uusiksi. Nää on, aina kun tää on tällä tavalla. Nyt käy ekana kusella. Ottakaa ihan pikku hetki. Tuo saatte taas kuunnella tätä joulumusiikkia. First Noel, the angels said, was to certain poor shepherds till they lay in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel,
Kyllä se vaan näin on. Eiks ookin? On se. Aika paljon asioita kävi mielessä, mutta joo, sanoin jotain, siellä tuli. En mie ihan täällä sanomatta, mie kuuntelin itekin tuota biisiä tuossa. Ei kuulu. No oli tuossa. Niin se joulupukki muorin jättänyt, mietti se Arto kyselee. Minkä muori? Tuletko Arto muoriksi tänne? Kyllä tähän muoriksi mahtuu. Ja voit muuten saada lasillisen maistaa tuota viiniäkin. Vain yhden lasillisen, jos tulet. Tervetuloa, ovi on auki. Älä koputtele, mulla on luurit päässä. Päättyneet on päivät, jotka... En muista minäkään, että... Onko se Tapani kanssa? Ei. Papillon. Jollekin tuotte tämä Sekaisen ja mä olen se Papillon, se henkilönäyttely mun elämää TV, käsikirjoitti elämä. TV, joka perustuu tosi tapahtumiin. Hyvä. Nevalaisen Kari sanoo jouluja Karillekin. Saako jouluna syödä kinkkupizzaa? Saa. Huomenna töihin suolaamaan kinkkuja. Hieno homma. Kinkku ananaspizza. Okei, se yleisen sekaisessarja. Jalostaja Hernikkeisen versus Litli Hernari. En osaa sanoa. En oo Litli Hernaria. En ole syönyt. Raskasta joulua kaikille. Elias Westerberg näyttelee mun elämää TV-sarjassa sekaisin nimeltä Papillon, ja Papillon on elokuva vankikaudessa, ja se Papillon olen minä, perustuu tosi tapahtumiin. Siis onks nää Jorkke ihan oikeesti tuo homma? Hip hei Finland. Mielipide feminismi. Me on ihan jos tupakalle lähdössä, niin tää kyllä jäänyt tää feminismi-homma käymme. Kiitos vielä Joona, kun tuon laulu esiin. Täällä olet mahtava tyyppi. Meitä on mahtavia tyyppejä muuten liikenteessä tänään useampiakin, ja Jorkke on niistä yksi. Jorken tarina löytyy netistä. Haluatko laittaa, tai saat laittaa Jorkke vähän avainsanoja, jos joku haluaa käydä tutustumassa. Mitään linkkiä et voi laittaa, mutta laita avainsanoja, millä se löytyy sitten jollain Google-haulla. Niin voitte käydä pikkusen tutustumassa, että minkälainen tyyppi tässä nyt on kyseessä vastapuolina tuolla keskustelussa, niin minä annan teille sen verran aikaa, että itse käyn Röksändeerillä, niin te voitte sitten sillä aikaa vaikka tutkia tuon Jorken tarinan tai sitten katsoa tuota minun vanhaa filmitarjontaa. Matlini Jorma, kun laittaa sinne Yle Areena. Miekään en oo kattonut tuota, pitää katsoa Jorkki, niin. Hatunnoston arvoinen paikka, että ihminen ei
mene sisään omaan itseensä, vaan Jorkkakin on antanut aika lailla julki vähän samalla tapaa kuin minäkin. Mulla on kaikki julkista ja Jorkellakin. Rohkeita ihmisiä ollaan, täytyy sanoa tätä nykyään. Mutta hei, minä laitan nyt vähän vanhaa filmitarjontaa. Tai siellä taitaa olla aika uusia. Katsotaan mitä sieltä rupeaa tulla. Mistä minä laitan? Tuolta. Katsotaan mikä sitä lähtee tulemaan, niin sitten okei. Poika käymään. Tyksessä. Tässä ruudussa varmaan näkyy kuka se oli, että jos hän laittaa rahaa minulle, niin teenkö se sitten persikkaviiniä. Tässä mulla on tää persikkaviinin paketti, mutta tää ei joka oikein. Mut sitten kun minä kävin kaupassa. No niin, tässä sitä ollaan hyljeessä. Mitäs täällä on? Vadelma, omena, moosel, liitling, metsämarja, mansikka, white forte, Cabernet Blanc, buffalo, mustikavara ja ei oo persikkaviiniä. Jotenka täytyy nyt sitten ottaa jotain muuta. Mitäs se nyt otettaisiin? Jaa. Mitä minä ottaisin nyt? Mitä ottaa tuon metsämarjan? Se ei hirveän halpaa, mutta varmasti hyvä. Sinne vaan muiden joukkoon. Noin. Ja sitten otetaan vielä turbohiiva. Siitä. Noin. Sillä saa sillä mennä. 270, 1860 ja 870. 21 ja rapi. Täällä on ihan hyvä valikoima Topmanilla. Ja sittenhän olisi näitä muita juomia. Metsämarja. Ja tietenkin turbohiivalla. Sitten se lähtee. Sokerit on sulaneet sinne, nyt on marjat siinä kuumassa vedessä. Tuossa on vielä toinen 5-litrainen tulossa. Tuolta kiehuvan kuumaa vettä, jolla saisi sitten aika mukavasti tuon puolen väliin täyteen surkiin vähän hoijaa ja antaa sitten muhjaa tunnin pari ennen kuin laitetaan kylmää vettä sinne ja sitten laitetaan hiivalla, kun se on noin 28 asteen. Sitten se lähtee taas. Ralala.
Niin, ja niin kuin tarkkaavaisemmat varmaan huomasikin siinä, niin mulla on nyt tuommoinen ihan aito, oikea kaupasta ostettu pussi tuohon noille marjoille ja hedelmille, jolloin niitä ei tarvitse sitten sieltä viinin seasta koittaa siivöidä. Tuo on hälyttömän hyvä. Riittävä iso pussi, tuommoinen väliä, ja sitten pääsee makuaineet menemään. Tuota kannattaa välillä aina huljautella sitten. Ehkä käy vähän nostamassa siinä käynnin aikana. Metsämarjaa, viiniä tulossa. Aika hyvä. Siis aika hyvä viini siitä on tullut. Tässä sitä on nyt lasissa. Muutama päivä sitten laitoin käymään ja nyt se on käynyt sopivaksi minulle. Eihän tää mitään vuosikertaviiniä ole, mutta ei ollut tarkoitus tehdäkään mitään vuosikertaviiniä. Jaha. Mitäs täällä on? Jorkka kertoo, että sieltä löytyy on tehnyt nuorena. Joo, tuo käytti jo läpi täältä. Respect Jorkelle, kyllä. Respektit minultakin Jorkelle. Se onkin pitkä sarja 2 kautta. Täytyy jossain vaiheessa katsella joululomalla. Näyttää mielenkiintoisesti. No Maria. Minulla on perikkaviiniä uudeksi vuodeksi. No tuleeko se Arto tänne vai ei? Tuuhan tähän VT:ksi, eli vierailevaksi tähdeksi. Kyllä tässä vieressä olisi tilaa. Siirretään vähän näitä kameroita ja muita. Pääset lähetykseen mukaan ja saat maistella minun kotiviiniä. Ja ehkä, no en tiedä annanko me sulle ihan viinaa, mutta katsotaan. Jorkelle reps. Kaljamaha 81. Moro, hyvää joulua. Onko Jonetsilla aattona paljon pukin keikkaa? Niin, aiheesta ihan toiseen. Mistä ostat jätkät? Paprut kallista on. Pukin keikkaa. Minä otin tällä kertaa 5 paikkaa. Paikkoja olisi niin paljon kuin vaan haluaisi käydä. Viime vuonna minä tein enkat, otin 8 paikkaa ja minua harmitti ihan hirveästi, kun en päässyt olemaan omien rakkaiden kanssa niin paljon kuin olisin halunnut olla jouluaattona. Jotenka nyt supistin sitten 1,5 tuntia siitä. Sen verran enempi saan olla muiden kanssa. Kun sitä ei niin rahalla pysty arvioimaan sitä siellä on, lapset on pieniä, etenkin lapsenlapset tätä nykyään. Ne on pieniä vaan nytten, niin haluan olla heidän kanssa enempi. Ensi joulu saattaa mennä, etten ota yhtä paikkaa. Koska siinä jää kuitenkin niin paljon kokematta omien lasten kanssa sitten. Ja lasten nimenomaan. Katsotaan. Se raha, mikä siitä saa, niin no jännä homma, että se tuntui korvaavan sen kaiken menetetyn ajan, mutta nyt tuntuu, että kun sitä ei korvaa niin kuin mikään sitä menetettyä aikaa. Etenkin raha ei ole semmoinen, mikä korvaa sitä. Toki on mukava saada se 200 sieltä tavallaan tuommoista ylimääräistä käyttörahaa.
millä voi ostaa vaikka sitten vaatteita itselle. Kun siihen ei tunnu rahaa riittävän. Mutta hei, kaikesta selvitään. Ei nämä on valintakysymyksiä. Kuinka monta päivää meni, että oli juotava viini. Milloin minä laitan tuon käymään? Ei montaakaan, 5 päivää. Eihän siinä mene pitkään. Arto Miettinen Virosta tai Venäjältä sätkäpaperit. Okei. Tulen joulupukki, terveisin tonttu. Pistähän tonttulakki päälle. Löytyy täältä jotain rekvisiittaa kyllä. Pokka pitää. Jouni on hyvä. Perhe on ensimmäisellä siellä, kun aina on perhettä, pitää siitä huolta nimenomaan. Menettää voi, kun on pidä siitä kiinni. Kyllä pidän kiinni siitä ja mulla on niin hyvät välit omiin lapsiin, omiin lapsenlapsiin, että ei sitä ei kun oikeasti tuntuu, että ei niitä rahalla pysty korvaamaan. Me tiukkaan mietin jo nytten sitä, että jätänkö väliin joulupukin keikat, mutta tulevien tapahtumien vuoksi päätin, että teen nämä muutamat nyt sitten, että on vähän käyttörahaa. Tuutte näkemään, että mihinkä sitten pikkusen jatkossa. Niistä ei nyt puhuta. Mihin ne menee nuo rahat. Työtön kertoo menetetystä ajasta oikeasti. Hyvä Janne. Mäkisen Janne on nyt aivan oikealla kanavalla. Eikö ookin? Pidetään huolta Jannesta. Annetaanpa Jannelle uploadit nytten kaikki. Janne on oikealla asialla täällä. Vittu, että näitä riittää. Raha ei tuo onnea. Ei, sillä kun ei niinku onnea pysty rakentamaan rahalla. Ei pätkääkään. Joo. On tää kiva, että näitä riittää, näitä maailman Janneja täällä. Annetaanpas Jannelle tuosta 6, koska 7 ei voi antaa. Annetaan 6 pistettä. Janne perkele. Pistää vielä pukki pökkimään tuohon. Helvetti. Hyvä Janne. Olet kyllä niin oman elämäsi sankari. Hybridikeskustalainen Hello Again, Jöns, Friedin, Mudebekamba tai joku semmonen. Maria sanoo, sä oot vaan niin hyvä joulupukki oikeinen partenis leppoinen juttu se, että varmaan kysyntää riittää ja sopisitte, että siirrätte oman jouluvieton päivällä eteenpäin. Toki vois niin kun pitää 2-päiväiset joulutkin. Ja tiedän, että jos minä lopetan oikeasti kokonaan hommat, niin siellä on 3 perhettä ainakin, mitkä on ihan... En minä oikeasti voi ennen kuin nämä, missä me on käynyt 5 vuotta nytten. 5 vuotta käynyt samoissa paikoissa. Ja taas käyn 3 paikkaa, missä me käyn taas samoissa paikoissa. Emme oikeasti voi lopettaa niiden osalta. Uusien osalta pystyn sitten Mulle olisi ollut mahdollista tehdä keikkaa nytten aattona, eli maanantaina. Mutta maanantaina mulla on tuo ruoanjako. Ja
yksinkertaisesti se on niin tärkeä asia, että ei onnistu. Ei onnistu, yksinkertaisesti ei onnistu. Pokka pitää sanoa, kyllä raha tuo onnea. Sori, mutta on tosi. Raha tuo, siis se on totta, että silloin on paljon enempi mahdollisuuksia, kun on rahaa paljon. Mutta se, että tuoko se sitä onnea, niin se on täysin kiinni siitä, että miten sitä rahaa käyttää. Plus sitten se, että siis siinäkin on, mitenkä tämä nyt kauniisti ilmaisi sitä asian. Jos sulla on paljon rahaa, niin kyllä se tuo siis paska kerää sitä kärpästä ympärilleen aika paljon. Ehkä tuo on sillä tavalla kauniisti sanottu, onko? siinä se asian ydin on niinku kiteytettynä. En tiedä. Mietykään omasta elämästäni näillä vähillä rahoilla, mitä mulla on tosi paljon. Ehkä siitä syystä eniten, että koska ei ole kahta vaihtoehtoa. Ei mulla ole vaihtoehtoa. Tai toki on. Mulla on vaihtoehto siinä, että mä olisin tosi tyytymätön. Tule vaan sisälle, Arto. Ovi on auki. Ovi on auki. No niin. VT on tulossa sieltä. Tonttu tulee. Tontu. Onko se kahdella teellä vai yhdellä teellä? Tontu vai tonttu? Tontu. Nyt tulee tontu. Tontu on tulossa. Tontu. Sano sitten vaikka tonto. Eihän tontulla ei ole lakkia edes. Onko minä suorassa? Se on äänellisesti suorassa lähetyksessä tällä hetkellä. Tontulle heitä takki pois. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Heitä takki pois. Joo, ei minä löytänyt semmoista. Ai, Se tontutaki. Voit päin. Tontutaki. Okei. Tehtiin on sen ohjeltava. Tän tuli. Nari. Ehkä minä laitan. Pistä nari. Narikka on siinä. Joo, okei. Siinä niin. Joo. Nyt Onko siellä mitä seuraajia? tuli naapuri Arto. Missäs mulla on kanta? Ei, kun minä oon tossa. Ei kun minä on hunturi. Ottakaa vielä ihan pikku hetki, nyt ettei kai kusea. Käypä sen. No, Ei, tuossa. kato mikä siinä on. Ai niin se tolvi. Tolvi päälle. Eikö se ole?
minä mikään tähti oo, kun minä oon vain tonttu. No, sanotaanko vaikka niin. Joo, eipä se minua haittaa. Totta kai minä haluan olla joulupukin kaveri. Kun tonttu kerta olen. Minä en sitä joulupukin viiniä nyt ottanut mukaan, kun arvelin, että sinä ottais sen se pukki, niin... Vähän me astunut varpaille. Mä otan tän tänne päin. Sinun pitää tulla niin paljon tänne päin, kun on mahdollista varostaa jalakkaa. Se pitää nostaa yli siitä, niin kato, me päästään tähän meidän lähetyksessä. Sie nyt pääset tänne. Minä pääsen alemmaksi sitten. Sie saat olla alempana siellä. Niin, totta kai kun tontuu pitää. Anna sinä mulle pikkusen tuota. Ei kun minä voin katsoa, että onko meillä enää perkeleen paljon iso tuo pää. Minä Päissä on tuo ero, mutta siis päässä. Niin minä voin katsoa täällä pikkunen tonttu. No ei mitään. Tuosta. Tuo tonttu toljanteri tuli. Niin. Tässä on naapurin Tonde. Okei, Terve kiitos. Tonde. Kiitos pukki. Noniin. Joulupukki. Nyt tää hämää niin paljon, kun minä on nähtävästi lähempänä kameraa kuin se, että ei mulla ole noin paljon isompi pää. No tossa on kamera. Joo. Tuossa on kamera. Okei. No niin. Ei mulla noin paljon isompi. Mene vaan live. Ja eikö tää on koko ajan livessä? Koko ajan live. Koko ajan ja äänet menee ja kato siellä on tuossa on mikin liuku on tuolla näkyy. Joo, okay. Näkyy ja Minä oon se tonttu, niin se jäi tuonne tuo kannu. Kehtaako tonttu käydä tuosta hyllyn päältä? Joo. No minä voin käydä. Se nimenomaan. Joo, okei. Siinä on. Tuossa Tonttu Toljanderi sanoi, että Niin. anta mulle noottia. Siis vaikka tietää, että me on joulupukki, niin anta mulle noottia, kun minä laitoin viinit käymään, että elä helvetti laita millä pikahiivalla. Niin minä silloin laitoin Tonttu Toljanderille viesti, että no, eipä sinne mitään. Nyt minä ainakin tiedän, että kukaan minun viiniä ei tule juomaan, mutta siinäpä istuu. Siinäpä istuu. Se on nimittäin mielipide on vaihtunut ja haluaa maistella, että onko siinä nyt niin paljon hiivanmakua. Kyllä. Et se ole vielä maistellut. En oo vielä. Et voi sanoa, että kyllä. Etkö tiedä minun mielipidettä? En tiedä. Tonttu Toljanderin. Mutta siis nythän, milloin minä laitan käymään? Tiistaina. En. Tällä viikolla kuitenkin. Niin. Ja nyt on, jos oli tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai. Nyt on lauantai. Eikö perjantai? Laitankohan me sunnuntaina käy? No kuitenkin tää on käymisen lopetti 2 päivää sitten ja en ole selvittänyt millä tavalla. Otin pinnalta vaan sitten sille, että se oli itsestään laskeutunut. 2-3 päivää oli loppunut tuo käyminen. Ja Kuunteleeko pukki sinua kukaan tuolla? 58 kuuntelee siellä. Kuuntelee. No miksi ei tule mitään kommenttia? Ei niitä tule äänellisesti, ne tulee tuonne tekstinä. Okay. Niin 58. Tää on niin kesken käynyttä kuin vaan voi olla, mutta tää on alkoholia. Alcohol, my lemon drink. Otetaanpa siitä sitten maistetaan ja anna Joulun kunniaksi. joulun kunniaksi, joulun odotukseksi. Siis. Okay.
Siis siinä on... Näköjään tulee jotain 10 sekuntia myöhemmin. 5. Niin, tuossa on tuo, mikä menee niin kuin julkiseen. Tässä on tää reaaliaikainen, mikä... No okei, no kun sulla Mikä, on eli niin hienot tähän me pystyn vaihtaa ottaa tuon nakupukin ja pyörivän pukin en pois. tiedä kuka tämän kuulee, mutta joulupukilla on kyllä hienot vehkeet. On. Mie on näitä pikkuhiljaa rakentanut. on Vuosikausia mie on tätä. Oot näköinen. Ja nyt mie on saanut tämän ympäristön semmoiseksi, että Montako tällä pystyy... 3. 3 näyttöä, sitten mulla on tuo läppäri tuossa, mikä ei vielä ole käytössä. Sitten mulla on vielä yksi kone tuossa, mikä Hienot ei ole vehkeet sanotaan käytössä. näin, pikkutonttu sanoo täällä. Niin. Moi moi. No, mitä sanot viinistä? Onko pahaa? Ei ole pahaa. Niin. Hetkinen, sinä olit oikeassa. Maistatko sieltä hiivan? Ei yllättävän hyvä sinä olet tästä saanut. Okei, minä pyörän nepun. Joo, kun ei... En tiedä. Siis ja mieti, tää on nyt niin kun... Siitä kun tää on laitettu käymään, tää on Paljonko vajaa... tässä on voltteja? Noin 17. 17? Niin. Siinä on siitä kun laitoin käymään, Ja nyt niin, on 80 siitä on vajaa viikko mennyt aikaa. Eli se ei ole niin millään tavalla laskeutunut vielä kunnolla. Mitä selvikettä en ole laittanut, mitä pysäytystä en ole laittanut, mitä kemikaaleja en ole laittanut minä pyörän sanoni. siihen viiniin. Ainut minkä tein, että otin sen siihen 5 litran kattilaan, siivilällä, ei kun tuolla vispilällä vatkasin niin pitkään kuin vähänkään tuli vaahto, eli kaikki hiilihapot sieltä pois. Ja makeutin sen sitten 9 kukkurallista 5 litraan sokeria, 9 kukkurallista tuommoista normaalia ruokalusikasta. Okei, joulupukki, hei, minä pyörän sanoni. Minä olin väärässä. Myönnäsin ihan tässä julkisesti. Sä oot tehnyt 25 vuotta viiniä. Kyllä, suurin. Mie on tehnyt suurin piirtein saman, no ehkä vähän yli, sanotaan 35 vuotta tai 10 vuotta Hei, enemmän. mutta ei nyt joulupukki saa viineistä puhua. Puhu vaikka. Saa? Tää on pikkujoululähetys. Täällä saa puhua alkoholista. Okay. Niin siis nykyiset pikahiivat, ne on niin jalostettu ja niin tehty semmoinen, että ei niistä jää makuhaittoja enää. Minähän sanoin sulle, että okei, minä uskon. Niin, mutta et se usko ennen kuin sä maistat oikein. Ja ajattele, tää on niinku vajaa viikko siitä, kun tää on laitettu käymään. Ja tää on nyt jo juotavaa. Ajattelepas, mikä tää on niinku 2 viikon päästä. Tää on jo hyvää 2 viikon päästä. Tai uutena vuotena. Niin. Ja sitten kun mennään siitä, sanotaan vaikka, että jos sen vielä pullottas ja antaisi olla kuukausi 2 siitä eteenpäin, taas helvetin hyvää. Minkään näköisiä hiivan makuja ei ole. Okei, minä uskon. Niin. Minä uskon. Mien saarna. Saanko pikkutonttu vaikka nyrkit iskee? Mien saa iskeä vaikka uudestaan. Mien saarnaa tässä, mutta siis oikeesti mien saarnaan, koska mie tiedän, että mie on oikeassa. Joo, sinä olet oikeassa. Niin. Pukkihan on aina oikeassa. Tonttu vaan vikisee. Ei se mene noin, mutta pukin kannattaa aina sanoa oleva oikeassa jo heti alussa. Eikä, mutta hei, heipä hei. No, vieläkö kilisket? Kukahan tätä muuten seuraa? Aika moni. Mutta tätä ei koko Suomi vielä seuraa. Puhutaan jo nyt jostain muusta. Mie kattelen tuolta sopiva aihe. Ei kun tuolla on tullut paljon, ja sopivia aiheita. Tähän, niin, sopivan kommentin. Täällä, siis mulla taisin jotain sanomassa. On. Ja mullahan tää menee tää liven pito sillä tavalla, minä onkin vaan tonttu. Niin. Mulla menee tää livenpito sillä tavalla, että
että ei mulla ole niin kuin sitä agendaa, sitä, kun me aloitan, niin emme tee mitään paperille, että mennään näin ja näin, vaan se menee tämän liven mukaan. Soljuu eteenpäin. Porukoiden mukaan. Ja tää on vitsi, että täällä on niin mukavaa porukkaa ja Kyllä, aktiivista varmasti. helvettiä, että Kaikille hyvää joulua siellä. Tonttu Toljanteri sanoo täällä. Tontolta hyvät joulut. Jonetsilta kanssa. Mikäs sulle olisi semmonen hyvä nimimerkki? Artsi. No, Artsi Tonttu sitten. Artsi Tonttu. Artsi Tonttu. Joo. No Arttamiehän minä olen. Artsi ja Jonetsi. Artsi ja Jonetsi. Ne. Eli Pukki ja Tonttu. Pukki ja Tonttu. Joo, siellä on Pokkapitää. Mitäs Arto oot Artsi? Oot Tonttu. Me vahingossa meinasin paljastaa oikein nimen, mutta sai onneksi vetästyä sisään. No. Mitäs sä oot mieltä tämmöisestä lausumasta, kun täällä... Minäkö? Sinä. No. Pokka pitää sanoa, että kyllä raha tuo onnea. Sori, mutta on tosi. Mitä mieltä sinä oot? Tuoko raha onnea? Ei välttämättä. Hyvähän sitä on, että sitä on tarpeeksi. Mutta tuoko se onnea? Ei, hetkinen nyt. No, ei. Niin. Mutta sitä pitää olla jonkun verran. Siekin oot niin kuin miekin. Me ollaan aika perkeleen pienillä tuloilla. Ollaanko myös surullisia? Oot sinä surullinen? En ole. Ootko siellä, mikä on onnellisen vastakohta? No, surullinenhan se on. Onko sillä mitään muuta vastakohtaa? Surullisellako? Ei kun onnelliselle. Onnellisen vastakohtaa. Ootko sinä onnellinen mies? Me on hyvin onnellinen mies. Niin. Surullinen nainen on sen vastakohta. Surullinen nainen. On onnellisen miehen vastakohta. No eikö se ollut? On. Mie on oikeasti hyvin onnellinen. Vaikka siis mie elän... Joulupukki siis. Mie elän... Elämäsi on... Köyhyysrajan en elä elämäni onnellisinta aikaa. Ei missään nimessä voi sanoa. Se onnellisin aika? Tulevaisuudessa. Toivottavasti. Mutta mie elän köyhyysrajan alapuolella. Elikkä miehän on minimituloilla ja osan saan sitten sosiaali... Älä nyt kaikkia tuonne Kyllä mie on kertonut nämä kaikki asiat ennenkin. En mie ujostele näitä omia asioitani kertoa. Mikä se oli se kysymys? Mikä se oli se vastaus siihen kysymykseen? No mitähän sinun pitäisi se muistaa? Niin pitäisi. Mutta siis se... Mutta mitäs nämä keskustelijat on tällä mieltä? Ne on montaa mieltä eri asioista. Ai, no enpä minä näe, kato kun ei mulla olla se. Minkä tuossa on kakkoset, tuossa on 1,5 se. Enpä minä näe. Ei tonttu enää. Ei kun nyt näen. Joo, sieltä jo alkaa näkyä. Mulle ei oo mitään. No nyt näen kyllä näen. Mutta niin, ei, katsotapas tässä on. Kato piikkotonttu täällä. Tuolle sanotaan Janne Mäkinen ehdottomasti. Aikoinen ihminen istuu tonttillakin, pääsee esittää joulupukkia. Hyvin sä vedät loinen. Näitä kato, siis kaikenlaisia ihmisiä siellä on mukana. Okay. Minä olen hänen mielestä loinen. Miksi sulla ei ääntä ole? Siis miten ääntä voi tulla tuosta? No minulla kuuluu tuolla koneella ääni. Minä kuulen sinun keskustelun. Joo. Sinä et voi, se rupeaa kääntää. Se rupeaa kiertää sitten. Mutta nyt sä kuulet minun keskustelun. Eikä kun riittää se kun näkee nuo viestit. Minä puhun vähän kovemmin, niin kuulet. Minä kuulen. Kuuleekos noin muut sitten? Kuulee.
Mennään kato tästä. Okei. Tätä kautta mennään. Okei. No mitäs mieltä nuo porukat on pikkutontusta? Katsotaan. Mitäs mieltä te olette pikkutontusta? Artsitontusta. Minun mielestä artsitonttu on ihan tonttu paikallaan. Mitä on vaan tämmönen pieni kohta? Pieni tonttu. Kassi Alma sanoo, raha tuo onnea, kun sitä kerjää omaan lomareissuun ja myydään kortteja. Aika tekopyhää paskaa. Oi, että se Kassi Alma, se on justiinsa niinku asian ytimessä. Eikö ookin? Kuka ei sitten näe minua? No äläpä hättäile, kato, kun nää on myöhässä täällä. No, Jontsa sanoo hyvää joulua Kotkasta. Maria Kokoli Jaas VT is in the house. Siellä on huomioitu sinut. VT, eli vieraileva tähti is in the house. Maria huomasi. Ai kuka? Meidän yksi harvoista naiskatselijoista. VT is in the house. Joo, okei. Harry Ho pitää mennä ajoissa tänään nukkumaan. Hyvä. Elikkä Puukki kouluttaa tonttua. No Maria. kouluttaa tonttua. Koko Niin. Okei. Lasse Ranteet. Raha eteen anneeksi, mutta pummasit rahaa eteläreissuun. Suremaanko sinne olit lähtenyt säälittämään. Täällä on nyt hienoa, että otetaan asiat esille. Oikein mahtavaa joulua teille kaikille kanssa. Minä en oo pummannut yhtään mitään rahaa mihinkään. Hyvä tyyppi, hei tuolla on semmonen tuolla. Pikkutonttu itse asiassa on hyvä tyyppi. Jos Pukki sanoo niin. Niin. Kyllä raha tuo pysyvän onnen. Hei Artsitonttu, sanoo Pokka pitää. Pokka pitää. Hyvä pikkusen kännissä. Hei, mulle tulee tuosta Pokka pitää mieleen tuo Hyacinth. Tässä Pokka pitää. Se Hyacinth ja se sarja, englantilainen sarja. Aivan mahtava sarja. Aivan mahtava sarja. Se tuli... Se muutama vuosi sitten. Niin, on se tullut, siis monta kertaa se on tullut uusintana. On tietysti. Hyacinth ja Bouguet. Rouva Bouguet. Eikö se ollut Bouguet? Niin omasta mielestä. Paketti. Joulupaketti. Eikö me vain koita miettiä sitä isännän nimeä, mikä se oli? Ai rouva... Hyacintin isännän nimeä. Oliko se Ronald vai? Eiku... Michael tai joku. Joo, mutta se siskon mies. Seuraatko sulla on kanssa aikaa? Seuraat siellä näitä... No ei mulla välttämättä ole aikaa. Kato kun sinä aina viskaat minut jollekin asioille. Minä oon Sitä viskanut. pakettia heittämään Janne. Haista ite. Ootko se kattonut tätä Sydämen asialla? Se kuuluu kanssa ihan suosikkisarjoihin. Siinähän on nyt mikäs tää onkaan nimeltään tää mikä oli siinä samassa sarjassa kuin tää Hyacinth, oli sen siskon mies, mikä siellä niinku sohvalla aina makasi ja veti kaljaa tää. Joo, tiedän. Se on siis aivan mahtava näyttelijä. Ja Sydämen asialla, vitsi, että minä katson nyt varmaan niin kuin 4. kerran nämä uusinnat läpi, mitä minä olen katsonut. Ja aina se vaan yhtä hyvää. Mutta niin kuin kohta tulee sinne maininta, että vittu teillä työttömillä on aikaa tuommoisenkin, mutta vittu. Hei Antti tuolla pisti, että Sydämen asialla on parassa. Sydämen asialla on kyllä hyvä asia. Niin. Mikä sillä on määritty? Kuka liesi tuo Antti Niskanen? Onslow, hei. Onslow, niin on. Se on.
Myrkylliset kommentti voi jättää omaa arvonsa, antaa rämpättää. Kyllä, näin on Regina. Sinä Kuinka oot... paljon tässä on viivettä sitten? Joku 5 minuuttia. Ei, joku semmoinen 15 sekuntia. 15 sekuntia. Niin. Richard oli se Niin, siinä, Richard oli. Richard Joo, on se oli se mies. Hyacintin mies. Hyacintin mies. Niin on. Joo. Näin ne asiat selviää. No, Richard, no ihan tuolla joku Tommi kuvaa kirjoittaa, että Richard. Niin. Okei, niin se oli. Niin se oli. Kiitos Niin. Richard. Ei kun siis tarkoitan Tommi. Tuossa meillä oli, mitäs tästä on, 3 viikkoa aikaa, oli taloyhtiön pikkujoulut. No kävinhän minäkin siellä. Eikö muuten ollut hienot pikkujoulut? Oli. Hitsi, siellä oli naisväki oli taas pannut parastaan. Siellä oli Siis tarkoitatko nyt tässä meidän taloyhtiössä? meidän taloyhtiössä nimenomaan. No, olit niin, sinäkin siellä. Olin. Minäkin. Naisväki oli pannut parastaan. Siellä oli no ei ollut kinkkua laitettu, mutta No, oli tuommoinen niinku porsaa ulkofile, joka oli sitten pätkitty palasiksi. Joku sai. Jorkke soittaa. No otetaanpa Jorkke taas. No niin. No niin, terve. Mä äsken tuossa katselin, kun olin pitkällä tauolla, että kuka sulla on siellä jääkikällä silmän katsoa, että onko sulla Nelli, mutta jos on Nelli, niin ethän siltä ota alkoholia, mutta Ei. toinen kaveri siellä näköjään. Ei oo. Nellin kanssa ollaan selvitä päin. Ja, On tällä tonttu. mutta tontun mies sai tähän tuosta naapurin Tonden kaveriksi. Artsi tuli tähän ja... Hemmetti. Ne. Se kuulostaa. Vaikka tuossa teidän tarinaa vähän aikaa kattelin ja kuuntelin. Ja... Ne. No minä olen täällä tää pikku tonttu täällä. Hei, moi. Niin, ja näyttää niin paljon vielä pienemmältä tuossa, kun on pikkusen etäämpänä kamerasta. Ja... Niin, mutta minä olen vaan minä olen vaan tonttu. Onko se semmonen niinku pieni iso mies? Ei kun pieni mies. Ai se vieläkin, joo. Mutta ukki kuitenkin. En joulupukki, mutta ukki kuitenkin. Ne. No niin. Meikäläinen on semmonen 172 pitkä ja varmaan semmonen 115 kiloa löytyy. Joo. Mutta porvarimaha löytyy ja se on niinku hyvä. Porvarimaha pitää ollakin. Minä oon mitä... Ja tiedätkö minkä Minä... tossa? No. Kato, jos sulla on rivaritalo tollaan ja sulla on naapureita ja naapuri yhtäkkiä näkee, että sulla on laiha maha. Lohtitalo. Niin helvetti, nyt mennään huonosti. Ja sit kun sä tulet yhtäkkiä porvarimahan kanssa ja se voi vähän niinku paukuttaa sitä ja sanoa, että pidät sä rahamiehet. Näin on. Naapurit näkee, että no aika hyvinhän tuolla mennään näkyvä mukavasti. Joo. Mutta tiedätkö Jorkke, mitä sanoo jääkaappikauppias? Sanoo, että kyllä menee hyvin. Joo, arvaa mitä Elvis sanoi, kun se meni ovikauppaan. Sanoo, että love me tender, love me true. Mitä se sanoo? Se sanoi näin, että hei pappa ripa. Hei pappa ripa. Aivan. Mäkin tuossa vähän nyt tällä illan ottanut ja tuorepesua ja nyt kun olin vähän pitkällä tauolla tossa vähän ja kävin tupakilla siitä takapihaa, laitan kynttilöitä takapihalle ja ajattelin, että pitää olla soittava sen, että se iltasella kulkee live-lähetyksen kanssa ystävän kanssa. Joo. Tässähän tää ja kovasti koitetaan jatkaa vielä tätä iltaa. Meille tulee semmoisia häiriösoittoja välillä aina. En minä tiedä. Nyt on semmoisia häiriköitä liikenteessä. Niitähän löytyy niin paljon, kun katsoin, niitä löytyy kuin merenpuuta, niin niitähän löytyy aina. Kyllä, vink vink. Mutta minä soitan aina sillä tavalla, että on niin järkevää asiaa ja hyvää asiaa ja semmoista niin hyvää tuulista asiaa. Joo. Mielelläni haluan tuoda niin lähetystä ja ihmillä niin asioilla ja tämmöisillä. Ja aina kun mäkin olen semmoinen hyvätasoinen ihminen, niin haluan niin teillekin molemmille, kun katsoa teidän lähetystä, niin aina niin hyvää toivottaa ja kivan näköistä, kun sulla on kaveri siellä. On. Kyllä, näin on. Niin se on aina kivaa. Niin
mä lähden niinku sorimaan ketään tai sanomaan mitään pahaa ja lähetys pitää mennä aina hyvin ja että kaikilla on hyvä olla ja hyvä mieli, mutta sen mä laitan tuohon kommenttiin, että kun puhutte rahasta tai tuoko rahaa onnelliseksi, niin sen verran mä kyllä haluan niinku sanoa, että rahaa ei tuo niinku rakkautta eikä onnellisuutta, vaan rahaa on monessa asiassa. No okei, minä kuuntelen. Ne. Että jos mä saisin itse niinku valita, jos mä olisin loppuelämäni köyhä tai rikas, niin köyhä. Koska silloin jos mä teen töitä ja haaveilen jotain pienestä asiasta ja saan sit ostettua sen, niin mä arvostan sitä asiaa paljon enemmän. Kun että mulla on rahaa ostaa mitä vaan. Joo. Tässä asiassa mä niinku Joo, ja tuo on aika tavalla jakanut nyt mielipiteitä tuossakin chatissa näillä vähillä määrillä, mitä tuossa nyt mullakin on porukkaa, mutta saanko semmoisen sanoa ihan niinku suoraan, semmoisen niinku henkilökohtaisen ei saa sanoa. Suoraan ei saa sanoa mitään, pitää kierron kautta. Kierron kautta pitää sanoa. Saa sanoa, jumalauta. Saanko sanoa? No helvetti, älä kysele tuommoisia. Noniin, olisi siitä... No minulla sit. Niin on, sori. Ne. Kysyn tuossa toissa juhannuksena. Ja niin sain sitä paljon vähemmän, mitä maksoi. Ja rahaa oli sen verran mitä oli, kun myin. Mutta sanotaan, että ei se muuten onnellisemmaksi tuonut miestä. Ne. Että tänä päivänä mä oon oikeasti paljon onnellisempi tämmöisenä kuin mä olen, kun että mulla rahaa on helvetin paljon. Ne. Että mä oon pienistä asioista onnellinen ja kiitollinen, mitä mä saan ja mitä mä saan ostettua. Siitä on enemmän paljon kiitollisen. Sullakin, Jorkke, on ehkä niinku voisin väittää, että sulla on pikkusen perspektiiviä siihen, että mitä elämä voi olla ja mitä elämä voi tuoda ja mitä elämä voi antaa ja mitä elämä voi viedä. Niinpä. Kyllä on paljon vienyt ja helma-asioita mä oon tehnyt, mutta sanotaan, että tällä hetkellä mä oon paljon onnellisempi. Jorkke, sinä oot hyvä tyyppi. Kiitos. Joo. Mitä minä nyt oon kuunnellut sinun Se oli tonttu, kun sanoo tuo. Niin, tonttu sanotaan. Selvä. Kiitoksia ja terveisiä. Minä en sanonut. Minä en rupea kettää kehumaan ilman eestään, että... Ei, mutta semmoinen kun sanotaan, että onnellisempi mulla tällä hetkellä, kun et mulla rahaa paljon. Niin. Joo. Mä eläisin elämäni köyhänä ja tämmöisenä, kun että mulla olisi rahasta kaikkea ja mä en osoitele niistä yhtään. Niin. Näin se menee. Joo, mutta vaikutat hyvältä tyypiltä. Pitää olla kiitollinen siitä, mitä sulla on. Ja nauttia niistä pienistä asioista, mitä sä saat ja mitä sulla on. Näin se menee. Mä pienet asiat elämässä mulla on tullut tosi tärkeäksi tällä hetkellä. Ja niistä pitää nauttia ja mennä eteenpäin. Se on siis pienistä asioista, kun on kiitollinen ja onnellinen, niin sitä osaa arvostaa omaa munnaasakin. Kyllä. Ja tiedätkö, jos mä kuulun semmoisen vanhan sanon, että ne elämän suurimmat... Jorkke ei nyt ymmärtänyt. Sä huomaat joskus, että ne pienet asiat olisit elämät parhaita. On siis tällaiset, ja etenkin kun mie voin sanoa sen vanhempana ja isovanhempana, että kyllä ne arvot muuttuu kyllä niinku, siis ihan totaalisesti elämässä. Ja muuttuu ihan myöten. Niin. Ja niin pitääkin. Siis minkä vitun takia meillä on tämmönen kuin aika, että meillä niinku tulee ikää lisää. Miksi on... Semmoisen Mattiaskon laulumasta elä kun aikasi on, koska vuodet niin kiivaasti kulkee. Niin. Että ole lahjamaton. Niin. Mun mielestä se Mattiaskon laulu on niin hienosti siitä, mitä sun elämä on. Ja mä näytän mun elämä tällä hetkellä siitä, että mitä mulla on. Ja pienet asiat arjessa, ja pienet asiat, ja pienet liikkeet, pienet sanonnat elämässä on mun kaikista tärkeämpää kuin iso tukko rahaa. Et jos mä saisin valita tukolla rahaa, vaan semmosen tietynlaisen toisen asian, niin mä ottaisin sen toisen asian kuin nipun rahaa. Tiedätkö mitä? Tiedätkö mitä, Jorkke?
Minä ottaisin molemmat. mutta jos joutuisi valita, niin kyllä mekin ottaisin sen toisen asian. Kyllä. Ja niin kuin mä olen sanonut kun ihmiselle, että mun on semmoisia ihmisiä, että joo, sillä on rahaa ja kaikkea tuommoisen, ne voidaan mitä haluaa, niin mä niin kuin aina sanonut, että onko tuolla rahaa tuolla, niin sun toivotin naapalla onnetteeksi, sulla on firma ja elämällä olisi sulla omakotitalot ja kaikki, mitä sä haluaisit, sä saat rahalla, niin oot sä onnellinen. Ne on mennyt aina mun niin kuin vaikeaksi ne ihmiset. Joo. Niin mä oon sanonut, että mä oon helvetin tyytyväinen siihen, mitä mulla on nyt. Joo. Mulla on ollut no kaikki. Mulla on ollut paras päivätulo on ollut 2000 euroa. Päivätulo. Ja niitä on ollut niinku kuukaudessa useampia. Siis mä oon tienannut niin vitusti. Mulla on ollut, siis ihan oikeesti vitusti tienannut. Ei joulupukki voi noin sanoa. Voipi pikkujoulussa sanoa. Vitusti. Pidä saatana turpaskin. Ja saa sanoa. Okei, tonttu pitää siis minä on maksanut veroja niin vitusti. Minä on oikeesti ollut todella hyvätuloinen, hyväosainen. Olinko onnellinen? Minä on 7 kertaa ollut kihloissa, sen lisäksi 2 kertaa naimisissa. Minä olen 9 kertaa ollut kihloissa ja 2 kertaa naimisissa ja vituksi mennyt kaikki. Aivan saatananmoista surkua ollut elämässä. Minä olen viimeiset 10 vuotta ollut yksin. Minä en ole kertaakaan itkenyt kenenkään naisen takia. Minä olen paljon onnellisempi ollut hyvin vähillä varoilla. Vaikka on ollut mielenterveydellisiä ongelmia, on ollut vitun masentunut, mutta nyt minä on niin kuin kuivilla niistä kaikista. Minä olen onnellinen mies. Se näkee susta aina videoissa ja sieltä kun mä laitoin ton, säteissä laitoin ton, että se Babylonin sarja, se Sekasin sarja, niin mä tein 2016, kun mä asuin Kajaanissa vielä itse silloin ja sitten perustettiin Kajaanin tämmöinen. Hei, minäkin Apa hiljaa. Niin, minä haluan kuulla tää. Okei. Perustettiin Kajaanissa aikoinaan semmonen kuin kulttuuripajan Värily, mikä saa tulla niinku, ihan niinku nuoria ja kaikennäköisiä ihmisiä. Ja mä olin perustamassa sitä ja nuorten hyväksi. Mä tein vapaaehtoisena monia vuosia töitä siinä. Ja siitä tuli Helsingissä semmonen, missä on kulttuuripaja Elvis Lohjalla. Joo. Ja sieltä tuli sitten semmoiset isommat niinku pamput ja herrat ja sanoi, että pitäisi saada tehdä semmoista TV-sarjaa. Ja pitäisi saada sitten semmoinen ihminen, joka on elämässä semmoisia aika kovia asioita, on laitoksissa ja koulukodeissa ja rankkaa elämä on lapsena ja väkivaltaa ja kaikkea tommoista. Niin sitten entinen emäntä tuli mulle sanomaan, että on tämmöinen tilaisuus sulle, että sulla on niinku elämän kokemusta niinku lapsesta asti ja oot kokenut ja nähnyt paljon ja että sun pitäisi antaa niinku käsikirjoitus, että sua näyttelee tämmönen ja tämmönen henkilö, Elias Vertetyverkki ja annan sitten niinku elämäni TV-sarjaan ja sitten tuli tämmönen kuin Teemu ja Jani Pösö. Ne on elokuvatuottajia ja käsikirjoittajia ja mä sitten, ne kävi Kajaanissa mun luona tuolla kulttuuripajalla ja mä olen aina tunnin siellä ja mä olin Yle Suomen kanssa, mulla oli sopimus ja mä käsikirjoitin elämäni TV-sarjaan tähän Sekasin sarjaan ja sitten tehtiin semmoinen hahmo muusta kuin pankin nimeltä Babyloni. Babyloni mä oon katsonut TV-sarjaa. Miksi et sä oot Jorkke kertonut mulle tästä aikaisemmin? Mä oon vähän joskus semmosia arkoja asioita. Joo, mutta myökin on syvällisiä puhuttu, mutta siis nyt me kuulen tässä livessä me kuulen tästä eka kertaa. Mutta vaikka en ole koskaan katsonut, niin käykääpä kaikki, pistäkää ylös kaikki, jotka kuulette tämän, katsotte tämän, niin käykääpä katsomassa Jorken elämä. Jos laittaa Googleen, että Jorma Matlin Yle Areenalta TV-haastattelu Kajaanissa, missä meitä on puuston penkillä ja Yle Kainon nainen haastattelua mua siinä TV-Sekasin sarjasta. Tai kuvataan kulttuuripajan Värylyn toimintaa. Mä teen siellä kahvia ja nuorten kanssa vapaaehtoisesti. Mä teen monia vuosia nuorten kanssa vapaaehtoistöitä. Auton nuoria, mä koulutin itseni tukihenkilöksi. Ja
ja sitten vertaisohjaajaksi, uravalmennuksen. Tässä on niinku jos saan keskeyttää, niin tässä on niinku malliesimerkki siitä, että miten sieltä niinku kaikesta tuskasta voi nousta, tai sanotaan näinpä, että tuhkasta voi nousta kuitenkin se hehkuva hiili ylös. Aivan helvetin hienoa. Mun elämän sekaisin sarjaa, TV, mä annoin niinku elämäni tavalla niinku TV-sarjaa, se kuvastaa mun elämää niinku 8-vuotiaasta, 13 ja 4 ja 15-vuotiaasta, eli mä olin koulukoteihin 14-vuotiaana ja laitoksiin. Mun elämä meni 5 vuotta laitoksissa ympäri Suomeen, Pahamannisissa paikoissa, ainakin 18. Ja sen jälkeen mä otin Kajaanin, mä aloin ottamaan nuoria vapaaehtoisesti ja toivon aina, että kukaan nuori ei koskaan samana raikalla kuin minä. Mä olin pohjalla, mulla on lääkähistoria ja minähistoria ja mä olin tosi puolella kuolemaan monta kertaa. Ja sitten mä opin ottamaan kokeen apua vastaan ja nousin sieltä niin ystävien tuolla niin ylös ja aloin ottamaan nuoria vapaaehtoisesti. Ja annan nuoren semmoista niin tukea ja apua, mitä ne tavallaan kuulassa saanut. Mutta joo, nämä on siis tosi tärkeitä asioita, mutta mitäs sulla olisi, Jorkke, nytten heittää tähän niin kuin pikkujouluun? Tämä pikkujoulu pitää olla iloinen ja rento ja letkeä asia, niin ei lähdetä nyt synkistelemään. Siis opa pikkusen aikaa hiljaa, kun tämä sinun tarina on semmoinen, että se mielellään jaan, ja mielellään jaan jatkossakin sitten, mutta kun se vaatii sitten liikaa hiljentymistä siihen, että oltaisiin pikkujouluissa, ja nyt ollaan pikkujouluissa. No. Piristystä joulua halusin ihan sanoa niin vanhemmille ihmisille kuin nuorille ihmisille, lapsille ihmisille, että nauttikaa joulusta, rakastakaa niin sitä, mitä teillä on, ja nauttikaa siitä, mitä teillä on, ja olkaa lähellä toisianne, rakastakaa toisianne, nauttikaa hyvää joulua. Saanko minä pikku ton? Ja kaikkea hyvää myös kaikille, ihan koko kansalle. Aivan. Hienosti sanottu. Nyt on Artolla mahdollisuus sanoa. Hei, mahdottoman hienoa iltaa sulle, Jorkke. Yksi kysymys. Joo, jatketaan toisella kertaa. Okei. Joo, moi moi. No niin, kerro. Olisin vain kysynyt, että onko hän kinku. Ootko, Jorkke, ostanut kinkun? Vastapa tuonne chattiin. Nyt nimittäin, onko mulla lasit hukassa? Otetaan tuosta yhdet lasit. Mulla on lasit päässä. Niin on. Ne on ne, kato, mitkä mulla on. Ei, sulla ei ollut laseja tullessa. Sulla on kaikki Ei, mutta ne oli. Ei oo. Nämä on minun lasit. Ne on sitten tossa. Sinä olit ilman laseja, kun se tuli. Ja niin oli. Niin, Ei kun mulla on lasit Niin, päässä, minullakin. Sulla on lasit päässä, kun sulla on minun Ja lainalasit. Okei. Kuuleeko Jonetsi käpi nyt ainakin tupakalla. kuuleeko Suomi tämän? Tän kuulee koko Suomi. Ja tän kuulee tän kuulee itse asiassa koko maailma, koska tää kaikki minun livet jää elämään tuonne. Näitä ei hävitetä. Tää on siis niinku Jonetsin netti. Tää on Jonetsin netti. Joo, okei. Eli toisin sanoen tää on YouTube, ei minua haittaa. eli Jonetsin netti. Mutta mie laitan teille... Tämähän on vaan pikkujouluperjantai. Niin on. Mie laitan teille nyt pikkusen tulemaan vanhaa sisältöä tuolta ja käyn tupakalla tässä. Niin. Saanko minä lähteä mukaan? Joo. Eli pikkutonttu lähtee mukaan. Pikkutonttu lähtee varmaan mukaan, niin olemme, en tiedä minkä verran aikaa, mutta tulemme heti takaisin, kun voidaan. Niin, hei. Niin. Hei sulle ja äläpä häviä mihinkään Sulla on sieltä. tullut joku viesti. Mulle on tullut paljon. Minut haastoi Mulla on tullut yksi paljon viestiä. yhdessä live-lähetyksessä
tässä ruudussa varmaan näkyy kuka se oli, että jos hän laittaa rahaa minulle, niin teenkö sitten persikkaviiniä. Tässä mulla on tää persikkaviinipaketti, mutta tää ei olekaan oikein. Mut sitten kun minä kävin kaupassa. No niin, tässä ollaan Hyljeessä. Mitäs täällä on? Vadelma, omena, mosel, liitling, metsämarja, mansikka, white forte, Cabernet Blanc, buffalo, mustikkavadelma, ei oo persikkaviiniä. Jotenka täytyy nyt sitten ottaa jotain muuta. Mitä se nyt juottaisiin? Jaa. Mitä me ottaisin nyt? Mitä ottaa tuon metsämarjan? Se ei hirveän halpaa on, mutta on varmasti hyvä. Sinne vaan muiden joukkoon. Noin. Ja sitten otetaan vielä turbohiiva. Siitä. Noin. Sillä saat silalle mennä. 2,70, 18,69, 18,70. 21 ja rapi. Joo, tää on ihan hyvä valikoimat Tokmanilla. Ja sittenhän olisi noita muita juomia. Metsämarja. Ja tietenkin turbohiivalla. Siitä se lähtee. Sokerit on sulaneet sinne, nyt on marjat siinä kuumassa vedessä. Tuossa on vielä toinen 5-litrainen tulossa kiehuvan kuumaa vettä, jolloin saa sitten aika mukavasti tuon puolen väliin täyteen suurin piirtein vähän vajaa ja antaa sitten muhia tunnin pari ennen kuin laitetaan kylmää vettä sinne ja sitten laitetaan hiivat, kun se on noin 28 asteinen. Sitten se lähtee taas. Rallalla. Niin, ja niin kuin tarkkaavaisemmat varmaan huomasikin siinä, niin mulla on nyt tuommoinen ihan aito, oikea kaupasta ostettu pussi tuohon noille marjoille ja hedelmille, jolloin niitä ei tarvitse sieltä viinin seasta koittaa siivellä. Tuo on älyttömän hyvä. Riittävän iso pussi, tuommoinen väliä, ja siitä pääsee makuaineet menemään. Tuota kannattaa välillä vähän uljaatella sitten. Ehkä käy vähän nostamassa siinä käynnin aikana. Metsämarjaa, viiniä tulossa. Denniksen kotimainen harrinauuni pizza. Kebab jalapeno olisi nyt sitten vuorossa. Talon tomatikasta pizzajuusto 70 grammaa. Ja olen leipomon harinaussa valmistettu syöminen vaikka heti.
kaaressa käsin tehty. Ravintolan alkuperäisellä reseptillä salaisena legendaarinen. Mikä se on se salaisuus? Tehdään semmoinen avaus tälle pizzapakelle, niin on nähdään legendaarinen pizzapuolija ja maukantanut täyteen. Minkälainen Denniksen lätkyt? Nämä on ollut ihan hyviä ne Denniksen pizzat. En usko tämäkään minkäänlaista isompaa pettymystä tekee. Meillä piti uunin lämpiämässä tuossa. Se on vasta kun 100 asteinen. Hän sitten uunissa täällä lämmitä ja ennen mikrossa. Katsotaan minkälainen se on ja onko se ihan syötävää pizza maistia. Hyvä kakua. Me laitetaan puoleen vähän lisää hörhöjä ja sitten puoleen normipizzana, niin pääsee vertailemaan. Siinä päästään lisää sörselöistä sen on, eli kinkkua. Minä olen ihan ystäväinen. Laitetaan kinkkua tuonne toiseen puolelle lisää. Me on se herkullisin pizza, ja meidän tilanne on kebab, kinkku, kakkarapu. Ja sitten laitetaan vielä juustoa. Tällä kertaa tää on Polarin luomujuustoa. On tosi näitä kevyempiä versioita, eli Noin. Eli Polarin luomu. Onko sitten levytetty? Kaikessa luonteissa. 15%, joo. Eli yleensä näin laittaa rasvasen ja juustoa. Tätä oli kaassa. Ja on tuosta normijuusten näköistä. Joo. Otetaan siitä vielä kun maistia. Miltä se sama juusto maistuu? Mä haluan kummimainen, mutta niin kun nää Polarin yleensä, niin hyvä juusto. Mä tykkään. Joo, laitetaan uuniin ja voidaan sitten testata. Alright. Pohjaaineessa on vähän tämmönen ei samanlainen kuin mitä on monestikin näissä pizzerian pizzoissa. Eli tää on rapsakammin tää pohja vähän niinku murotaikina, mutta otetaan maistisesti. Tää on hirveän maku kyllä. Tää täytyy sanoa tuossa palassa ollut. Mitenkä sitä vaan olesta se jaloimeen tulisi sieltä esille, että ei, mutta tulee. Haaviksen tulee vaan tuonne kurkkuun perälle se jaloimeen. Pistetään tästä minun vakiomausta, eli liikiteellä taas olevat ja tuonne puolelle kanssa. Noin. Ja sit sieltä laitan valkosipulia. On tämmöistä valkosipulia rouheta. Tästä ne tykkään. Kun en ollut tuoreita valkosipulia, niin pistetään tätä rouhetta sitten tuolla verran. Ja tietysti voi laittaa ihan pikkusen tätä sirassa vaikka tuohon, niin siinä voi vipata sitten, jos haluaa. No niin, tässä on vähän vihreätä tapaskoa.
se täytyy hyvin. Älä Siratsan kanssa se vielä. Anna nyt se jone sinne. I'm back ja Arto kanssa ruvettiin, tai siis Artsi Tontun kanssa Minä ruvettiin. otan ne lasit. Ota vaan, ota yhdet lasit. Onko sulla on päässä yhdet lasit? Tarvitsee monet lasit. Artsi Tontun kanssa lähdettiin vähän liian syvällisiä keskustelemaan yhdestä naapurista, mutta ei siitä sen enempää, niin kuin Niilo 22 sanoo. Niin. Jatketaan illanviettoa. Mitäs se pitää näkyä? Niin se keskustelu. Ai jaa, niin täällä on keskustelu. Katsotaan mitä täällä on keskustelussa. Täällä on aika paljon asiaa. Täällä on tosi paljon nyt käyty. Minähän en oo nyt keskustellut yhtään. Niiskasen Antti, pikkuinen sen tontu pitää olla, että voi hiippailla ikkunen takaa sinusta puhutaan. Onko hyvä Jep sanoo, ei meidän taloyhtiössä ole pikkujouluja, kukaan niitä järjestää, kellä on rahaa, niihin antaa tyyppinen asukkaiden syödä siellä eri kulmat. Kyllä ne vuokralaisten päämenoksi vain juonia juo. Meidän taloyhtiön aktiivijäsenet on sen verran reippaita, että ne käy suoraan kysymässä Joensuun kodeilta, että voimmeko pitää pikkujoulut, voimmeko pitää kesällä grillijuhlat, voimmeko tehdä istutukset tänne. Ja joka asiaan saa sen pienen summan rahaa, jolla saa sitten nämä aika harvat ihmiset, jotka sinne esimerkiksi pikkujouluunkin nyt tuli, niin saa älyttömän tyhjän. Eli se on pelkästään niistä aktiivisista ihmisistä kiinni. Kyllä vuokranantajat antaa. Joo. Ei tää huono. Pukki, sulla on mikki päällä, eikö niin? On, Nyt kaikki kuulee. Ai, meillä on mikki päällä. Joo, okei. Otetaanko mikki kuvaa tästä näin? No, ihan Nyt meillä on mikki kuvassa. Meillä on mikki kuvassa. No niin, täällähän minä pikku. Mutta Antti Niskanen sanoi, että taloyhtiön pikkujoulut tuntuu, että kosisivat, että on vuokrankorotus tiedossa. Onneksi ilmoittavat ne puskista kirjeellä. Ei se mene sillä tavalla. Taloyhtiöt on varanneet rahaa myöskin tähän viihtyvyyteen ja tähän kaikkeen niin ympäristön kehittämiseen. Se keskimmäinen, mikä näyttää se. Perkele, meillä on muuten vielä tää pitää ottaa pois muuten täältä. Tämän Old Movies, tuolta noin. Niin ei me päällekään, anteeksi hirveästi kaikki. Tässä Arto alkaa olla, siis en minä, mutta Arto alkaa olla päissään. Enkä oo. Ei kun Artsipukki. No, ei kun tonttu. Ei kun tonttu. Minä on pukki. Alkaa pukki nähtävästi olla. Mutta niin. Taloyhtiön hommat menee vaan sillä tavalla, että sillä pitää olla se aktiivinen henkilö, joka hoitaa näitä, että se... Joo, Kaljamahan kertoo jotain. Juhani Runkkari, Haikonen soittaa. Juhani Runkkari, Haikonen soittaa, okei. Voi Jeesus, sanoo Pokkapitta. No onko nyt hyvä, Jepp? Laittaa aurinkoviini Jonetsi Ohden mukaan varmaan hyvää tulloa. Voisiko tuo antaa käydä keittiön komerossa? Ovi kiinni, siellä ei ilma kierrä. Tulviko se yli ja lattia menee pilalle, on poissa. Onko nyt hyvä, Jepp? Otetaan sille. Mieti asia, laita vaikka semmonen jonkinnäköinen kaukalo, ihan vaikka jostain hopeapaperista tai muusta.
sille, jos tuntuu, että se menee yli. Joku allekirjoittaa juuri täysin minun lausunnon, mutta kun en muista enää, että mistä on puhuttu. Jos tulvii yli näitä rättiä, lopputulos loistava. Siinä on taas määrä tarkistettavaksi. Tuo vitusti on hyvä sanonta. Kaverini viljeli tuota sanontaa enemmän kuin tarpeeksi aikanaan. Oli rahamies tuossa puhetyylissä on sitä jotain hyvää. Voi Jeesus kertaa 2. Juurihan nyt munakäteen perkele keittiö. Kiitos äskeistä, sanoi Jorkke. Jorkelle kiitos itselle. Arvelin, jos vessaan laita aurinkoviinin, niin myrkyiset sokerimuraisten jälkeenjäänyt sukupolvet voivat herätä henkiin ja ryömiä vaikka sinne viiniastia ja hyvä aine menee hukkaan. Pussi päälle. Hei, saanko sanoa väliin? Totta kai saa. Paltamon minä tiedän missä, se on Kajanin lähellä. Joo, ei siitä ole ollut puhetta. Minäpä tiedän missä on Paltamo. Se on Kajanin lähellä. Niin tiedän minäkin. Kajanissa meinaan kävin armeijan. Joo. Paltamon päihdekuntoutuskeskus. Jouni, tuo taustan ääni tulee jostain syystä tuplana. Vitsissä korjata. Mikä taustan ääni tulee tuplana? Mulla on... No niin, mullakin tuli muuten tuplana. Taas siis kaikuääninä. Aha, mulla on muuten tää äänenvoimakkuus laittaa. Joo, hyvä, kiitoksia. Mulla oli 2 kertaan tuolla, ei voi mitään. Harry Ho, nyt eräät voittanut uuni menee Havain pizza. Joo, kun ei sillä tänne tulla raadista mitään. Jouni, poistasit tuon pizzavideon. Okei, en poista mitään videoita. Taustaääni pois, videoääni kuuluu. Eikö tuolle Paltamon Paltamon kaverille, onko se tuossa se kamera? Niin, ei kun joo, tässä oli siellä oli se pizzan video tuossa päällä. Ai niin. Ääni kiertää. Jurrissa on mukava olla, sanoo Tommi Kuva. Voisiko tuon teidän kuvan siirtää tuohon isompaan ruutuun? Voi, meidän kuvan siirtää vaikka isompaan ruutuun. Vaikka milloin. Haluatteko te oikeasti sitä? Siis, että me oltaisiin isommassa ruudussa ja sitten pienemmässä ruudussa näytettäisiin näitä... Ei vielä, hei. Se on Jouni. Kun mulla on näitä. Mitäs mulla olikaan täällä? Mulla on tuo huulihörppykostajat. Tuossa, minkä me voisin näyttää uudestaan. Saanhan me sitten tietysti nuo pois tuosta. No okei. Niin tykkäätte katsoa meitä, niin siirretään meidät tähän iso ruutu noin. Pieni mies, onko minä pieni mies? Siinä on Jonets ja Tonde. Minä olen pieni mies näköjään. No niin sitähän me tuossa niin koitin sanoakin, että kasvasit saatana. menee hyvä mies kasvatuslaitokseen. Minäkö? Joo, vai pitäisikö minun mennä katkaisuhoitoon? Ei, sinun tarvitse mennä, kun minä menet joululahjaa hakemaan. Ei kun siis jakamaan. Jakamaan, niin. No, mitäs tuosta nyt pitäisi olla mieltä? Pieni mies. No pieni mies, minä olen, kun minä olen tonttu. Mites olisiko siellä haluja nytten, yhtään ainutta kyselyä ei ole tullut vielä tänä iltana, että saisiko piilokuvan? Haluaisitteko te piilokuvan? Olisiko semmoista halua? Tää pitää muuten laittaa tästä vähän pienemmäksi, kun me ollaan tuossa pikkusen väärin. Olisiko haluja piilokuvaan? Koska Hei, mitä tarkoittaa, tuo pokka pitää
Pieni mies, isohko muna. Mitä tarkoitat pieni pokka pitää? Pieni mies, isohko muna. Mitä helvettiä tarkoitat? Se on, me veikkaan, että se on jotenkin väärin siinä niin kuin koko asia ajateltu. Kyllä se on, että pieni mies ja pieni muna. Mutta olisiko teillä niin kuin haluja tälle piilokuvalle? Jos on, Mitä tarkoittaa piilokuva? Mulla on kaikennäköisiä kisoja. Ei, tonttu tiedä. Mulla on kaikennäköisiä kisoja täällä. Vitsi oli sanoa, että muka Minä on tonttu. Pieni paat miehelle. tulee kuvaa, sanoo Juha Nuutinen. Kyllä Jonetsi saattaa sen piilokuvakisan tässä laittaakin, mutta teidän pitää olla oikeasti kilttinä nyt, koska nyt on pikkujoulut ja tässä on tarkoitus, että pikkujoulut olisi niin kuin hyvällä hengellä täällä, ei millä pahalla hengellä, vaan nimenomaan hyvällä hengellä. Olisikohan ne tuolla? Ei ole tuolla. Meidän pitää vähän aikaa ehtiä niitä piilokuvia, kun me en taaskaan muista, että mihinkä minä olen ne piilottanut, kun ne on piilossa ne piilokuvat. Onko se tuolla? Ei ole tuolla. Ei ole tuolla. Olisikohan ne tuolla? Olisikohan ne tuolla? Olisiko ne tuolla? Olisiko ne tuolla? Täällä ne on. Sie näet nää, et saa sanoa. Tonttuko ei saa nähdä? Tonttu saa nähdä, mutta tonttu ei saa niinku paljastaa. Ei kommentoida. Paljastaa mitään. Eli tuosta lähtee nytten illan ensimmäinen piilokuva. Ja mikä taikka kuka on kyseessä? Eli muistatte sen, että se kuka ensimmäisenä oikein arvaa, No huulethan tossa on. niin, Mutta kuka? mutta onko nämä ylä- vai alahuulet? No kyllä nyt päästä on. Nenä on tuossa yläpuolella, joka ei näy. Ahaa, eli täällä ruvetaan paljastamaan asioita, eli nämä on niin kuin päässä olevat huulet. No huulet ja nenä on tuossa yläpuolella. Ei sinä, joka näy. et sinä nenä. No mitä? Et se voi sanoa, että siinä on nenä. Tää voi olla nenätön ihminen myöskin. Ei voi sanoa ennen kuin siinä näkyy, että siinä olisi nenää. Ei oikeasti ei voi No ei sanoa. nenä näy. Tai voitko se sanoa, että siinä olisi leuka? No huulethan on nyt ainakin. Onko siinä leuka? No ei näy sekään. Aivan, ei voi sanoa, että olisi leuka. Siis näissä pitää olla tarkkana. Joo, täällä on tullut No vastauksia jo. suuhan tuo nyt on. Täällä on tullut vastauksia, täällä on Trump, jonkun toverin Lärvi, Tarja Halonen, Juha, Risto E. Penttilä, joku valkoihainen, nyt ollaan jo lähellä, Astrid Thurs, pikkasen näkö Kolvia, ei näy enää vieläkään. Mitä mieltä olette maapallosta, kysyy Harri H. No nyt tästä keskustellaan ehkä vähän myöhemmin. Nuutisen Juha kysyi, että menkääpäs asiaan. Huulet ja poskea, kyllä. Maria Ohtasalo, Teresa Johun. Ei oo. Pistetään pikkusen menemään eteenpäin tätä tarinaa. Koska vitsi, minusta on ihana, miten te tykkäätte näistä piilokuvista. Nyt alkaa näkyä jo leukaa tuossa ja
Ja. No eikö tuo Mari oo? Sie pysyt turpa kiinni. Ai minä pidän Sulla ei ole oikeutta vastata näihin. No okei, minä en sitten vastaa. Koska tää annetaan pelkästään Okei, yleisön vastata. Okei. Saat osallistua keskusteluun, mutta sulla ei ole oikeutta vastata Niin, näihin. mutta eipä nuo keskustelijat tiedä kuka on Mari. Joo, niin ei tää ole niinku naapurin Mari, tää ei oo. Mitäs täällä on? Halla-aho, Asiaselvä, Saukki Niinistö, Yksisarviset, Marja-Liisa Kirvesniemi, hybridikeskustalainen sanoo, Päivi Räsänen, joku Akka, Haavisto, Jonets ilman partaa. Niin kuin mulla olisi tuommoinen pieni leuka. Mulla Mä kyllä tiedän kuka tää on. Mulla on ainakin, niin tiedät, kun siellä näit sen nimen tuossa. Reginakin sanoo Marja-Liisa Kirvesniemi. Pistäpäs tää paljastumaan nyt lisää. Pistää loppuun asti, koska siellä on tullut jo oikeita vastauksia. Tää on Jäätteenmäki. Saanko ölästä tuohon? Saat. No siellä tuli, Regina sanoo Anneli Jäätteenmäki. Niin. Ei oo Jäätteenmäki. Eikö ole? Ei oo. Voi vittu. No sitten olin minäkin kyllä väärässä. Niin olit. No kukas se on? Sinä oot Suomen urheiluhenkilöiden... Olisiko tuo Kirvesniemi, hämäläinen Kirvesniemi? Kirvesniemi, tämä hiihtäjä, legenda. Olisikohan se Kirvesniemi? Kirvesniemi. No, kyllä tää on Marja-Liisa Kirvesniemi. Ja hybridikeskustalainen oli ensimmäinen, joka arvasi oikein. Eli laitapa mulle mailia, siinä näkyy mailiosoite, niin saat vastauspostissa sitten papukajamerkin. Älä laita mitään osoitetietoja, äläkä muita semmoisia, koska emme laita postissa niitä, vaan mailina. jonets.fin@gmail.com. Tää oli Marja-Liisa Kirvesniemi. Tästä oli aika paljon hupia meille. Aika lähellä oli kyllä Regina. Regina arvasi heti kakkosena. Okei. Otatteko toinen? No siellä oli parempia kuin minä. On. Täällä siis monesti nämä tietää, että 2-3 sekuntia aivan sumusesta kuvasta. Nämä tietää sanoa, että tämä on orankitanki 4-kuinen ja Borneon saaren eteläosasta. Joulupukki, älä sano noin. Borneon saaren eteläosasta lähtöisin, mutta tällä hetkellä taitaa asustaa jossain. Ei, mutta hei, Marja-Liisa Kirvesniemi voitti Suomelle monta mitalia. Joo, en tästä. Marja-Liisa on Ja aivan huikea ja huippu. Myös. Kyllä, ihana pariskunta. Vaikka Etelä-Karjalasta olivatkin. Niin. Mutta... Taas vähän Joo, meidän pitää, just huomasin, että meidän pitää laittaa tähän. Kato, kun me on... Kun ei pikkupukki nyt. Niin on. Tonttu siis. Kato, kun me on laittanut nää sillä tavalla... No niin, se on kahdessa on sama. Me on laittanut nää sillä tavalla, että nää on niinku mulle hyvät. Joo. Emme ole ottanut, että tähän... Okei. Mutta laitetta. Laitetta. On se pikku tontullekin tuommoinen näyttää, että... Riittäkö tuo... Sulla näkyy nyt 3 näytössä aivan sama. Jos pikkutonttu on tuon verran tuossa, niin riittääkö se? Missä? Tässä. Tästä kun katsot. Eikö se riitä? Riittää. Niin. Okei.
Riittää. Hyvä. Hei, halusko joku, että lisää sanotaan tuolla? Tommi Kuva kysyy, että tohtiko pyytää paussia, että kerkee käydä kusella. Tohti, käy vaan kusella, koska minä pistän melko varmasti pauset päälle tuossa. Pokka pitää sanoa, mä tsiikkaan pikkusesta puhelimen näytöstä. Sarajevon kuningatar. Niin on. Ota pois tuo mikki. Siis eikö tää, siis minusta tuo on kyllä hieno tuo mikki tuossa, mutta otetaan pois sitten kuvasta, kun kerta haluat. Laitetaan toinen. Missäs mulla on? Mulla on onko se tuolla? No hitto, kun sulla on 3 noita. Nee. Tää laitetaan tuonne. Vanhat videot. Otetaanpas tämä tänne ja tää on kysymys kuuluu. Antaa pikkusen aikaa mennä. Kysymys kuuluu, että mistä elokuvasta? Mikä elokuva? Mikä elokuva? Mikä? Niin, mikä elokuva on kyseessä? Tää on astetta vaikeampi nytten. Täytyy sanoa, että mie en olisi tiennyt. Olen katsonut elokuvan. No mistä se vitusta sinä sen tiedät? Siis minä tiedän, kyllä. Minä en tiedä. Niin. Minä oon tällä pikkutonttu vain maailmaa. Siellä sanotaan, että 50 Shades of Grey. Itse asiassa minä en ole sitä leffaa kahtonut edes. Mies ja alaston ase. Jani Sievinen. Sanotaan siellä. Mies ja alaston ase 2. Ei ole kumpikaan. John Holmesin seikkailut volyymi 2. Tiedätkö, kuka on John Holmes? No tiedän. Iso mulkkunen mies, joka kuoli. Ei saa sanoa, että iso. No iso mulkkunen mies, joka kuoli aikaa. Ei saa sanoa sitä isoa. Vaan että pelkästään mulkkunen mies. Kato, tää on pikkujoululähetys. Okei. Psyko. No, Psyko, hei, siitä tiedän. Nyt tuli hyvä. Verinen Mustosen katu. Verinen Mustosen katu. Kuka? Hybridikeskustalainen. Verinen Mustosen katu. Leffa. Okei, minä en nyt... Mutta se ei ole oikea, mutta se on tosi lähellä. Mitä sinä nyt kysyisit? Tuotako? Niin, että mikä elokuva? Mikä elokuva? Siis onkohan täällä, pistäpäs tuolta ja pistää live. Tää oli näköjään pausella tuolla. Kaikissa on sama. Niin on. Joo, niin pitää ollakin, koska tässä mulla on tää, mitä me lähetän. Tässä mulla on, että mitä me lähetän. Ja tuolla on sitten mitä me lähetän. Se kysymys. Ei. Älä rupea tätä tekniikkaa nyt tässä. Anna miehojan tekniikan. Joo, en minä epäile yhtään, mutta en minä nyt aivan. Amerikan Kikoolo ei ole. Sharon Stone. Aika nyt ollaan muuten aika lähellä. Pistetään vähän aikaa menemään eteenpäin tää. Sharon Stone oli hyvä. Okay. Se oli tosi hyvä arvaus, mutta minun täytyy sanoa, että se on väärin. Sharon Stone on yksi minun lemppareista. Okei, eli siellä on vaahtoa, luultavasti tuo jalka ja sitten on joku tämmöinen epämääräinen möykky. Mitä on kuvassa? Mikä leffa? Okei, saanko arvata? Saat arvata. Mikä elokuva? Olisiko tässä Richard Gere?
Hybridikeskustalainen sanoi, että verinen katuko sitten. Sitten Tommi Koiva sanoi, ei niin verinen Mustosen katu. Sitten nämä hauskoja. Joensuu all night long. Ruusien katu. Auringonlaskun katu. On kyllä Onko seksi. tämä amerikkalainen vai suomalainen? Demi Moore, vauhtokylpy Helsingin yllä. Ole aivan hämmästynyt. Anna vihje. No, tässä tuli kysymys, onko tämä suomalainen vai ulkolainen? Tämä on ulkolainen. Ulkomaalainen. No, Amerikan kikolla. Ulkomaalainen. Te tuli jo tuolla Amerikan kikolla. Ai. Että on ensimmäinen etes. No Britin Woman. Ei ole Britin Woman. Ei ole Amerikan kikolla. No onko se amerikkalainen vai suomalainen? Ei ole suomalainen. No onko se amerikkalainen? Tai siis Jenkki United States. Jos sanon, että on, niin sehän rajoittaa jo aika paljon, koska siinä jää kaikki Bollywoodit, siinä jää englantilaiset, kiinalaiset, kaikki. No onko tää pornofilmi, sano nyt sen verran? Ei ole. Se ei ole pornofilmi ja on Hollywood blockbuster-filmi, eli semmoinen filmi, joka on tuottanut tosi paljon kassoilla. Anna jatkaa. Joo, minä todennäköisesti katson. Oot ihan, veikkaan, että sä oot ihan varmasti kahtunut. Katsotaanpa mitä täällä on. No katsotaan voiko se. Täällä on tullut Top Gear, ei ole, ei kyllä sano mitään. Turkulainen ei ole, Amerikan Pie vai naapurin tytön Pie. Vittu kun tällä joulupukilla on 3. Ootko, joo, aina mie hoitelin ne näytöt. Joo, näytät vaan. Ootko ajatellut koskaan tehdä livenä kokkiohjelmaa? Olen ajatellut tehdä ja tulee semmonen. Okay. Eikä ollut Pretty Woman, ei ole Fast and Furious 9, ei ole Betty, ei ole Casino Soul Stone, ei ole chat-ohjelmien manttelinperiä hyvää. Siis nyt tarkoitetaan varmaan minua. Kiitos. Rambo Vitoinen, mafia-juttuja, mikä saatana tuo möykky on. Aivan, mikä saatana tuo möykky on. Siis siitä, tuo on se, mie osoitan nyt sitä sormella tästä ruudusta. Tuo on se hei, tää on mafia-juttuja. Tuo on se pointti, mikä tässä on. Ei suinkaan tuo jalka. Ei kun tuo on pää. Työ kaikki ootte nähnyt tämän filmin. Joo, eli siinä on pääosissa tää... Me pistän vähän eteenpäin menemään. Joo, minä koska siinä ei ole mitään päätä tuossa. No mikäs tää nyt? Mikä vittu tää on? Niin, työ kaikki olette nähnyt tämän filmin, mutta ootteko työ kahtonut sitä filmiä? Tämä on IMDb:n mukaan International mafia-filmiä. International Movie Databasein mukaan tämä on yksi mafia-veljet. Yksi isoimmista mafia-veljet. Yksi isoimmista siineistä tässä ei ole mafiaveljet. Tässä leffassa. Ja silti tämä menee ohi niin kuin kaikilta. No häränpäähän siellä on siellä. Mafia-veljet. Ei ole häränpää. Katsotaanpas tuolta mitä siellä on. Voi vittu. Mitä täällä on Tää on niin pahoja ne pitää ollakin. Ei näitä pidä heti arvata. Minun vituttaa, kun 2 sekuntia menee ja joku arvaa. Mie on nyt jo onnellinen. Matti ja Teppo, Maradona, ei oo. Möykyltä lähtenyt matka. Indiana Jones, tuntemana sotilas. Billy the Kid, Nightmare on the Elm Street, sanoo Erno Metalman. Freddy Krueger, ei perkele tähän Dark Webistä. Ei ole Dark Webistä. Freddy Krueger, vai mikä näistä 7? Joo.
pelottaa aivan saatanasti. Painee Elm Streetillä 2. Nyt aletaan olla jäljellä ollaan jo. Sanoin jo Freddy Krueger. Freddy Krueger ei ole elokuva. Minä kysyin, että mikä elokuva. Ne on niitä painajainen Elm Streetillä. Tämä on painajainen. Ei yksikään niistä. Tämä on painajainen Elm Streetillä, mutta muistanko miettä, mikä leffa se näistä oli? Eikö se ole heitän 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7? Niin. Joku niistä. Tämä on painajainen Elm Streetillä, mutta miekään en sitten ole kirjannut ylös sitä, että mikä leffa se niistä oli. Eli Erno Metal Man. Taas kerran. Hitsi, jätkä on hiljaa kaikki muut ajat, mutta sitten arvaa oikein ekalla näihin kysymyksiin. Minusta tuo on törkeetä. Tuommoinen pitäisi muutenkin olla hiljaa, eikö äänessä? Eikö niin? Ei hiljaa, vaan äänessä. Eli onko tää nyt sitten niin kuin painajainen Elm Streetillä? Tää on painajainen Elm Streetillä. Mikä niistä? Mie en muista sitä, koska joku niistä. Minä en laittanut sitä ylös tuohon. Joo, eli minä olin väärässä. Mutta joku arvosi mutta me varmasti ollaan kaikki nähty tää. Joo, joku arvosi se oikein siellä. Niin. Ja IMDb:n mukaan tää on niinku se The Scene siitä leffasta. No eikö se ole sitten 1 tai 2? Ei se sano vielä mitään, vaan se, että se on se... Mutta kuitenkin painajainen Elm Streetillä joku niistä. Se, mistä tämä leffa muistetaan, Freddy niin Krueger. Freddy Kruegerin käsi on tuossa nähtävästi. Ja Joo, tässä on sen pääosa esittäjä reidet ja tuolla on sen seuraavaksi kuolevan. Okei, joku arvasi se oikein. Erno arvasi. Erno arvasi oikein. Seuraavaksi kuolevan. Ernolle hei onnea. Ei pelkästään onnea, vaan Ernolle lähtee papukajamerkki. Erno on tosi saanut papukajamerkkejä useampi. Papukajamerkki. Hei, hyvä Erno. Erno on kyllä saanut jo useamman semmoisia. No, mitäs silloin peli? Paras striimi ikinä, sanoo Tommi Kuva. Kyllä, siis mulla on tarkoitus, sanotaan, että otetaan semmonen, ettei tule liian kiire, niin tuleva vuosi 2020, niin te ette enää mitään muuta striimiä katokkaa kuin Jonetsin striimiä. Mulla on tarkoitus tehdä tästä paras striimi ikinä, koskaan, milloinkaan Suomessa. Ja ehkä sitten ulkomaillakin, että it can be that I will change my language to English. How would you like it? You would love it. Okei, jos Erno nyt sitten arvasi, että se on painajainen, tai siis tiesi, että se on painajainen Elm Streetillä. Joku... Erno pyysi anteeksi vielä, kun on tiennyt. Se elää pyhä ihmeessä anteeksi, kun siis silloin kun tietää, niin silloin oikeasti tietää. Tontultakin. Ne. Saiko sille takapirulle vähän sordinoa? Mitä sordinoa pitäisi takapirulle tulla? Ai viiniäkö? No annetaan vähän viiniä vielä. Vaikka oli yhdessä lasista oli vaan puhe. Kiitos joulupukki. Hei, minulta saat persikkaviiniä sitten joulun uutena vuonna. No saat joulunakin, jos se nyt valmistuu siihen jouluun. Mulla on kaikkea. Ei mulla hätä. Joulupukki is in Jonet's mood. Jonet's is great. Niin muuten on. Missä mulla on tuolta ihan pikkusen kovemmalle taustamusiikki. Otetaanko vielä yksi? Mulla olisi vielä yksi tuossa varastossa. Kysytkö sinä minulta? Ei, kun minä kysyn näitä katsoja. Tovereilta.
Next please, sanoi Juha Nuutinen. No, minun puolesta ihan Sinun puolesta ihan varmasti, mutta en minä tiedä kato kun sitä. Eihän Tonttu tiedä, kato mitään. Tonttu Toljanderi. Mulla on itse asiassa 2 näitä vielä tässä. Tässä Ja niin nyt on täällä vaan tällä. Tonttuna. Kokki on tuossa. Joo, tää on liian helppo. Tää on aivan liian, se on täällä vasemmassa ruussa tässä. Tai no sieltäkin näkyy. Tuostakin näkyy. Täällä näkyy sulle. On sulla lasit päässä. Aivan. Sulla on minun lasit päässä. Mitäs sillä on? Edelleen. Niin. Ei kun minun pitää... Saanko? Vittu kusella. Me ihmeessä. Siihen et ainakaan kuse. Että meet kyllä sinne vessaan meet kuselle. Tää on kyllä liian helppo. Ottapas minä kato, että joko tää on arvattu. Since 1963, best bookie ever. Hyvä. Next please otetaan Man in Black, X-Files, X-Men. Joo. Minä arvasin tän Tommi-kuva. X-Files. Hybridikeskus, onko tuo vieraisin nainen, kun sanoo käy se vittukusella. Onko kysymyksessä X-File vai onko kysymyksessä X-Files? Minä arvasin, että tää on ihan liian helppo. Mutta otin kuitenkin. X-Files on yksi minun lempparisarjoista. Ehkä vielä enempi tykkään tästä mikä sarja se oli, missä oli se aikamatkustusrengas? Muistin mikä. Time Traveler. Ei, Time Traveler. Se on vielä ihan eri. Aikamatkaaja. Missä matkustettiin niinku eri planeetoille siitä renkaan kautta. Ai niin se. No enhän minä. Sanoppa sinä sieltä, kuka on siellä katsomassa. Hei, mulla. Ja on näitä paljon. Tähtiportti, joo, okei. Okay. Tähtiporttihan se oli. Stargate. Joo, kyllä. Stargate. Kyllä tähtiportti se oli. Hei, sieltä siis peukkua jollekin. Se muistis. On ja... Siis niin kuin varmasti kanavani katsojat tiedätte, niin mie tykkään niin Skifi-sarjoista, että aivan uskomatonta. Mutta hei, täältä lähti sitten Jonetsin papukajamerkki. Minnekä se lähti? Jokuhan se kuka arvasi ekana? No eikö se ole? Pasker Ville taisi olla kun arvas ekana X-Filesin. Mulla on vielä yksi varattuna ja sitten saatetaan ottaa vielä joku niinku reikäkuva, mikä oli vanhempia juttuja. Ja Tonttu on täällä kans. Tonttu Toljanteri on siellä Me tässä vaan mietin, että otetaanko me nytten. Ei me nyt oteta vielä sitä viimeistä. Otetaan vähän myöhemmin. Eiks niin? Jos myös me... Tuossa kuvassa. Sinun pitää tulla tänne päin. No nyt näin. Niin. No okei. Se menee toisinpäin. Niin jos...
jos pikkusen aikaa ollaan täällä. Mitäs mulla on täällä pyörimässä? K18, hei. Lapsilta kieli. Tuo otetaan pois tuolta ja meidät, jos laitetaan, emme tuota voi laittaa. Tää pitää olla tässä. Mut Oi hyvä se aika. Minä tosissaan näytän ihan niinku pikkupoja. ei vaan, siis mie näytän valtavalta. Niinhän sinä oot. Niin minä onkin. Sitten meidät molemmat kuria tuo. No. Ollaan tuon verran tuossa. Tai rättiä vähän kääntää. En minä sitä tiedä. No. Kun täällä mulla oli jotain semmoista, mitä me meinasin näyttää teille. No, anna mennä. On tutolienteri täällä vain puputtaa vieressä. Niin, olisitteko te valmiina nytten? Joko meillä on seuraava päivä? Meillä on seuraava päivä jo. Eli me ollaan nyt 21.12. Niin, ainakin. niin, ei kun tänään. No, joko se on käynyt päivä? On. Niin, kävisikö niin, että katottas tämän päivän joulukalenterin luukku. Minulle aina. Tää ei vielä, siis tää tulee jakeluun, siis oikeaan viralliseen jakeluun tuonne minun toiselle kanavalle vasta kello 12 päivällä. Mutta jos minä näyttäisin teille nyt jo, niin teistä ainakin voisi tuntua siltä, että työ olisitte sillä tavalla etuoikeutetussa asemassa. Koska minä haluan, minähän tiedän, että työ on spesiaaleja ihmisiä, niin minä haluaisin teille jotain spesiaalia myöskin järjestää. Minun piti kaivaa tuosta sätkäpaperia. Niin olisiko hirveän paha, että jos minä näyttäisin tuon tulevan joulukalenterin. Minä teen tässä kyllä sätkän vielä ensin itselle ja sitten varmaan pitää tuollekin, mikä on tupakoiva ihminen ja lähtee ilman tupakkaa sitten kylään naapuriin, niin minä ihmettelen sitä syvästi, että pitää vielä niinku tupakat tarjota. Varmaan pitää ruuatkin tarjota ja kaikki tässä, että yömyöhäisellä pitää syödä. Sulle just. Mulleko tarkoitit se? No sulle minä tarkoitin tämän. Älähän nyt hei joulupukki. Sinä olet tässä joulupukki. Ja minä olen vain tonttu. Niin, ja sinä olet ihminen, joka Ymmärrän tupakoi ja jättää tupakat kotiin ja pummaa sitten sen. Ei, minä sulta, hei, huom. Pummasit, sie kysyit. Yhden ja muuta en pumma. Okei, no niin, no et sitten muuta saa. No Jos et ole sitä vailla. Tää vaan siitä. Hei, joulupukki, minä sanon sulle semmoisen asian. Minä olen ollut 3 vuotta polttamatta, koska oli niin hyvä nainen. Se varmaan se joulumuori tai joku muu. Minä olen ollut lakossa vaikka kuinka pitkään. Tää vaan... Menköön tuonne nettiin, menkö ihan samaan. Tää vaan siitä, että siis mie en lähde mihinkään. No mene tupakalle, minä en mene. Enkä pummaa sinulta. Ilman, että mulla on niinku kaikki... Minä en pummaa sinulta, kato, minä olen sen verran tonttu.
kaikki mikä mulla on tarpeellista, niin mulla on mukana. Mutta ei ne mitään. Ihmiset taaplaa. Käyn. Ihmiset taaplaa eri tavalla. Kyllä. Ah. No nyt tänne jää sitten vaan tonttu. Ei, kun tänne jää itse asiassa vanhat muuvit tuossa. Tai haluatteko te nähdä tuo huulihörppykostajan vai sitten tämänpäiväisen viinavideon? Saatte valita niiden 2 vaiheelta. Huulihörppykostaja olisi kyllä niin aika kova sana tähän väliin. Tai sitten se tämänpäiväinen alkoholitarjonta, mikä mulla on ollut. Kosteja siellä tuli ensimmäisenä kosteja, niin huulihörppykosteja tulee nyt. Ihan paskapi. Laita hyvät pahat irmaan. Jos sulta semmonen. Jostain ihmeen syystä me en saa tuota huulihörppykostajaa päälle. Niin pistän näitä vanhoja filmejä täältä. Katsokaa niitä vähän aikaa. Mikä äkkiä tupakalla. Minut haastoi yhdessä live-lähetyksessä. Tässä ruudussa varmaan näkyy kuka se oli, että jos hän laittaa rahaa minulle, niin teenkö sitten persikkaviiniä. Tässähän mulla on tää persikkaviinipaketti, mutta tää ei olekaan oikein. Mut sitten kun me kävin kaupassa. No niin, tässäpä sitä ollaan nyt hyllyjen edessä. Mitäs täällä on? Vadelma, omena, Mosel, Liebling, metsämarja, mansikka, White Forte, Cabernet Blanc, Buffalo, mustikkavadelma, ei ole persikkaviiniä. Jotenka täytyy nyt sitten ottaa jotain muuta. Mitäs jo nyt otettaisiin? Jaa. Mitähän me ottaisin nyt? Mitä ottaa tuon metsämarjan? Se ei hirveän halpaa ole, mutta on varmasti hyvä. Sinne vaan muiden joukkoon.
Noin. Ja sitten otetaan vielä turpohiiva. Siitä. Noin. Sillä satsilalle mennään. 2,70, 18,69, 18,70. 21 ja rapiat. Joo, täällä on ihan hyvät valikoimat Tokmannilla. Ja sittenhän olisi noita muita juomia. Metsämarja. Ja tietenkin turpohiivalla. Siitä se lähtee. Sokerit on sulaneet sinne, nyt on marjat siinä kuumassa vedessä. Tuossa on vielä toinen 5-litrainen tulossa. Kiehuvan kuumaa vettä, jolloin saapi sitten aika mukavasti tuon puoleen väliin täyteen suurin piirtein vähän vajaa. Ja antaa sitten muhia tunnin pari ennen kuin laitetaan kylmää vettä sinne ja sitten laitetaan hiivat, kun se on noin 28 asteinen. Hehehehe. Siitä se lähtee taas. Rallatirallallaa. Niin, ja niin kuin tarkkaavaisimmat varmaan huomaskin siinä, niin mulla on nytten tuommoinen ihan aito, oikea kaupasta ostettu pussi tuohon noille marjoille ja hedelmille, jolloinka niitä ei tarvi sitten sieltä viinin seasta koittaa siivilöidä. Tuo on älyttömän hyvä. Riittävän iso pussi, tuommoinen väliä, että siitä pääsee makuaineet menemään. Tuota kannattaa välillä aina huljautella sitten. Ehkä käydä vähän nostamassa siinä käynnin aikana. Metsämarjaa, viiniä tulossa. Denniksen kotimainen Arina-uunipizza, kebab jalapeno olisi nyt sitten vuorossa. Talon tomaattikastike, pizzajuusto 370 grammaa. Ja olen leipomon Arina-uunussa valmistettu, syö minut vaikka heti, Kaarinassa käsin tehty. Ravintolan alkuperäisellä reseptillä, salaisuutena on legendaarinen. Mikähän legendaarinen se on se salaisuus? Tehdään semmonen avaus tälle pizzapaketille, niin me nähdään legendaarinen pizzapohja ja maukkaammat täytteet. Minkälainen on Denniksen lätkyt? Nämä on ollut ihan hyviä nämä Denniksen pizzat. Ja emme usko, että tääkään minkäännäköistä isompaa pettymystä tekee. Me lämmitin uunin. Tämä uuni on lämpiämässä tuossa. Ja se on vasta kun 100 asteinen. Niin mennä sitten uunissa tää lämmitä ja en mikrossa. Katsotaan minkälaista se on ja onko se sitten ihan syötävää pizzaa. Maistia. Hyvää kepua. Minä laitan puoleen vähän lisähörhelöä ja sitten puolet normipizzana, niin
pääsee vertailemaan. Siinäpäs niitä lisäsörsseleitä sitten on, eli kinkkua. Minä kun olen lihan ystävä, niin laitamme kinkkua tuonne toiseen puoleen lisää. Minun se herkullisin pizza yleensä mitä me tilaan, niin on kebab, kinkku, katkarapu. Ja sitten laitetaan vielä juustoa. Tällä kertaa tää on Polarin luomujuustoa. On tosin näitä kevyempiä versioita, eli näyttäis nuo tuohon nätisti. Noin. Elikkä Polarin luomu. Onko tää kevyttä? Raikas ja luonteikas. 15%, joo. Eli yleensähän näihin laitetaan rasvasempia juustoja, mutta tätä nyt oli kaapissa. Ihan tuommoista normijuuston näköistä juustoa. Otetaanhan siitä vielä pikkuinen maistia, niin miltä se tämä juusto maistuu. Vähän on semmonen kumimainen, mutta niin kuin nämä Polarit yleensäkin, niin hyvä juusto. Ne tykkään. Mä tykkään. Joo, laitetaan lätty uuniin ja ruvetaan sitten testailemaan. Alright. Pohjahan näissä on vähän tämmönen ei samanlainen kuin mitä on monestikin näissä pizzerian pizzoissa. Eli tää on rapsakampi tää pohja, vähän niinku murotaikinaa, mutta otetaan vaan maistiasta. Eipä on hirveästi makuja kyllä. Täytyy sanoa, että tuossa palasessa on ollut. Mitä kävisi tää vaan niinku olettais, että se jalapeno tulisi sieltä esille, mutta ei, muuten tulee. Aavistuksen tulee nyt vaan tuonne kurkun perälle se jalapeno. Pistetäänpäs tästä minun vakiomaustetta eli vihreitä tabascoleita tuonne puolelle kanssa. Noin. Ja sitten laitan valkosipulia. Ne on pahoillani nyt. Tässä nyt tuli pari muuttujaa peliin. Ja joudun lopettamaan tämän lähetyksen nytten vähän niin kuin ennakkoon. Ennen kuin oli ajatellutkaan, mutta joskus tapahtuu tälleen. Ei johdu teistä. Enkä rupea selittämään se asia sen enempää. Mut. Aika ikävä tapahtuma sinänsä. Ehkä jossain vaiheessa tulevissa sitten kerron mitä on, mutta anteeksi. Mitään muuta en voi sanoa tähän hätään kuin oikein hyvää yötä ja älyttömän hyvää jouluodotusta teille kaikille. Mulla on kaikki hyvin. Ei mitään siinä. Sitä ei tarvii nyt ruveta miettimään kenenkään. Mutta oikein hyvää joulua. Katsellaan miten tää etenee sitten tästä.
Hei hei. Ja anteeksi.